Hei ja tervetuloa kuuntelemaan Mangakartan jaksoa 72. Mä olen Petteri Uusitalo. Ja mä olen Maaret Stepanov. Tämän jakson julkaisupäivä on 1. syyskuuta 2022. Tänään meillä on vieraana Tehe Anikäst podcastin Tuomas, jonka kanssa me puhutaan tällä kertaa kuolemanpeli Genrestä sen kaikessa monimuotoisuudessa. Ajankohtaisina aiheina me taas puhutaan tällä kertaa kahdesta keskimääräistä enemmän animeen liittyvästä aiheesta – ensinnäkin siitä, millaisia kerronnallisia vapauksia animesovituksissa voidaan ottaa verrattuna niiden alkuteoksiin. Ja toisekseen siitä, millaisia muutoksia tehdään tai ei tehdä sellaisiin vanhempiin alkuteoksiin, joista tehdään uusia animesovituksia. Lukujonossa me tutustutaan jakson teeman mukaisesti raha- ja huijausteemaiseen kuolemanpelisarjaan Liar Game. Hei Tuomas ja tervetuloa ohjelmaan. Kiitos Petteri, mukavaa olla täällä teidän kanssa, että kiitoksia, että sopi tulla vieraisille. Ja mielellään kyllä otettiin sut tänne, että kiva kun halusit tulla, koska meillä on ollut tosi hauskaa usein just tämä, että saadaan vähän uutta näkökulmaa meidän vierailta aina välillä, niin tulee sitten vähän semmoista virkistystä ja on hauska käsitellä just näitä genreaiheita erityisesti. Joo, ja vähän samahan tietysti menee toiseen suuntaan, että meillä tehdään Kästis Walterin kanssa on kuitenkin monessa asiassa suhteellisen yhteneväiset näkemykset, niin tavallaan sielläkin sitten on tottunut vähän, että pyörittelee samanlaisia juttuja vähän samoista näkökulmista, niin tavallaan tämä on hauska, että me voidaan nyt molemminpuolisesti laajentaa toistemme maailman katsomuksia ihan sillä, että tehdään risti. Näinpä. Kuinka kauan te ottekaan tuota vetäneet? Mä katoin, että olisiko se lokakuu 2016, kun se saattoi olla, kun aloitettiin nykymuodossa ennen sitäkin. Me, me, tehtiin vähän niin kuin nimi on vaihtunut, kokoonpano on vaihtunut, että siinä oli sellaisia esiasteita jokunen. Joo, että kun oli olemassa tämä kasoku nettiyhteisö jolla oli irkki ja foorumeita, niin silläkään oli tosiaan tämä kaasoku niminen podcasti vuodesta 2014 eteenpäin, mutta sitten kun siitä aika jätti, niin nykyisen podcastin sitten perustitte vanhan Raunioille. Joo, nykyinen muoto tosiaan se on varmaan just siinä 2016, kun se sai sitten ensimmäisen kerran niin kuin, vähän niin kuin nykymuotonsa. Joo, vähän nimi oli siinä parissa ensimmäisessä jaksossa, hakusessa, mutta tasaisen epätasaisesti olette tehneet tätä Suomen vanhinta edelleen ilmestyvää anina podcastia siitä eteenpäin. Ja Onko meillä sellainen status? No, kukas mukaan se nyt voisi Kyllä, olla? Kyllä se taitaa olla. Mm, Vuodesta 2016 asti edelleen ilmestyy, ja mitä se on? 23 jakso olisi sen nykyään, nykyisen numeroinnin mukaan ainakin. Kuulostaa ainakin jo hyvin mahdolliselta, että se olisi sen verran. Kyllä, ja on mukavaa, että olette jaksaneet näin pitkään sitä tehdä, ja vähän ehkä meilläkin toimi inspiraationa tehän Anikäst siihen, että päätettiin tämä meidän oma podcast perustaa silloin. montako vuotta siitä on kolme. Kolme. Aika lailla joo. Mukava kuulla. Ja niin teillä on se verran erilainen aihe, eipä me toistemme päälle niin sanotusti puhutakaan. Jo. Niinpä. Sitä me vähän mietittiin siinä, että me haluttiin puhua sitten ehkä nimenomaan mangasta, koska joo. siitä ei sitten kunnollisesti manga-aiheista podcastia vielä silloin ollut. Ei oikein minkään näköistä, että kyllähän ne kaikki oli olleet anime ja vähän jotain. Ja kyllähän se anime sitten aina loppujen lopuksi siinä dominoi. Ja no yleisesti ottaen, kyllähän teilläkin on manga-jaksoja ollut, olette puhuneet, mistä se oli Billy Batista ja... Joo, jossain välissä me puhuttiin. Olisiko Luurasavasta muutenkin? Tai sitten se vaan minä puhun siitä omia aikoja, mutta... Joo, mutta enimmäkseen kausianimeen keskittyviä jaksojahan teillä nykyään on. Medaka-poksista oli kanssa Joo, ja niin ja Nisio yleisesti Joo. taisi olla siinä samalla. Joo, että aina välillä kun tulee inspiraatio, nyt olisi kans yksi aihe, mistä saattaisi tulla manga-aiheinen. Niin. teillä on ollut nyt viime vuodet sen, sen verran niin epätasainen, että aina huomaan, kun feedille hyppää tehdä, niin niin tulee oh, uusi jakso! <laughs> että se on aina semmoinen iloinen yllätys. Joo, se on tota noin, niin te aloititte meidän jälkeen, mutta teillä on tää tällainen ammattimainen julkaisuaikataulu vähän paremmin hallussa, että meillä se on vähän, että kun saadaan aikaa, niin tehdään, mutta ei välttämättä saada aina aikaa. Tärkeintä on, että ei lopeta tai podfeidaa, kuten alalla sitä kutsutaan. Sen jälkeen, kun on päässyt kymmenen jakson yli, niin se on pahin riski selätetty ilmeisestikin. Joo, kyllä se helpottaa. Varmaan just teilläkin kuitenkin helpottaa, että teitä on niin kuin kaksi ihmistä ja osuitte vielä samassa taloudessa, niin se koordinointi on sikäli helpompaa, että jos olisi useampi, niin sitten olisi kyllä aika vaikea saada väkeä kasaan. Niin, ainakin parin viikon välein. Mm, mm, joo. Tai sitten tietysti, jos se laittaa kalenteriin ja sopii, että no niin, tämä nyt on podcastin nauhoitusilta, niin se on sitten eri asia, mutta tota, meillä se nyt on ylipäätään niin kuin arki rakentuu tämän podcastin suunnittelun ja nauhoittamisen ja näin edespäin, että ei voida mennä tuona viikonloppuna sinne ja sinne, koska meidän pitää nauhoittaa podcastia ja tämmöistä näin, että se on niin kuin aika perustavanlaatuinen peruskivi tässä kuitenkin. Joo, ihan varmasti, mutta teillä on paljon kuuntelijoita ja ihan ansaitusti, että niin kivaa, kiva, että olette täällä podcast-kentällä. Kuin myös. Mutta mennäänkö me sitten tämän, tämän päivän pääaiheeseen? Yes, eli tällä kertaa me puhutaan taas yksittäisen sarjan sijaan vaihteeksi yleisaiheesta. Ja aiheena on tosiaan kuolemanpelisarjat. Eli lyhyesti kyse on genrestä, jossa joukko ihmisiä, usein jollain tavalla huono osa asia, laitetaan pelaamaan jotain sairasta peliä, jossa tavoitteena on ehkä tappaa muita pelaajia tai sitten vaihtoehtoisesti voittaa isot rahat ja selviytyä itse, mikä johtaa sitten siihen, että ne häviäjät päätyy niin isoihin velkoihin, että niiden tulevaisuus ja mahdollisuus ihmisarvoiseen elämään tuhoutuu käytännössä täysin. Ja mangahan on semmoinen julkaisumuoto, jossa nämä kuolemanpelit oikein kukoistaa, mutta se on silleen jännä, että tämä genrehän on konseptina tosi tuttu monille muillekin ihmisille kuin anime- ja manga koska monet kuitenkin tuntee tämän konseptin parista sellaisesta kansainvälistä suosiota saaneesta live-action hitistä. Et ensinnäkin tuossa vuosituhannen alkupuolella tämä japanilainen Butler Royale-kirja ja sitten erityisesti sen leffasovitus innosti leffapiirejä tosi paljon. Ja sitten toiseksi vuoden 2010 molemmin puolin jenkkien nälkäpelikirjat ja leffat ponnisti sitten nämä YA-dystopia tarinat semmoiseen aika mainstreamiin suosioon. Ja sitten nyt viimeisimpänä Netflixin korealainen megahitti Squid Game hurmas viime vuonna ihan suuret yleisöt ja tavoitti sitten ne viimeisetkin katsojat, jotka oli onnistuneet väistämään nämä Battle Royalet ja pelit. Ja se on ihan jännä, miten nämä kolme teosta on tosi helppo asettaa sillä samaan jatkumoon, vaikka ei kummemmin tietäisi, että ne edustaa sitten ehkä laajempaa, isompaa genreä jolla on sitten just siellä mangan puolella tosi laajakin edustus. Ihan hauskana kuriositeettina mun mielestä se, että näiden sarjojen nimessä tosi usein on sisään rakennettuna se sana peli, että on Liar Gameit ja King Gameit ja Darwin's Gameit ja Tomodachi Gameit ja sillä lailla. Se on jotenkin sympaattinen piirre, että ne tunnistaa niin selkeästi usein mutta me lähdetään keskustelemaan eka sitä kautta, että mitä nämä kuoleman pelisarjat on ja mistä niiden juuret tulee ja miten tämä genre määrittyy ja miten se haarautuu vähän niin kuin erilaisiin pelityyppeihin. Ja sitten mietitään sitä, että miksi näillä sarjoilla sit on niin valtava semmoinen vetovoimapotentiaali, että mitkä elementit tekee niistä niin vetäviä, että kun ne saadaan tämmöiseen laajaan live action levitykseen, niin sieltä voi nousta tuommoisia valtavia kansainvälisiä hittejä, niin kuin noin kolme edellä mainittua, Battle Royale ja Nälkäpeli ja Squid Game. Mutta ihan alkuun voitaisiin ehkä lähteä siitä, että kerrataan vaikka lyhyesti, että mikä kunkin meistä niin kun suhde tähän kuoleman reen on, että miten tuttu tai vieras ja, ja onko jotain supersuosikkeja vaikka. Haluatko sä Tuomas aloittaa? Minä voin aloittaa jo. Eli Varmaan Battle Royale oli mulle ensimmäinen kosketus, jos ei lasketa tota noinen, vähän niin kuin historiallisena pohjana toimivaa kärpästeherrakirjaa, josta me varmaan puhutaan vähän myöhemmin lisää. Niin tota, Battle Royale oli muistaakseni se ensimmäinen, ja siinä oli jo sellainen, miten hän kuvailisin, nimenomaan se ehkä veitti puoleensa, että siinä oli paljon oppilaita, joten siinä ei ollut loputtomiin tilaa niin keskittyä kaikkiin. Mutta ehkä nimenomaan sellainen, että jokainen hahmo sai siellä ja oman hetkensä niin kuin valokeilassa oli juttu, mikä mua kiinnosti ja ihan sellainen, että no se teos ei jättänyt kovin epäselväksi, kuka siellä tulee selviämään loppuun asti. Siellä oli päähenkilö, joka oli hyvin päähenkilömäinen ja hänen joukkonsa, mutta siitä huolimatta se ajatus oli kiehtova. Ja sitten Visual Novel puolella olen kanssa tutustunut joku sen. Se ei ole varsinainen kuoleman peli, mutta mun lempi Visual novelli, niin on nimeltään Ever 17, jossa pointtina on, että joukko ihmisiä jää loukkuun sellaiseen vedenalaiseen teemapuistoon josta niiden sitten pitää niin kuin päästä ulos. Ja se oli myös sellainen, että siinä annettiin hyvin paljon hahmofokusta, kun on sellainen tosi rajattu kasti, ei ole ympäröivää muuta maailmaa, voidaan keskittyä ihan vain niihin hahmoihin, jotka siellä on. Ja sitten siitä se vähän niin kuin lähti, ja sitten yleensä kun tulee joku uusi tällainen, niin kyllä mä siitä ainakin vilkasen. Kaikki ei ole hyviä, mutta kaikki on vilkasemisen arvosia minulle. Niin, että se on semmoinen lähellä sun sydäntä genrenä voisin sanoa että joo, että se yhdistää kuitenkin sellaisia jänniä elementtejä. Monesti siinä on myös joku nimenomaan taustalla, että saattaa olla paha organisaatio vetämässä tai tota, saattaa olla joku jonkun henkilökohtainen kostojuoni ja se pitää selvittää. Ja mysteeriaiheet on aina ollut mulle kanssa sydäntä lähellä, niin tämä osuu vähän niihin kanssa. Sanonko mä sitten tämän jälkeen? Sanoppa. No mullakin varmaan se Butler tosiaan oli ensimmäisiä, että sen hän viisi aikoinaan sen romaanin englanniksi julkaisi ja mä sen lainasin ja luin ja sitten Tokio Pop julkaisi sitä manga-versiota myöskin, jossa oli semmoinen tosi jännittävä ja omaleimoinen piirostyyli. Ja juoni oli totta kai niin kuin sama molemmissa, eli laitetaan läjä lukiolaisia saarelle tappamaan toisiaan räjähtävät kaulapannat kaulassa ja eletään tämmöisessä skifi dystopiassa, missä Japani on vähän niin kuin tämmöinen Neuvostoliiton kaltainen sulkeutunut suurvaltio, joka valehtelee lapsilleen siitä, että mitä historiassa on oikeasti tapahtunut ja siinä oli paljon sellaista niin kuin kapinaa systeemiä vastaan ja näin. Ja sitten elokuvankin tosiaan katsoin sen jälkeen ja olin tosi pettynyt siitä, että miten paljon elementtejä siitä oli riisuttu pois mukaan lukien tuo viimeisin maailman rakennuspointti ja sitten siellä oli kauheasti semmoisia kohtauksia, että niitä yksittäisten hahmojen Jännittäviä taustatarinoita oli riisuttu pois ja ihan vaan vedetään jengiä hengiltä konekiväärillä ilman, että niitä tyyppejä ehditään edes tutustua, joten sillain näin. Mutta tota, en mä nyt tiedä sitten, että voisinko mä sanoa Battle ehkä mun lempikuoleman pelisarjaksi, vaikka toki se kauhean tärkeä mulle onkin teoksena. Mutta ehkä se kaiji sitten kuiten olisi se mun lempisarja kuoleman pelisarjoista ehkä, että siihen on ehkä ihan syynsä, minkä takia se on kaikkein suosituin. Tän tyylinen sarja nykyään, josta on tehty animea ja tehty live actionia vaikka kuinka paljon ja sillä lailla, että kun siinä se päähenkilö on se tosi vahva persoona ainakin ja kaiken näköiset sivuhaamatkin usein, koska mulla on vähän ehkä se ristiriitainen suhtautuminen kuolon pelisarjoihin just sen takia, että ne on usein jänniä ja käänteikkäitä. Mutta kauhean usein tuntuu sitten siltä, että ne suunnitellaan tosi lyhyellä jänteellä ja ne suuret kuviot on sitten tekijöiden itsensäkin mielestä aina vähän toissiasia. Ja siitä sitten usein lukiessa tulee se fiilis, että joo, onhan tämä tosi jännää ja käänteikästä ja koukuttavaa luettavaa, mutta mä tiedän, että tämä ei oikeasti ole menossa yhtään mihinkään loppujen lopuksi. Ja sitten ne hahmot kauhean usein jää semmoisiksi tosi ohuiksi yhden luonteen piirteen hahmoiksi ja karikatyyreiksi, kun käsikirjoittajalla on liian kirekkeksi jännittäviä uusia kuolemanpelejä ja tilanteita ja sillä lailla. Ja just sen takia mun mielestä Kaiji ehkä on se kaikkein stand outtein näistä kuolemanpeleistä sen takia, että ne pelit on sinällään hyvin, hyvin yksinkertaisia aina ja harvemmin menee mihinkään erityisen monimutkaiseen päässä laskutyyliseen vänkläämiseen, vaan sitten se, ne hahmojen tunteet ja näin edespäin on siinä niin kuin se ensimmäinen asia Framilla. Sitten Danganrompa-pelit tietysti mulle myös on varsin tärkeä, tärkeä tuoteperhe myös, mutta ne on ehkä enemmän siellä laitamilla, että ne on usein enemmän semmoisia murhamysteerijut ja enemmän lukitun huoneen mysteerei, eikä niinkään se kuoleman peli, vaikka siinäkin toki on aina se, että laitetaan lauma lapsia lukittuun tilaan ja laitetaan ne tappamaan toisiaan, mutta ei kuitenkaan ehkä niinku ihan niin suoraan kuin kuoleman peleissä ehkä yleensä on tapana. Se on ehkä enemmän se kehys sitten kuin fokus? Joo, sanoisin, että se fokus sitten on enemmän se murhamysteeri ja se, että niin kuin kävellään ympärinsä ja tökitään esineitä ja mietitään, että kuka oli murhaaja. Ja siinä sitten samassa tosiaan tutustutaan näihin hahmoihin ja, ja, nimenomaan se hahmot ja niiden sympaattisuus ja niiden suhteet toisiinsa mun mielestä on siinäkin tuoteperheessä niin kauhean vahva juttu ja epäilemättä se suosi salaisuus siellä myöskin. Ja se vahva puoli, minkä takia ihmiset niistä tykkää, joten sekin ehkä niin kuin tulee tähän ehkä, että minkä takia mä tykkään sitä niin paljon enemmän sitten kuin monesta muusta teoksesta. Joo, ja nimenomaan Dangarompa on yksi sellainen, ehkä nimenomaan mitä sanoit, että se on osaltaan murhamysteeriä, niin no näähän voi tietysti aina vähän overlapata genret keskenään, että Dangarompa on mulle, mulle, se on selkeä kuolemanpeliteos, ja mä tykkään siitä samoista syystä kuin siinä, että tavallaan se, että ei tarvitse liian voimakkaasti ehkä nimenomaan miettiä, mikä on just sitä, vaan voidaan sanoa, että se on kuoleman peliteos omanlaisensa. siinä on just nämä hyvät jutut, mitä sanoit. Joo, tässä on niin kuin paljon sellaista, että on vähän niin kuin sellaista teosta, joka selkeästi siellä kuoleman peli asian laitamilla tanssahtelee ja ainakin ottaa inspiraatiota siitä, mutta me voidaan ehkä puhua niistä sen jälkeen, kun Maaret on kertonut oman suhteensa kuoleman peleihin. No, mä itse asiassa tutustuin Battle Royaleen vähän jälkijunassa, koska Mä luulen, että Kaiji on ollut mun ihan ensikosketusgenreen ja, ja se on, on kyllä tosi voimakas teos, just niin kuin sanoit, että se nimihahmo itse on niin vahva siinä, kun se on niin synppis ja se haluaa aina tehdä yhteistyötä muiden kanssa ja se, se niin kuin vetää sitä sarjaa ihan hirveän hyvin. Mutta ehkä mun se suosikki on vähän huijausvalinta, koska se on, se on tämä Susan Collinsin nälkäpeli, erityisesti kirjat, jotka mä oon lukenut sitten Kaijin katsomisen jälkeen. Ja itse asiassa niistä innostuin sitten lukemaan myös Patle Royalen. Nälkäpeli iski muhun sillä lailla, että, et siellä mä tykkäsin hirveästi siitä hahmokirjoituksesta, että miten kovasti ne hahmot on siinä fokuksessa ja miten ikään kuin se Traumaattisten tapahtumien vaikutus, miten sitä käsitellään. Sillä, lailla, että kun ensimmäisen kirjan jälkeen nyt tässä on voitettu tämä nälkäpeli, mitä sitten miltä tuntuu. Ja siinä pureudutaan aika paljon siihen, että miten ei tunnu yhtään hyvältä itse asiassa olla tämmöisen homman voittaja. Ja että mitä sellaista käsittelyä, miten, miten se on psykologisesti tosi raskasta ja masentavaa, niin se oli mun mielestä tosi vaikuttavaa nälkäpeleissä. Toinen, mistä mä tykkään tosi paljon, on Magical Girl Racing Project Ranobe-sarja, josta sen nekasta kirjasta tehtiin ihan animesarjakin, joka oli ihan varsin jännä. Mutta siinä mä tykkään tosi paljon siitä proosasta. Se on kerrottu hirmu hyvin ja se, miten siinä vaihdellaan hahmojen näkökulmia, on tosi semmoinen vetävä ja mielenkiintoinen. Ja se, miten se on kirjoitettu sillä tosi vahvasti semmoiseksi, että mitä tahansa voi tapahtua ja kuka tahansa voi kuolla, koska siinä ei ole niin selkeää semmoista päähenkilörakennetta kuin sitten monissa muissa. Mutta sillä ehkä yleisesti genrenä. Kuolemanpelit ei niinku varsinaisesti superhenkilökohtaisella tasolla sillä ei vetoa muhun, että et ne on harvoin semmoisia teoksia, jotka nousee mun suosikeiksi ja ne on harvoin semmoisia teoksia, missä mulla on erityisesti semmoinen fiilis, että haluan nyt kokea tämän teoksen ja tämä kiinnostaa minua, koska se on kuoleman peli. Mutta ehkä, ehkä sillä tavalla, että et tavallaan intellektuaalilla tasolla mun mielestä niissä on tosi, tosi monia mielenkiintoisia elementtejä ja sitten kyllä jos ja kun mä päädyn jotain sarjaa kokeilemaan, niin mä kyllä aika helposti, päädyn siihen imuun, että et miten kun ne on usein rakennettu niin semmoisiksi koukuttaviksi jännäreiksi, niin sitten kun saan vähän sen kiinni siitä, niin se on helppo kyllä, kyllä sitten innostua enemmänkin. Mutta ei, ei sillä lailla henkilökohtaisia suosikkeja, mutta vaikea sitä vetoa on sit vastustaa, kun osuu kohdalle hyvin tehty sarja. Ehkä voitaisiin sitten lähteä purkaa sitä vähän tuon historiallisen taustan näkökulmasta, että mit, mitä nämä kuoleman pelisarjat on ja mistä ne on tullut. Tuossa kun me etukäteen vähän mietittiin aihetta, ja, että mitä voitaisiin puhua tästä, niin Tuomas, sä otit esille tuon historiallisen taustan, just tuon kärpästen herrajutun. Se on tosi jännä, miten on niin helppo nähdä se yhteys sieltä kärpästen herra-asetelmasta, vaikka siinä ei sitä peliasetelmaa ollutkaan. Niin, vaan siinä on lähinnä se, että kun otetaan hahmoja pois yhteiskunnasta, niin miten se yhteiskunnan sivistyksen ulkokultaisuus karisee pois, ja nimenomaan se niin kuin brittiläinen säätyyhteiskunta ja käytöstavat ja sillä Ja sitten palataan semmoiseen hyvinkin alkukantaiseen ja primitiiviseen valtapeliasetelmaan. Joo, että tosiaan niille, jotka ei ole kyseiskirjaa lukenut, niin se kertoo joukosta aika hyvässä asemassa olevia yläluokkaisia brittiläisiä koulupoikia, jotka on lentokonematkalla, sitten lentokoneeseen tulemuseksi niin joku moottorivika tai sellainen tulee onnettomuus ne haakse rikkoutuu autiolle saarelle, eikä tiedä yhtä, että missä on lähinnä kuin minkään sivistyksen merkki, joten ne sitten yrittää siellä pärjäällä keskenään perustaa oman sellaisen miniyhteiskunnan, mutta sitten nimenomaan sellaiset sivistyksen kulissit ei pysy tavallaan kovin kauaa siellä, että siitä tulee vähän sellaista apinahenkistä, vahvinmättää ja muut tottelee henkistä. Ja tavallaan ymmärtääkseni se pointti nimenomaan William Goldingilla oli kertoa, että että ihminen ei ole niin kaukana sellaista primitiivisestä pedosta kuin mitä haluaa ajatella olevansa. Ja se on ehkä se, mikä vähän niin kuin yhdistää sitten tämän, koska näissä kuolemanpeleissähän on usein sitten se sama juttu, että siitä tulee semmoista sairasta valtapeliä, jossa ei enää muiden henkilöiden ihmiselämällä ei monille ole kauheasti merkitystä, koska siinä on niin kiire sitten miettiä sitä omaa napaa. Kyllä käytännössä jokaisessa noista on aina niitä tyyppejä, jotka niin kuin pistää välittömästi hullunkilto silmiä paskavirnen naamalle, jolla on sillä, että nyt ihmisen todellinen luonto pääsee pintaan ja jokainen ajattelee vain itseään. Joo, toki se, jos miettii jotain postapokalyptisia tai sanotaan vaikka zombisarjoja, niin sinälläänhän kyllä se niin kuin yhteiskunnan ulkokultaisuus ja ihminen on ihmiselle susitematiikka, niissäkin sitten tulee kauhean paljon esille se, että, että, kun yhteiskunta romahtaa, niin mitäs sitten vahvimman oikeus ja sillä Mutta se, mikä kärpästen herran yhdistää kuolemanpeleihin, on ehkä nimenomaisesti se miljöö, että on niin kun ne ihmiset irrallaan kaikesta muusta laitettuna pois yhteiskunnasta, joka kuitenkin on siellä jossain vielä olemassa, mutta ne on kuitenkin keskenään semmosessa niin suljetussa tilassa jollain tavalla. Niin, ja se vaikuttaa sitten siihen, että miten ne käyttäytyy, miten ne kohtelee toisiaan ja miten ne helposti sitten heittää syrjään ne ison yhteiskunnan säännöt pärjätäkseen siinä mini Joo, mutta myöskin sillä että kuolemanpelisarjoissa kauhean usein on kyse siitä, että tämän jälkeen, kun me ollaan pelattu tämä kuolemanpeli, niin me palataan sitten takaisin sinne normaaliin yhteiskuntaan, ja sitä normaalia yhteiskuntaa varten mä haluan voittaa tämän 10 miljardia jeniä tai jotain, paitsi jos kyse on siitä, että niin menetätkö henkesi ylipäätään tai jostain tällaisesta, mutta joka tapauksessa pointti on se, että halutaan takaisin sinne normaaliin yhteiskuntaan, tästä kuolemanpeliasetelmasta ja mielellään voittajana tottakai, tai vähintään henkitallella, jos ei muuta. Toi on yksi vaihtoehto, ja sitten on myös niitä, joissa todetaan, että se todellinen vihollinen on tämä koko kuolemanpeli, että se kun, tota, niin sanoitte aiemmin siitä, Batleroyalle voittasia nälkäpelin voittajasta, että vaikka ne voitti sen pelin, niin se vahinko, mitä se jätti niihin, oli niin kuin sellaiset, että ei tiedä, voiko sitä enää edes korjata. Joo, molemmissahan niissä teoksissa on just se, että systeemi on loppujen lopuksi se vihollinen ja pitää nousta systeemiä vastaan. Joo, että se on myös nimenomaan yksi niistä poluista, mihin, mihin nämä voi mennä, että se peli itse on vihollinen ja yritetään vain paikallista, että miten pääsee käsiksi tämän niin kuin järjestäjään. Jotta voidaan pistää tälle touhulle loppu. Joo, Butleroijallehan tosiaan on sitten konkreettisesti ihan peli, että me otetaan tämä koululuokka ja annetaan jokaiselle joku satunnainen ase ja joku saa taskulampun ja joku saa konekiväärin ja joku saa lusikan ja sitten tasan ei mee onnen lahjat ja sitten niillä on kaikilla räjähtävä kaulapanta kaulassa ja jos ne yrittää karata, niin sitten ne kuolee. Ja myöskin sillä lailla, että tämä turvallinen alue supistuu tiettyn tuntimäärän jälkeen, joten sä et voi vaan mennä jonnekin piiloon, koska ennen pitkää sun kaulapanta räjähtää, jos ja tällä lailla yritetään niin ajaa ihmisiä yhä lähemmäs toisiaan, kunnes se tulee. Ja tämähän on ihan suoraan sitten otettu moderneihin battle Royale peleihin joita nuoriso nykyään pelaa, kaikki Fortniteit ja tällä lailla. on otettu ihan sellaisenaan tämä konsepti sitten että alue pienenee ja ihmiset joutuu sitten väistämättä toisiaan vastaan. Niin, ja se on myös ihan samalla tavalla otettu nälkäpeliin, jossa jossa on siis just kyse siitä, että on yhteiskunta jaettu eri alueisiin, joista jokainen tuottaa niinku yhtä asiaa. Resurssia. Niin, jolloin kukaan niistä ei voi olla itsenäinen ja sitten valtion keskushallinto pitää näitä sillä semmoisella nälkäpeliin tosi TV-hommelilla pelillä kurissa ikään kuin, että sieltä jokainen distrikti joutuu lähettämään kaksi nuorta, yhden tytön ja yhden pojan näihin nälkäpeleihin joka vuosi ja sitten siellä ne suljetaan tietynlaiselle alueelle ja sitten niin pitkään pelataan, että yksi on vain jäljellä ja sitten jos mitään ei meinaa tapahtua, niin sitten näillä pelinjärjestäjillä on kaikki valta muokata sitä pelialuetta niin, että ne saa ajettua niitä pelaajia ikään kuin konfliktiin toistensa kanssa. Että ne ei voi vaan kaikki piilotella omilla tahoillaan. Että voi tulla jotain rankkasateita tai geenimanipuloituja jättiläismuurhaisia tai mitä siellä nyt ikinä olikaan. Niin, Ampiaisia hirviöitä. Niin, just näin. Ja sitten jos sattuu olemaan semmoinen oikein mehokas, romanttinen... Hetki, että nyt olemme löytäneet toisimme ja voimme tukea toisiamme, niin sitten voidaan antaa vähän hengähdyshetkeä, koska yleisö tykkää katsoa sitten sitä, sitä, että miten nämä nuoret ovat löytäneet toisensa siellä taistelukentällä ja niin tämmöistä, että, että sen niin manipuloidaan tosi paljon ja pyritään just saamaan sitä kenttää ajamaan ne toisiaan vastaan ne pelaajat. Joo, sinulla oli tosi jännä tosiaan, että nälkäpelin kirjailija edelleen vissiin kivenkovaan väittää, että ei ollut kuullutkaan mistään Battle ennen kuin tämmöinen kirjasarjansa kehitti. Se oli vähän hassu statementti, koska on niin semmoinen yksi yhteen selkeä, että mistä se ajatus on tullut se, ja toi että konsepti. meillä on, niin Se, että meillä on niin kuin oppressiivinen tulevaisuuden oikeistodiktatuurin dystopia. Nälkäpelissä se on perustettu pohjois amerikan Amerikkaan, Yhdysvaltojen raunioille ja Butler Royalessa se on se, että no, Japani ei koskaan hävinnyt toista maailmansotaa, joten nyt se on suur Itä-Aasian keisarikunta ja näin on aina ollutkin ja rockmusiikki on kielletty ja vääristettyä historiankirjaa ja sitten joka vuosi järjestetään tällainen kansankurissa pitämisjuttu jonka voittaja sitten nostetaan ja, ja sehän on silloin jännä tosiaan, että siinä kirjassa ja elokuvassahan ei mitään tosi TV-aspektia ollut tosiaan, vaan se oli ihan vaan sellainen, että ohimennen mainitaan, että joo tottakai suuret ja mahtavat poliitikot ja tärkeät tyypit lyö täällä vetoa kulisseissa, että kuka voittaa ja kuka ei, mutta se oli niinku hyvin sellainen. 90-lukulainen konsepti vielä. Mutta sitten kun Tokio Pop julkaisi mangan englanniksi, niin nehän oli keksineet siihen tämän tosi TV-aspektin myöskin, että ihan käsikirjoituksen tasolla niin alettiin puhua jostain TV-kameroista ja siitä, että hymyilkää kameralla ja kaikkea muuta tällaista, mikä oli vähän ongelma, koska sen sarjan loppuratkaisu tosiaan perustuu siihen faktaan, että siellä nimenomaan ei ole kameroita, vaan ne pelkästään kuulee ne pelinjärjestäjät, mitä ne puhuu niiden räjähtävien kaulupantojen ja niissä olevien mikrofonien kautta, mutta kuitenkin vähän mulla on silti jotenkin sellainen vi fiilis, että nelkäpelin kirjoittaja olisi voinut ehkä vähän pärätä sitä Tokio Popin julkaisua siitä mangasta ja saanut sieltä tämän tosi TV-inspiraation ja kuolemanpeli-inspiraation ja kaikki tämmöiset, mutta eihän me voida todistaa, että näin olisi tapahtunut, jos hän väittää, että ei, mutta... Niin ja toki, siis sehän on ihan mahdollista, että se tosi TV-aspekti on semmoinen, minkä hän on kekannut siihen ihan itse, koska niin kuin siinä vaiheessa se oli 90-luvun loppupuolta, kun nämä kirjat ilmesty, niin siinä vaiheessahan TV alkoi olla just sillä tosi täynnä tosi TVtä ja, ja se on aika semmoinen luonteva isku siihen päälle, mutta lähinnä se, että niinku laitetaan kasa nuoria johonkin taistelukentälle ja annetaan niille aseita. Ja sitten sanotaan, että viimeinen selviytyjä saa luvan jäädä eloon. Joo, ja siinähän nälkäpelissäkin on totta kai niinku tämä sosiaalisen eriarvoisuuden teema tosi vahvasti mukana, että meillä on näitä rikkaampia alueita ja meillä on näitä köyhempiä alueita. Ja rikkaammilla alueilla on tyyppejä, jotka on syntymästään asti treenanneet nälkäpeleihin ja survival-skillejä ja kaikkea muuta, ja sitten köyhemmiltä alueelta lähetetään joku randoskidi, koska ei meillä nyt ole varaa alkaa tämmöisiin panostamaan tai mitään sellaista. Niin, kaikkien pitää tehdä töitä, ei kukaan voi vaan treenata jotain mahdollista peliä varten. O, et oliko siellä tosiaan, mä en ole tosiaan nälkäpeliin tutustunut, niin en tiedä, sielläkö oli se elementti, että ne, ne saa kuitenkin itse valita ne edustajansa. Ei vaan ne arvotaan, mutta siellä on mahdollista ilmoittautua vapaaehtoiseksi sen arvotun tilalle. Ja sitten siellä rikkaimmilla alueilla tehdään lähtökohtaisesti niin, että siellä arvotaan joku tyyppi. Ja sitten joku, joka on treenannut tätä koko hommaa varten, niin laittaa käden pystyyn ja on sillä lailla, että minä ilmoittaudun vapaaehtoiseksi. Joo, se on ihan jännä. Musta tuntuu, että enemmistössä näistä on nimenomaan se elementti, että sitä ei kauheasti itse päätetä, että mennään sinne mukaan, niin se kuulosti ihan jännältä siinä mielessä poikkeukselta, että jotkut voi niinku itse hakeutua. Se on hyvää tosi-TV-draamaa, jos näin tapahtuu. Niin. Koska nälkäpelissä kaikki tapahtuu hyvän tosi-TV-draaman ehdoilla, ja sen takia annetaan ihmisille eri vapauksia, jos, kuten Maaret sanoi, niin siellä on esimerkiksi jotain romanssia tai sellaista. Joo, ja musta tuntuu, että tämä aspekti on kyllä nimenomaan mitä myöhemmin tulleesta niin kun on kysymys, sitä korkeampi todennäköisyys on, että siinä on jonkunlainen sellainen aspekti mukana, että täällä on tämä yleisö kattelemassa, yleisö, joka ei jotain haittaa, että niin versaroiskuja ihmisiä kuolee. Ne voi olla sellainen pahainteinen, korkea-arvoisen rikkaiden vedonlyöntirinki, tai sitten siis se voi olla myös sellainen kasvottomat internetkommentoijat anonyymisti heittelemässä sinne nauruhymiöitä ja kaikkea totta kohtelemassa sitä juttua nimenomaan pelinä, mikä oletan, että se ei ole sattumaa, että tavallaan sitä mukaan, kun Tosi TV on yleistynyt ja mennyt ehkä yhä moninaisempiin, ja jotkut sanoisivat varmasti, että hyväksi käyttävämpiin suuntiin tähtiensä suhteen. Tosi TV myös, mutta totta kai myöskin sosiaalinen media ja sitten sosiaalisessa mediassa oleva julkisuus ja tämmöiset asiat. Joo, joo siihen oli just siirtymässä, että niin kun nimenomaan se, mitä internet ja sosiaalinen media tekee ihmisille, ja miten se dehumanisoi myös ihmisiä, jos, jos ne niin kuin kuoleman pelit on vaan hauska YouTube-video netissä, eikä tunnu todellisilta, niin en usko, että se on sattuma. Tuskin. Ja tosi TV-yhteydestä mun mielestä on ihan hauska sekin, että toi Kärpästen herra on toiminut kuitenkin inspiraationa myös monille tosi TV-sarjoille, kuten selviytyjille tietysti isoimpana. Että siinäkin on ihan semmoinen suora linkki ja selviytyjät hän on kuoleman peli, vaan ilman sitä konkreettista kuolemaa. Mm, kyllä. Joo. Hei, politiikka ja liittoumia se kuitenkin on niinku, etenkin nykymuodossaan, niin tota, se on hyvin paljon nimenomaan siitä, että se elementteet selviytyminen on se niinku siellä läsnä, ja mitä kuuntelee niiden osanottajien niinku tarinoit jälkikäteen, niin kyllä se niinku vaikuttaa että ihmiset on väsyneitä ja huonosti ruokittuja ja tekee sen takia joskus huonoja päätöksiä siellä. Mutta se, että ihan kirkkaasti se olennaisin taito, mitä siellä tarvii, on se sosiaalipolitikointi. Ja joskus hän oli myös se ihan oikeasti semmoinen niinku aito kärpästen herra, tosi TV-sarja, jossa laitettiin ihan oikeasti skidejä sinne, mutta se ei saanut kauhean hyvää vastaanottoa ilmeisistä syistä. Ilmeisesti siellä tapahtui vissiin kaiken näköisiä lastensuojelurikoksia, kun lapset pääsi, mitä nyt ikinä lapset tekeekään keskenään, kun se, heität niitä autiolle saarelle. Voin kuvitella. Joo, ja mä luulen, että osaltaan tässä on myös yhteistä pohjaa kaikenlaisten tuollaisten elämään jääneiden psykologisten kokeiden kanssa tässä kuolemanpelitematiikassa, että noista pojista, mistä se kerroista tuli mieleen niin kutsuttu Robbers Cave Experiment, jossa otettiin joukko poikia ja ne satunnaisesti kahteen heimoon ja kannustettiin niitä heimoja kilpailemaan toisiaan vastaan. Niillä oli leirit jossain luonnossa suhteellisen lähellä toisiaan ja sitten aina välillä niitä vietiin kilpailemaan keskenään ja rohkaistiin tiimihenkeä omien kanssa ja niistä toisista oltiin sillä että Noin on noit ne on teidän vastustajianne. Ja ymmärtääkseni se koe piti keskeyttää kesken, tai sanotaan ainakin se alkuperäinen tarkoitus, joka oli vissiin ihmisen sellaisen laumahengen tutkimista, niin se piti keskeyttää sen takia, että ne alkoi käydä liian vihamielisiksi toisiaan kohtaan. Sitten sitä muokattiin uudelleen sitä kokeen luonnetta, niin että niistä rohkaistiinkin tekemään yhteispeliä keskenään ja sitten ne niin rauhoittui ja ei enää ollut samanlaisia aggressioita. Et mulle tulee mieleen, että näissä on todennäköisesti kans ja toi Stanfordin vankilakoehan on Kiitos. toinen. juuri just, just sitä haista nimeä, että tällaiset, musta tuntuu, että niin ne on varmaan myös pohjana toiminut tälle kuitenkin, että jos otetaan sinut pois normaalista ympäristöstä ja tehdään keinotekoiset olosuhteet, jotka painottaa jotain tiettyä asioita pitää tavoitella, mihin ihmiset on valmiita menemään siinä kontekstissa. Hyvinkin. Ja yksi semmoinen, ehkä, ehkä jotenkin se kaikista olennaisin piirre noissa kuoleman pelisarjoissa on se, että siellä on niin kuin joku tavallaan ylhäällä oleva voimakkaammassa sosiaalisessa asemassa oleva taho, joka on rakentanut sit sen pelin ja ne säännöt ja puitteet ja jollain tavalla sitten pakottanut tai huijannut tai houkutellut ne pelaajat osallistumaan siihen ja Voidaan ehkä siihen, siihen tavallaan sosiaaliseen epäoikeudenmukaisuuteen mennä vähän myöhemmin, mutta mun mielestä on myös jännä, miten niillä sarjoilla tuntuu olevan vähän niin kuin kaksi eri suuntaa, kun katsotaan mangasarjoja. Et me, meillä on niin tämmöiset äly- ja jallittamiskuolemanpelit ja sitten on semmoiset toiminnallisemmat kuolemanpelit. Et ne jallittamiskuolemanpelit on semmoisia, että pyritään voittamaan ne vasta pelaajat älyllä ja nokkeluudella ja Tuntuu tyypillisesti olevan just sitä kaiji meininkiä, layer game tietysti myös, että osanottajat on isoissa veloissa ja sitten koska siinä pelissä on teoreettisesti mahdollista tehdä isot tienestit, niin, niin se on semmoinen epätoivosten selkäseinää vasten olevien ihmisten ikään kuin viimeinen olien korsi ja siellä ei ole niin kuin Varsinainen päämäärä yleensä tappaa vastustajaa, vaan saada rahaa, jotta saadaan se oma mönkään mennyt elämä pelastettua. Ja kauhean useinhan näissä on se, että väkivalta on eksplisiittisesti kiellettyä, että tässä nyt niin seisoskellaan tässä tyhjässä tanssisalissa ja kaikilla on kortit kädessä ja siellä on vartioita vierustalla ja jos joku käy käsiksi toiseen, niin se on niin kuin automaattisesti ulos salista ja diskausi sillä lailla. Että niin kuin nimenomaan sellainen, että pitää noudattaa näitä pelin sääntöjä ja voittaa nimenomaan niiden sääntöjen mukaisesti. Joo, ja usein on se elementti, että nimenomaan kun sanoit säännöt, että ne on tärkeitä, niitä ei saa rikkoa, mutta monesti se ratkaisu on löytää joku luova tapa tulkita niitä sääntöjä, joita vastapelaaja ei ole tajunnut, mikä vähän on siinä se hämärällä rajamailla, että jotkut pitää sitä huijauksena ja jotkut on vaan sillain, monesti se on kyllä myös vähän niin kuin leivottu sisään niihin sääntöihin se porsaareikä, että ne, jotka huomaa, voi käyttää. Mm, layer se on aika semmoinen vähän niin kuin pointtikin, että siellä nimenomaan pitää yrittää huijata vähän niin kuin ehkä sitä peliä itseään, että se reitti voittoon on yleensä se, että löytää sieltä sen porsaan reijän, eikä vaan pelaa sitä ikään kuin ääneen sanotuilla säännöillä. Joo, juurikin näin. Mutta että et sitten, niin kuin siinä alustuksessa sanoin, niin se vastapuoli on sitten aina se, että se yhden voitto on sitten kymmenen tai 50 tai sadan tai Squid Gamen tapauksessa 455 muun tappio ja sitten se tavallaan, että ne muut, jotka kärsii sen tappion, niin vajoo sinne syvemmälle velkakierteeseen ja sitten siellä heilutellaan niitä, että varmaan ihmiskauppaan menee tämmöisillä veloilla nämä tyypit ja johonkin prostituutioon tai pakkotyöhön tai semmoiseen joutuvat, Et siinä on tavallaan aina se Ajatus, että sitten ne, jotka voittaa, niin jollain tavalla niiden täytyy kyynärpää taktikoida ne häviäjät sitten sinne manrakoon noustakseen itse. Joo, ellei pointtina on sitten nimenomaan tuhota se koko peli, mikä on vähän se aido reitti, minkä voi ottaa, jos haluat, että se päähenkilö on sellainen sankarillinen tällaisessa sarjassa. Niin. Ja sitten on, että Toiminta, kuoleman pelit, mitkä on sitten enemmän niitä butler royaleja, joissa yleensä se pointti tuntuu olevan se, että laitetaan ne pelaajat sinne pelikentälle ja sitten se viimeinen elossa oleva on voittaja. Eli käytännössä se pointti on, että nimenomaisesti aktiivisesti tapetaan niitä muita ja sitten pitää yrittää tietysti olla tulematta tapetuksi siinä samalla ja Patleroyalle, eikö kutsutaan ihan sen takia, että royale vaan on se tavallaan käänteen tekevä genren iso isä. Joo, kyllä. Battle Royalehan alun perin on painitermi. Tosiaan tulee sieltä vapaa maailmasta, joka tarkoittaa sitä, että heitetään läjäpainioita samaan rinkiin ja sitten yksi voittaa. Ja sieltä se sitten on tullut sen kirjan nimeksi ja sieltä se sitten on tullut myöskin koko genren nimeksi ja tämän takia meillä on nykyään pelinimeltä nimeltä Fortnite Battle Royale esimerkiksi. Mutta joo, se on sitten tosiaan, että nämä on näitä toiminnallisempia kuoleman pelejä, niin kuin vaikka joku Doom esimerkiksi, joka on sillä että heitetään ihmisiä autiolle saarelle ja annetaan niille aseita ja katsotaan, mitä tapahtuu. Tai sitten, mitäs näitä nyt oli, juunitaisen. ja Mirainikki tietysti varmasti on se kaikkein ehkä kuuluisin nimeksi. Käin näistä kenties. Joo, ja sen semmoinen suora seuraaja Platinum End tietysti kanssa. Joo, ja näissä on sitten, vaikka ne on kauhean toiminnallisia, niin usein näissä sitten on myös sellaista niin sääntövänkkäystä, että hänellä on tämä ja tämä voima ja hänellä on tuo ja tuo kyky ja sitten miten he pystyvät vääntämään näitä omaan etunsa. Toisaalta se ehkä tulee siitä niin kuin genrestä, että niin kuin se, sen pitää olla semmoista niin kuin kauhean teknistä jotenkin tämmöinen. Siinä missä sitten tällaiset vähän vapaammat kuolemanpelit, mikä on oikeasti sillä että no me ollaan täällä saarella ja mä rakensin tämmöisen ansakuopan ja sit sä putosit siihen ansakuoppaan, niin siinä ei ole niin kuin säännöistä kyse niin kauhean paljon ehkä sanoisin, että ehkä sitoutuu myös just tällaiseen, näissäkin on niin paljon asteita, että miten tiukasti niiden järjestäjien valvomaa peli on, että tota, jotkut nimenomaan antaa pitkän litanian sääntöjä ja sitten pitää niitä noudattaa ja niiden puitteissa luovia. Ja sitten taas ehkä se toinen ääripää, mitä sitten on täällä toimintakuoleman pelipuolella enemmän, on sitten just sitä, että Toisten pelaajien lisäksi on ihan niin kuin luonnonvoimat ja elementit ja pitää ihan sellainen hengissä selviytyminen ottaa. Voi olla ruoasta pulaa tai voi olla isoin ongelmat, mistä löytää nukkumapaikka ilman, että joku tulee niin kuin räjäyttämään sut sun nukkuessa. Siinä missä jotkut toiset pelit taas saattaa olla sellaisia, että niin kuin järjestäjät tarjoilee kaiken. Katetut notkuvat pöydät ja mukavat nukkumaolosuhteet ja kaiken mahdollisen, koska ne haluavat ne kilpailijat niin hyvässä kunnossa kuin mahdollista. Tämähän oli Liar Gameissä iso juttu, että siellä on aina ne notkuvat kolmen Michelin tähden ruokapöydät siellä ja sitten ketään ei ihan kauheasti huvita syödä, koska niitä vähän ahdistaa olla tämmöisessä tilanteessa, missä niiden koko elämä on nyt vaakalaudalla. Joo, että Autiosaarella sitten taas nimenomaan on enemmän sitä, että isoin uhka voi olla just se, että tuolla olisi totta laatikollinen tarvikkeita pudotettu, mutta sinne kyllä haluaa muutkin ihmiset, että mitäs tässä tekisi paljon vapaamuotoisempaa siinä mielessä, että se on ihan sellaista perustason basic needsin päätöksentekoa, että millä mä säilyn hengissä. Tuossa Magic on Girl Racing Projectissa se on ehkä hyvä esimerkki sitten semmoisesta, että se on, se on selkeästi semmoinen toiminnallisempi peli, mutta siinä ikään kuin se ääneen lausuttu tavoite ei ole muiden tappaminen, vaan siinähän on peli, jossa joka viikko vähiten taikatyttöpisteitä kerännyt taikatyttö menettää oikeutensa olla taikatyttö. Ja sitten, by the way, myöhemmin näille alkaa selvitä, että se, joka sitten menettää oikeutensa olla taikatyttö, itse asiassa myös kuolee samalla. Ja sitten se asetelma on vähän niin kuin suunniteltu siihen, että se loppupeleissä kyllä ajaa nämä taikatytöt toisiaan vastaan, koska sitten selviää, että niiltä muilta taikatyttöiltä voi varastaa tai siirtää vapaaehtoisesti taikatyttöpisteitä. Joten sitten ne alkaa metsästämään toisiaan, mutta sillä se saattaa mennä vähän tuommoisen kiertotienkin kautta, mutta siinähän oli kuitenkin pelin järjestäjän selkeä ajatus oli, että olisi ihan siistiä, jos nämä taikatytöt vaikka yrittäisi tappaa toisiaan, eikä vaan keräilisi jotain nynnyjä taikatyttöpisteitä ja ollakseen kivoja friendly neighborhood taikatyttöjä. Joo, kyllä se tota... No nimenomaan, kuten sanoit, niin se ehkä paistaa sieltä läpi, että tällaista lopputulosta sinne sitten siis kuitenkin haetaan, mutta tehdään se sellaisella postmadokaisella tavalla, mitä jos ei kerrota näille totuutta ennen kuin vasta niin kuin sitten kun ensimmäinen niistä kuolee, kun saa vähiten pisteitä. Toi on Magical Girl Racing Project, on ihan jännä mun mielestä sikäli tuossa asetelmassa on kanssa siinä, että se on vähän niin kuin yhdistelmä, sitä, on tosi valvottu ja ei valvottu, että niin kuin yleensä näissä päädytään just jonnekin kauas sivistyksestä johonkin suljettuun paikkaan autiolle saarelle johonkin, mutta tuollainen niin kuin elää ihan normaalia elämää kaiken sen seassa, ja iso pointti on ihan vaan pitää niinku oma henkilöllisyys salassa muilta osanottajilta. Se on kauhean jännä niinku, asetelma. Totta, koska muutenhan ne muut voi tulla sitten, kun ei ole taikatyttö muodossa eikä ole taikatyttö voimia, niin tappamaan sut pois tieltä. Mutta se, se oli niinku siinä ensimmäisessä pelissä, josta tosissaan se anime tehtiin, mutta sitten seuraava peli oli taas sitten. Toisaalta semmoinen, että siellä oltiin virtuaalimaailmassa, että siellä sitten taas laitettiin vähän niin kuin semmoiseen omaan maailmaansa, omalle saarelleen ne kisaamaan toisiaan vastaan, että siinäkin muuttuu vähän ne systeemit. Oliko se sellainen, että jos kuolee virtuaalimaailmassa, niin sitten kuolee myös oikeassa elämässä? Totta kai. Vanha kunnon. Sitten yksi mielenkiintoinen tapa jaotella kuuleman pelisarjojen on totta kai se, että onko kyse niin kuin ikään kuin Tosi maailmassa tapahtuvasta asiasta, jossa on oikeasti joku organisaatio, jolla on paljon rahaa, joka vaan vie ihmisiä jonnekin autiolle saarelle tai jotain tällaista, vai onko kyseessä sellainen niin kuin enemmän taikaa oleva mystinen juttu? Koska tämä tuli mieleen siitä, kun me tässä, tähän jaksoon valmistautuessa katottiin Netflixistä korealaisen ja japanilaisen kuolemanpelisarjojen edustajat, elikkäs. Squid Gamen en ensimmäinen jakso ja sitten Alice in Borderlandin ensimmäinen jakso. Ja Squid Gamehän on nimenomaan tällainen, että se tapahtuu hyvinkin realistisesti tosi maailmassa, että meillä on tällainen organisaatio, joka vie sitten ihmisiä tänne näin ja laittaa ne erilleen täältä ja kaikki on niin kuin rahalla ja tekniikalla tehtyä. Hyvinkin tämmöinen samanlainen kuin Kaiji esimerkiksi ja näin. Ja sitten Alice in Borderland taas oli sillä että yhtäkkiä mystisesti vaan koko Tokio tyhjenee ja me ollaan tällaisessa tyhjässä kaupungissa ja siellä on mystisiä kylttejä, jotka vie meitä tämmöisiin paikkoihin, joissa meidän pitää pelata tämmöisiä kuoleman pelejä ja selviytyä hengissä ja sitten jos sä et pelaa pelejä tarpeeksi, niin taivasta tulee laaseri ja ampuu sut kuoliaaksi, että se on niinku hyvinkin semmoinen magiamainen peliin pakottaminen ja se sitten on enemmän sellaista niin kuin as the God's will tyylistä juttua, että joku mystinen yliluonnollinen voima pakottaa sut pelaamaan ja osallistumaan tähän peliin tai jotain tällaista. Ja toki jos siinä on taikateknologiasta kyse, niin kuin mun mielestä Magical Girl Racing Project on niin kuin vähän kuiten enemmän sellaista, sellaista että niin kuin se on niin korkea teknologinen voima, että se voisi vähän niin kuin olla taikuutta joka tapauksessa, niin Kyllä se mun mielestä on ihan, ihan voisi sanoa, että taikuutta, tai sitten siis on taikatyttöjä, mutta, niin, niin. mutta joo. Mutta joo, se on vaan jännä distinktio, että toinen on niinku sellainen, että me ollaan tosi maailmassa ja me otetaan tällaisia tyyppejä, jotka on isoissa veloissa ja heilutetaan rahatukkua niiden naaman edessä ja sitten ihan oikea fyysinen organisaatio on kyseessä versus se, että yhtäkkiä vaan eräänä päivänä luokan eteen ilmestyy mystinen Daruma Nukke, joka laittaa sut pelaamaan kuoleman peliä tai muuten sun päärä Tämä on jännittävä tavallaan, kun aloit puhua tästä, ja mun ensimmäinen ajatus oli, että onks noita magia juttui ihan kauheasti, ja musta tuntuu, että edelleen ne on vähemmistössä, mutta sit muistin, että esimerkiksi Guns on asia, ja se todennäköisesti sopisi kans tähän aika hyvin, se siellä on hyvin eksplisiittisesti pelejä, Mun mielestä sitten, kun mennään tosiaan niin kuin tänne taikapuolelle, niin sitten me aletaan vähän niin kuin olemaan toinen jalka jo siellä yliluonnollisten survival horror juoksekarkuun hirviötä juttu tujen kanssa, kuten esimerkiksi Shibuya Goldfish, joka tosiaan on sellainen, että eräänä päivänä vaan Shibujaan ilmestyy valtavia kultakaloja, jotka ui ilmassa ja syö ihmisiä ja sitten juostaan karkuun kultakaloja ja minkä tahansa oven takana voi olla hirviö ja voi voi juokse karkuun, kuka olikaan petturi ihminen on ihmiselle susi, Et siinä sitten ei ole niin kuin mitään peliä, vaan se on vaan sellaista... Niin kuin mystinen taikakonsepti, joka eräänä päivänä tulee voimaan ja mitä sitten, kun ihminen on ihmiselle susi, kun pitää juosta karkuun ja yhtäkkiä ei olekaan enää läksyillä tai dediksillä tai töihin menemisellä mitään väliä, vaan kova jätkä on se, joka osaa tehdä MacGyver-putkibommin tai jotain tällaista. Niin ja Future Diary eli Mirainikki ja Platinum End on sitten vähän niin kuin semmoinen muoto, että niissä on se selkeä yliluonnollinen elementti, millä ne hahmot on valittu ja niille on annettu joku yliluonnollinen voima, millä ne pystyy sitten taistelemaan niitä muita pelaajia vastaan ja sitten siellä tarkoituksena on tulla joku maailman uudeksi jumalaksi. Mutta siinä on se selkeä pelielementti ja että pitää eliminoida niitä vastustajia sillä lailla, että silleen se mun mielestä menee kuoleman peliosastolle vaikkakin siellä on sitä yliluonnollista hörsyä kauheasti. Joo, olkoonkin ne säännöt on vähän epämääräiset siinä itse pelaamisen suhteen, että pointti on vaan se, että no, tapa muita. Ja ne varsinaiset säännöt ja showen teknisyysvänkkäykset on enemmän siellä, että mitä yliluonnollisia voimia näillä tyypeillä on ja mikä on minkäkin asteen enkeli, joka voi antaa minkäkin asteisia erikoisvoimia ja semmoista vänkkäystä eikä niinkään sillä lailla, että mitä sä voit tehdä toiselle sääntöjen mukaan, että se niin kuin menee tosiaan aika kauas ehkä siitä sitten siitä peliaspektista. Joo, tämä oli oikeastaan se, mitä mä just mietin, että miksi mulle tuli niin vähän tuollaisia tajanomaisia mieleen, nyt kun sanoit, että niin, noit mainitsemat on siihen ihan sopivi, mutta just varmaan se, että kun ehkä sillä puolella sitten se menee niin paljon helpommin sinne, nimenomaan niin kuin sä Petteri sanoi, että overlappaa vähän niin kuin selviytymiskauhun kanssa, mm. että se että tavallaan se pelisääntöaspekti vähän katoaa sieltä ja se on sitten sitä. Ja on toissijainen. Niin, siellä on sitten suoraviivaisemmin sitä survival of the fittest meininkiä, joka tavallaan on kuoleman peleissä mukana, mutta nimenomaan tuon se on enemmän sitä just, että jos on isoin ja ärjyin ja ilkein, niin sillä pärjää pitkälle. Niin, ja siitä tulee ehkä vähän se yhteys siihen, että noin Future Diary ja Platinum Endhän on shonen Kuoleman pelisarjoja ja sitten sieltä tulee just se, se, tekninen vääntö ja se, että se toiminnallisuus ja se, kuka lyö kovimpaa, niin voittaa tyyppinen juttu enemmän esille kuin sitten taas nämä layer ja kaijit ja vastaavat on sitten enemmän yleensä sitä seinen puolta, jotka on kohdistettu vähän vanhemmalle yleisölle ja sen takia siellä on enemmän sitä juonitteluelementtiä mukana myös niissä ihan toiminnallisissa tappopeleissä usein, että siinä tulee sitä strategiaa jotenkin Joo. enemmän. Ja ehkä sitten myös toisaalta on se, että vanhemmille suunnatuissa sarjoissa... Lukijakunnalle on jo selkeämpää se, että yhteiskunta on kamala paikka ja meillä on sosiaalista eriarvoisuutta ja se niin kuin on hedelmällisempi rakennusalusta sille, että me voidaan puhua vaikka niin kuin hirveissä veloissa olemisesta tai siitä, että munuaisesi myydään tai joudut työmaan orjaksi tai seksiorjaksi tai jotain sellaista. Siinä missä shounenissa sellainen tuntuu ehkä niin kuin vähän... No. Lukiolainen ei yleensä ole vielä itse henkilökohtaisesti massiivisissa veloissa. Joo, siellä ne päähenkilöt sitten menee ehkä enemmän just sinne ihan tavallinen koulupoikalla. Saattaa olla joku yksi erikoinen ominaisuus, että se ei ole ihan supergeneerinen, mutta muuten tavallaan sellainen, että sinäkin voisit olla tämä tavallinen koulupoika, mitä tekisit tässä tilanteessa. Ihan tavallinen koulupoika, joka vaan tykkää pelata videopelejä tosi paljon. Entäpä jos videopelien pelaamisella voisikin olla jotain oikeaa merkitystä? Siinä, mikä oli Alice in Borderlandin alkuasetelma, Siinä missä Squid Gamessa oli tosiaan hyvinkin semmoinen kaisityylinen homma, että nelikymppinen luuserimies kauheissa veloissa, tervetuloa vapaaehtoisesti tähän peliin, jossa saatat voittaa rahaa tai saatat hävitä rahaa tai tällaista. Mm. Et niin kuin hyvin juurrutettu tosiaan tähän, niin kuin elämä on rankkaa ja kaikilla on velkaa ja kaikki ne pelaajat oli sillä että tämä on näin ja näin monta kymmentä miljoonaa veloissa ja tuo on noin ja noin ja tuolla on konkurssia tämä on addiktoitunut hostess-klabeihin ja menettänyt siellä kaikki rahansa ja tämä ostelee Louis Vittonin laukkuja luottokortilla ja kaikkea tämmöistä näin, mitä nyt ikinä voikaan olla. Niin ja usein se tuntuu ehkä sieltä, että sit kun on lukiolaiset fokuksessa, niin ne on ne, jotka vaan vaipataan ilman omaa osallisuuttaan siihen peliin mukaan versus sitten, että sitten jos ne on aikuisia ne tyypit, niin usein ne vähän niin kuin maanitellaan ja huijataan sillä lailla, niin kuin kaijit ja layer gameissa sama, että nyt, nyt, olisi helppo hyvä mahdollisuus päästä eroon sun veloista ja sitten mennään paikalle ja sitten onkin sillä että ah niin, että sitten jos en ole yksi siitä yhdestä prosentista, joka ehkä voi voittaakin jotain rahaa tässä, niin sitten joudun vaan isompiin velkoihin, että se karu todellisuus iskee vasta sitten pelipaikalla. Tomodachi Game oli shounen sarja ja siinä oli rahasta kyse. Siinä taisi olla sillä että luokkaretkin rahat varastetaan ja sitten ne joutuu kuoleman peliin sen takia käsittääkseni. Joo, joo juuri näin se meni, että siinä on lähtökohtainen idea on just se, että on joukko ystäviä, joista yksi on sitten niin kuin jotenkin syössinyt elämänsä ja saanut velkoja ja sitten pelijärjestäjät antaa sellaisen mahdollisuuden, että no ilmoita sinä ja sun parhaat ystävät tänne ja voit niin kuin sysätä ne velat jonkun toisen niskaan, niin tota Tomodachi on just se jännä elementti, että hyvin monissa muissa näistä Kyseessä on nimenomaan, että sinne mennään yksin siihen peliin ja siellä on ventovieraita ihmisiä. Niin tavallaan tämä, että sinne mennään nimenomaan joukkueena ystävien kanssa koettelemaan niitä rajoja. Ja sitten se, se on vähän niin kuin se sensorian oma koukku, että mitä olet valmis tekemään ystäviesi puolesta. Ja toisaalta, että onko sun ystävät sen arvosi, että niiden puolesta kannattaa tehdä kaikki ne asiat, mitä tämä peli yrittää saada sinut tekemään. Testataan sitä siteen voimaa. Sehän siinä on sarjan nimessäkin, ystäväpeli, kyllä. Sitten yksi tapa luokitella kans, aika semmoinen tekninen, mutta rupesin miettimään, että sillä narratiivisesta näkökulmasta se, että onko kyseessä, onko siinä tarinan fokuksessa yksi iso peli vai sitten jatkuuko siinä aina monta pientä peliä, että Kaijissa ja Liar ja Magical Girl Racing Projectissa just siinä ranobe versiossa pelataan niin kuin yksi peli kerrallaan ja sitten siirrytään seuraavaan ja niissä on kaikissa aina sit vähän eri säännöt ja fokus. Toki Racing Projectissa se anime keskittyi vaan siihen ensimmäiseen peliin, että se oli tavallaan se anime oli vaan se yksi iso peli, mutta sitten on näitä niin kuin, niin kuin vaikka Battle Royale ja, ja, ja Future Diary ja tämmöiset, niin keskittyy sit siihen, että, että on se yksi iso peli ja kun se yksi peli päättyy, niin sitten se teoskin on lopussa. että tavallaan siinä on usein sit semmoinen tausta, että se peli kyllä järjestetään aina uudelleen, ainakin jos sitä koko instituutiota ei saada murskattua siinä tämän meidän fokuspelin aikana. Mutta kokonaisuudessaan se sarja keskittyy vaan siihen yhteen tiettyyn nimenomaiseen peliin. Hmm. Se on ehkä sillä että mitä Yksinkertaisempia ne pelit on, niin sitä helpompaa sarjaa on rakentaa sillä, lailla, että lätkitään tämmöisiä hyvin yksinkertaisia pelejä paljon putkeen ja sitten tavataan ehkä niitä samoja vastustajia siellä uudestaan tai ehkä ei ja kaikkea tämmöistä. Ja sitten mitä niin kun isompi ja massiivisempi se on, niin sitä vaikeampi siitä on tehdä niin sellainen sarjarakenteisempi. Ja sitten se on sillä, lailla, että no tämä nyt on tämän kokonen tarina ja sitten se loppuu, kun se loppuu ehkä tällaiset selviytymishommat toimii ehkä paremmin, toimintahommat toimii paremmin sillä että tämä on yksi iso peli. Ja sitten tällaiset juonittelu ja valehtelu ja sääntökeskeiset taas toimii paremmin sillä että on monta pientä peliä peräkkäin. Sanoisin, että joo. Joo, koska sitten niissä juonittelujutuissa on niin kuin realistista, että koska se velka edelleen säilyy, niin on pakko jatkaa niitä pelejä siinä, missä näissä tappopeleissä se implikaatio kuitenkin on, että se, joka voittaa, niin sen ei tarvitse osallistua enää uuteen peliin. Vaikkakin sekin on aika yleinen tropee vissiin, että, että siellä pelissä on mukana sitten joku, joka on vaan halunnut osallistua toisen kerran. Tai joskus ne on taidettu ottaa ihan väkisinkin sinne vaan uudestaan. Niin, tämä että... no, joo, tämmöisiäkin. Tärkeä kaikkea vaikuttava opetusturnausjärjestäjä ei ole koskaan ystäväsi. Joo, Butler Royalessahan tämä jo oli se, että siellä oli se yksi tyyppi, joka oli siellä toista kertaa mukana ja ihan sattumalta vaan joutui sinne. Vai oliko se sittenkään sattumaa vai halusko ne nimenomaan päästä siitä eroon heittämällä sen seuraavankin mm. luokan, jolle se sitten joutui tai jotain tällaista tähän kuolemanpeliin tai kaikkea tämmöistä. Joo, näinkö pelissä oli sit ihan tämmöinen eksplisiittinen, että on selkeää, että kakkoskirjassa tehdäänkin juhlavuoden takia semmoinen jekku, että nyt arvotaankin ainoastaan semmoisesta puolista, jotka on aikaisemmin voittaneet jonkun nälkäpelin ihan vain sen takia, että koska ne haluaa saada päähenkilön hengiltä, koska se on mahdollinen tämmöinen kapinan tuulen nostottaja ja siellä sen distriktillä sattuu olemaan vain yksi tyttö, joka on koskaan voittanut. Joten sitten kun kurotetaan kättä uurnaan ja otetaan sieltä se yksi lappu, niin se on vähän semmoinen for show. Mm, mutta se oli kyllä tosi, tosi hyvä tapa tehdä siihen kakkoskirjaan sitten erilainen fokus ja erilaiset panokset, koska sitten ne kaikki oli semmoisia veteraaneja, jotka on jo selviytyneet yhdestä pelistä aikaisemmin. Ja sitten on kaikki siellä sillä lailla, että mun elämän piti tästä lähtien olla parempaa ja nyt mä oon taas täällä, mitä tässä tapahtuu. Yksi, mitä mä jäin vähän miettimään tässä, kun vähän kertoisin, että mitä kaikkia kuolemanpelisarjoja onkaan, on se, että onko Fate-sarjat kuolemanpelejä. Kun nehän, niissä on niinku selkeitä tavallaan samantyyppisiä kehikkoja, mitä Featured Diarissa ja Platinum Endissä mutta sitten jotenkin ne ei vaan yhtään tunnu kuoleman peleiltä. Ja mä mietin, että toi tuomassa sanoit et niistä, että säännöt on tärkeässä roolissa, niin on ehkä iso elementti siinä, että koska Fate-sarjoissahan on niinku kaiken näköisiä sääntöjä ja niistä on tehty niitä semmoisia spoofi-juttuja, että on kirjoitettu ylös, että tässä on tämän Holy Grail Warin säännöt. Ja sitten siinä on kirjoitettu joku setti ja sitten se on vaan yliviivattu kaikki jutut ja sillä lailla, että 40 vuoden välein tai ainakin aina välillä ja 7 tai ehkä 8 tai 9 tai 14 tai 121 tai joku määrä historiallisia hahmoja tai no, jotain tyyppejä ja näin edespäin, että sit sitä niinku avataan, että se ei ollenkaan noudata sitä omaa ikään kuin sapluunaansa. Joo, se on vähän jännä kysymys, että kyllähän niinku rakenteensa puolesta Feitti on just sellainen yksi iso turnausarkki, mitä tollaset tappokuoleman pelit on, mutta en tiedä niin. Se voi osalta olla tietysti seki elementti, että sinne osanottajat itse ei oikeastaan ole lähtökohtaisesti vaarassa. Kyllä, niitä siellä saatetaan tappaa ja tapetaankin, mutta periaatteessa niin kun, ää, niiden rooliturnauksessa on ohi, kun on se masteri, joka on ihan tavallinen ihminen niin sanotusti, ja servantti, joka on sitten se historiallinen hahmo, joka ei välttämättä ole historiallinen, niin se, että se servantti tuhotaan, on, päättää sitten se niin turnausura, mutta se masteri voi vaan kävellä sieltä ulos. Niille ei mun mielestä ole mitään sellaista mainittavaa menetettävää siellä. Olosuhteiden pakosta voi olla, mutta sillä että ei tarvi mitään spesifiä hintaa muistaakseni maksaa, että tavallaan ne voi periaatteessa kävellä sieltä teoriassa ulos ihan niin kuin ehjin nahoin menettämättä mitään, niillä on vaan saavutettavaa. Mm, ehkä sillä Se on toi feitti hyvä osoitus siitä, että se, että kuuluuko joku teos johonkin tiettyyn genreen, ei ole välttämättä niin yksiselitteinen nolla kautta sata kyllä tai ei kysymys, vaan että siinä niin teoksessa voi olla tietyn genren piirteitä, joista lähdetään rakentamaan, mutta sitten se painottuu johonkin ihan muuhun, niin kuin tässä nyt ollaan muidenkin teosten osalta vähän puhuttu, että, et se ei ole aina ihan suoraviivasta, että mikä on kuoleman pelisarja ja mikä ei, niin näinhän genret toimii. Joo, ja nimenomaan sellainen, että ei näissä nyt ehkä tarvikkaa olla, että mäkään en voi sanoa, että mulla on mitään objektiivista määritelmää, tuo oli vaan mitä mulla oli sanottavaa feitistä, mutta en voi kiistää, että sillä ole yhtäläisiä piirteitä, se ei vaan tunnu mulle sellaiselta. No ihan sama. Niin. Ja sitten jos miettii vaikka kakeguruita, jossa pelataan uhkapelejä koulussa ja siinäkin on kauheasti vähän semmoista kuolemanpelimäistä pelimäistä fiilistä sillä lailla, että, että, mikäli menetät kaiken omaisuutesi, niin sitten koulu päättää koko tulevaisuudesta ja sinut myydään vaimoksi jollekin rikkaalle pervosedälle tai varmaan ne pojat sitten joutuisi jonnekin ties minne työmaa orjiksi tai jotain. Ylipäätään siis se, että se on oikeastaan enemmän uhkapelisarja siinä mielessä, että siinä pelataan uhkapelejä ja ei ole olemassa mitään varsinaista turnausta sinällään, vaan päähenkilö ihan vapaaehtoisesti saunteroi sinne joka ikiseen peliin ja, ja huutaa innosta aina kun on sentin päässä ikuisesta häviöstä, mutta se ei kuitenkaan ole sillä kuolemanpelisarja sillä lailla, miten me tässä ollaan puhuttu, että niin siellä on joku tyyppi, jolla on naamari päässä, joka sanoo, että tervetuloa kaikki turnaukseen tai, tai jonkun näköinen maskottihahmo tai, tai monokuma-robotti tai joku tällainen, joka sanoo, että tervetuloa mustekalapeliin tai tämmösi mm. vaan se on semmoinen hyvinkin erinäköinen, joten sekin mun mielestä niin kuin on sillä että se vähän niin kuin ottaa tätä kuolemanpelisarjojen estetiikkaa, vaikka se kuitenkin on ihan erinäköinen sarja. Tämä oli musta hauskaa. Ja tomodachi game, missä oli sellainen arki, missä pelattiin uhkapelejä, ja Pääjäbä, joka on siihen asti ollut erittäin hyvä kaikessa, mitä niin kuin tomodachi game heittää vastaan, on vaan sillä heittää kädet ylös, se on, että mä en halua ottaa tähän osaan, mä en osaa uhkapelata pätkän verta, ja sitten siinä tavallaan käsitellään vähän tätä tämän eroa, että minkälainen on sellainen juonittelija ja minkälainen on gambler, ja että ne on erittäin eri asiat. Mielenkiintoinen distinktio. Se oli, se oli tosi hauska, ja just niin kuin pääjämä käsitteli tosi paljon. Siellä oli sellainen hahmo, joka oli se, sillä oli synnynnäisen uhkapelaajan vaistot, ja pääjämä oli sellainen, että tämä on niin kuin pahinta, mitä mä tiedän, että tämä on niin kuin mun luontainen vihollinen käytännössä tämä henkilö, mutta sitten kun saatiin vedettyä se tavallaan uhkapeleistä pois sinne psykologisen sodan käynnin tasolle, pääjämä oli sellainen, huh, nyt olen taas elementissä, niin nyt voin voittaa tämän. Sieltä otettiin sanoa erikseen, että synnynnäistä uhkapelaat on joko niin kuin rikkaita idiootteja, joilla on liikaa aikaa ja niin kuin rahaa, eikä mitään käsitystä rahan arvosta, tai niin sekaisin, että niiden kanssa ei voi mitenkään järkeillä. Se, se, se oli kauhean hauska tuollainen niin kannanotto, koska kakeguru mun mielestä leikkii paljon samalla tematiikalla, ja se on mun mielestä mun määritelmälle tällaisesta kuolemanpelistä. Se on lähempänä siitä kuitenkin kuin vaikka just feitti, tai sellainen tosi niin kuin tuollaiset borderline-selviytymiskauhut, mutta nimenomaan ei se mulle ole ihan sama asia, ehkä tällaisista syistä. No sitten, kun on käyty nyt läpi, että millaisia ja mitä kuoleman pelisarjat on, niin päästään ehkä siihen kaikista olennaisimpaan kysymykseen, että miksi ne on niin vetäviä? Miksi syntyy tämmöisiä massiivisia hittejä semmoisiinkin piireihin, jotka ei ole koskaan näistä sarjoista kuullut ja miksi ne koukuttaa niin kovaa? No tota, toki aina voi sanoa, että käsikirjoituspohjaiset mangat ja teokset on aina usein semmoisia niin kuin usein suuria yleisöhittejä, mutta jos kuolemanpelisarjoista spesifisti puhuu, niin siinä ehkä niin kuin, kuten olemme huomanneet, niin nämä nyt on ylipäätään tämmöinen Japanissa ja Etelä-Koreassakin suosittu Genre-formaatti ja se siinä niin ehkä kuvastaa sitä Itä-Aasiassa vallalla olevaa sosiaalista realiteettia ja yhteiskunnallisia ongelmia kauhean samastuttavalla tavalla siihen suuntaan. Et se niin Ajatusmaailma on se, että yhden voitto on toisen tappio, että jos sä saat opiskelupaikan yliopistoon, niin joku toinen sitten ei saa. Ja että ainoa tapa päästä eteenpäin on painaa muita alaspäin kyynärpää taktiikalla ja koulussa ainoa tapa olla suosittu on painaa sitä luokan pahnan pohjimmaista alaspäin ja osallistuu kiusaamiseen tai muuten susta itsestäsi tulee se kiusattu. Kaikkea tällaista niin kuin ankeeta sosiaalista realiteettiä. Mutta sitten tietysti ihan vaan se arkinen yhteiskunta, että onko rahaa ja töitä ja omaisuutta, koska kuten kaikki varmaan tietää, niin Japani on aina ollut tosi suurten luokkaerojen yhteiskunta, että on ne, joilla on rahaa ja kartanoita ja sitten on ne, joilla ei ole. Ja vaikka nämä luokkaerot tuossa 1900-luvun talouskasvun myötä toki pienenikin ja keskiluokka nousi ja sillä lailla, salaryman kulttuuri, niin edelleen Japanissa on se, että on ne sikarikkaat ja sitten on ne, jotka tekee koulun ohessa kolmea työtä, koska niiden vanhemmilla ei ole rahaa. Ja sen jälkeen, kun 90-luvulla tuli lama, niin keskiluokka on vaan alkanut köyhtyä hitaasti, mutta varmasti ja Yhä vähemmän on sellaista showakauden ydinperheideaalia, missä keskiluokka elää mukavasti isän palkalla ja vaimolla on sitten varaa olla kotiäiti ja kasvattaa ne lapset siellä. Ja ja tämähän näkyy nyt ihan kaikessa animessa, jos vaan tietää mitä kattoo ja pitää silmänsä auki. Että yhä enemmän on sitä, että on niitä hahmoja, joilla on aina nälkä, koska niillä ei ole rahaa. Ja ne sanoo, että ne ei ole syöneet moneen päivään ja joutuu elämään jollain alennuksessa olevilla leivän reunoilla. Ja yhä enemmän on niitä perheitä, joissa sisarukset joutuu elämään yhdessä huoneessa, jossa on verho välissä näin. Ja yhä enemmän sitä, että äiditkin joutuu käymään töissä, eikä se johdu siitä, että jokaisen ihmisen kuuluu olla taloudellisesti omavarainen, niin kuin vaikka meillä täällä Suomessa, koska Japanissahan aviopuolisoiden rahat ei ole niiden omia rahoja, vaan se johtuu siitä, että perheillä ei ole tarpeeksi rahaa elää vain yhdellä palkalla, vaan tarvitaan kahden ihmisen palkka nykyään. Ja ylipäätään sitä rahan miettimistä ja rahasta stressaamista ja tällaista. Ja mitä enemmän on tätä sosiaalista ja taloudellista kurjuuteen vajoamista, niin sitä enemmän sitten on myös heikossa asemassa olevien hyväksikäyttöä. Että on kaikki Pyramidihuijauksiin ja pornokuvauksiin huijaavista on jotain skouttijäbiä siellä Sibujan kaduilla ja on epämääräisiä pikavippifirmoja, jotka kiskoo kovia korkoja ja ihmisiä huijataan allekirjoittamaan epämääräisiä sopimuksia ja kaikkea tätähän me nähdään animessa ja mangassakin, jos vaan tiedetään, että mitä me nähdään siellä. Ja tuossahan just kun Japanissa tänä keväänä täysi ikäisyyden raja laskettiin 18, niin yksi isoimmista huolista julkisessa keskustelussa oli siellä se, että nythän sitten 18-vuotiaitakin pystytään huijaamaan allekirjoittamaan vaikka minkä näköisiä sopimuksia. Just jotain pikavippejä ja pyramidimarkkinointia ja tilauspalveluita, joissa ostat ravintolisia tai kalliita huijauskosmetikkoja tai, tai sitten just jotain näitä sopimuksia pornoelokuvissa esiintymisistä, koska tähän asti kaikki alle 20-vuotiaat on voineet purkaa kaikki allekirjoittamansa sopimukset vetoamalla siihen, että ne on alaikäisiä. Ja tätähän kuvataan niin kuin about kaikissa alamaailmaan sijoittuvissa sarjoissa, niin kuin Ushijima the Lone Sharkissa tai Shinjuku Swanissa tai Kaiji alkaa sillä, että päähenkilö huijataan lainan takaajaksi, kun se on laittanut nimen paperiin ajattelematta, että mitä siitä voi seurata. Ja Mob on se kohtaus, jossa päähenkilö yritetään huijata ostamaan joku tyhmä vaasi, jota väitetään tosi kalliiksi. Ja sitten Reigen tulee sinne ja pelastaa sen sillä, että se huijaa näitä huijareita. Se syy, minkä takia nämä kalliit maljakot on niin yleinen elementti ei tosiaan ole mikään sattuma. Ouran High School Host Clubissakin oli kallis maljakko, koska tässä kun toi entinen pääministeri Shinzo Abe ammuttiin, mistä varmaan aika moni on kuullut, niin tämä ampujahan oli nimenomaan työtön mies, jonka elämä oli mennyt pilalle sen takia, ja se oli joutunut elämään lapsuutensa köyhyydessä sen takia ja nälässä, että sen äiti oli hurahtanut tämmöiseen kulttiin ja lahjoittanut sille kaikki rahansa. Ja yksi tämän kultin metodeista on se, että pyramidimarkkinoidaan näitä jäseneitä ostamaan näitä kalliita maljakoita, joten moni on menettänyt näihin rahaa. Ja Täältä tämä tulee animeen ja mangaankin sitten tämä kaikki sosiaalinen esiarvo, eriarvoisuus ja köyhyys ja semmoinen. Ja tosiaan kun pitää silmänsä auki animeen ja mangaa kattoessa, niin kyllä sen näkee, että miten se on kaikkialla japanilaisessa viihteessä läsnä. Ja kuolemanpelisarjoissa sitten ehkä kaikkein selvimmin se, että huolehditaan niistä veloista ja fantasioidaan siitä, että oh, jospa vain saisin sen yhden tilaisuuden kääntää elämäni ympäri ja kaikki nämä Squid Gameja, kun katsoi esimerkiksi, niin siellähän oli isot listat kaikista, että niin kuin, miten paljon nämä kaikki hahmot oli veloissa ja Kaijissa kaikki hahmot on jotain, jotain luusereita, jotka on pelanneet kaikki rahansa laukkaradalla tai tämmöistä näin. Ja tämähän on just se, miksi kun katsottiin tosiaan Squid Gamen ja Alice in Borderlandin live action sovituksen ekat jaksot tuossa Petterin kanssa, niin se Squid Game vaikutti välittömästi paljon vaikuttavammalta sarjalta. Ihan sen takia, että siinä tämä sosiaalinen eriarvoisuus oli niin paljon isommassa roolissa ja siinä alisin Borderlandissa. rikas poika vaan ajautuu taikamaailmaan. Mm, ja sitten sillä, että se on tosi looginen ajattelija ja tykkää videopeleistä, niin se pärjää siellä videopeli toimivissa peleissä. Mm, niin. Tämä on ihan hauska, tämä, että mä sitten luin sitä mangaa. Ja tuota... Siellä sitten taas meni niin päin, että ei ollut mitään maininta, että se olis olisi ollut erityisen rikas. Ehkä enemmän just sellaista suolta, että mitä ihmettä tämä tulee tekemään sen elämässä. Ja vaikutti, että sillä ei ole kauheasti tulevaisuuden näkymiä. Ja myös sen kaverit oli just, ne oli selkeästi enemmän siellä päässä. Eikä ollut myöskään maininta, että videopelien pelaaminen on olennainen taito. Ainakaan alussa. Mä en päässyt kovin pitkälle, koska aika rajoitteet iski. Mutta se on siitä jännä, että tässä on muutettu nimenomaan tohon suuntaan. Joo, no mangaista kun tehdään live action versioita, niin kuten tunnettua, niin niitä yleensä muutetaan aika paljon rankemmalla kädellä kuin anime versioita. Esimerkiksi sen takia, että saataisiin vähän vanhempia hahmoja, että saataisiin vähän, vähän kuuluisampia näyttelijöitä tai mitä ikinä syitä nyt onkaan. Tai muuten vaan niin kuin oijotaan, että saadaan just ne halutut juonielementit mukaan tai, tai vähän väännetään tosiaan sitä niin kuin kohdeyleisöä vanhemmaksi tai mitä nyt ikinä tehdäänkään. Mutta Joo, kyllä. Se niin kuin, taloudellinen näköalattomuus ja, ja yhteiskunnan toivottomuus ja se, että et tiedä mitä tehdä elämälläsi ja kaikkea tällaista, niin se on vaan jännä, miten paljon sitä tosiaan näkee. Joo, ehkä vähän samaa sellaista. Se täyttää samanlaista tarinallista tyhjiötä kuin, hei, mitä jos pääsisin isekaihin, jossa videopelien pelaamisella on niin merkitystä tai... Nykyään on vähän enemmän niitä kanssa, että hei mitä jos olisin taas nuori nykypäivän tietämyksellä ja voisin tehdä asiat uudestaan. Mm, kauhean moni isekaihan lähtee siitä, että päähenkilö on joku, joka on konttoriorja ja sitten se tappaa itsensä työlle ja maailma on kamalaa. Ja sitten saa aloittaa alusta isekai-maailmassa, jossa kaikki on niin mukavan yksinkertaista, että jos sä vaan lyöt miekalla limaa, niin sä saat siitä kymmenen expaa ja että niin sun työllä on oikeasti jotain konkreettisia seurauksia. Eikö me puhuttu tästä tuolla Daitsin kanssa Ranove-jaksossakin? Joo, jaksossa 51. Joo, ja no se varmasti tulee just siitä niin kun samanlaisesta. No se näkyy alattomuus varmaan ja semmoinen tietty, semmoinen ajatusmaailma, että maailma on minulle umpikuja, joka leviää ihmisten mielissä tällä hetkellä jotenkin tosi Kovaa. Joo, ja ehkä just nimenomaan se, että se tarve on samanlainen, mutta tavat manifestoitua on erilaiset. Että tässä tapauksessa se metodi on paljon ankeampi, että mennään sinne alamaailmaan, jossa on vahvemmat voimat vaan leikittelee sulla. Siinä missä niin isekaissa pääsee itse olemaan se vahvin kukkulan kuningas. Mutta sitten toisaalta niin kuin tässäkin on se elementti, nimenomaan, nimenomaan se pelielementti, että on säännöt, asioissa on sellainen niin järkeä, eikä kaikki on vaan sellaista piittaamatonta kaaosta on oikeita asioita, mitä voisi tehdä saadaksesi siellä niinku asioita aikaan. Ja kauhean usein sä pystyt sitten tosiaan huijaamaan sitä järjestelmää jollain tavalla tai ainakin elättelemään toivoa sen järjestelmän huijaamisesta. Tai... Joo, tai sitten niinku tekemään vaikka yhteistyötä tavoilla, joita järjestelmä ei ole odottanut, jolloin se pystytään myös kaatamaan tai... Se on vähän sitten yksittäisestä sarjasta kiinni, että minkälainen se maailmankatsomus on ja mikä se tapa, millä niinku se selätetään, mutta nimenomaan se, että näissä on kaikissa kuitenkin se tilaisuus ottaa se kohtalo omiin käsiin. Joo, ja se on mun mielestä ihan mielenkiintoista, että jos miettii tätä, että Isekai ja Kuoleman pelisarjat onkin vähän yllättäen ehkä semmoisia tietyn näköisiä sisargenrejä, että ne on tullut just vastaamaan tietyn näköiseen odotukseen, semmoiseen tarpeeseen, mitä ihmisillä on fiktiolta, niin ne menee kuitenkin ilmaiseen sitä ehkä vähän eri tavalla tai hyvinkin eri tavalla sillä tavalla, että kun isekai on sitä voimafantasiaa, että jos minusta tulisikin vahva ja hieno ja paras ja vaikka tässä maailmassa en ole pärjännyt niin hyvin, niin jossain jännässä fantasiamaailmassa olisinkin suuri sankari. Siinä, missä sitten kuolemanpelisarjat ottaa semmoisen vähän inhorealistisemman näkökulman, että ei kun olet juuri niin mitätön kuin tunnet olevasi ja tässä voi ehkä vähän pyristellä sitä systeemiä vastaan ja ehkä vähän päihittääkin sitä, mutta että se tuo jotenkin enemmän pinnalle tai että ne isekain voimafantasiat, se vähän niin kuin piilottaa sen konseptin, että miltä, miltä, ne, jotka kaipaa tämän tyyppisiä tarinoita, haluaa elämässään ehkä paeta. Siinä missä kuolemanpelit on sellainen niin kuin nyrkillä silmään, että yhteiskunta on mätä ja kaikki on perseestä ja ihminen voi huonosti, koska on tätä sosiaalista eriarvoisuutta ja näin edespäin. Niin, että kuulemanpelit on tavallaan sellainen niin kuin yksinkertaistettu mikrokosmos tästä meidän epäreilusta yhteiskunnasta, jossa on vahvimman oikeus. Niin, joka oikein nostaa sen estradille ja korostaa sitä. Niin, että oletko miettinyt tältä kannalta tätä meidän yhteiskuntaa. Ja myöskin semmoinen ehkä, että sinä et ole ainoa, jolla on ongelmia, vaan tämä on iso juttu ja iso ongelma ja muillakin on näitä samoja ongelmia. Joo. Ja tämä ei ole edes yksinomaan moderni ilmiö, että periaatteessa juuriltaan tämä ei ole kovin erilaisku silloin, kun antiikin Rooman aikoihin heitettiin gladiaattorit, jotka oli ei todellakaan yhteiskunnan niin siellä oli ymmärtääkseni orjia suurin osa, mutta se oli niille tilaisuus tapella siellä, kun parempi osainen yleisö kattelee ja nauraa, ja tilaisuus saada itselleen sitten se sellainen vapaus, että tavallaan tämä vähän niin kuin idea tämän takana on itse asiassa ikivanha, mutta ehkä se nykyaikana, mitä mä sanoisin, siinä mielessä ehkä se on saanut taas korostunut enemmän, koska vaikka eriarvoisuutta on, niin ehkä nykypäivän ympäristössä vähän osa on kuitenkin vähän paremmin ääni, edes jonkunlainen ääni. Että ei ainakaan olla konkreettisesti orjia, mutta toi oli mun mielestä tosi hyvä pointti, toi gladiaattori homma, al alkuperäinen tosi TV-konsepti. Leipää ja siirkushuveja. Mm. Ja sieltähän ne tulee, näköpelissähän on paljon just sellaista niin kuin Roma-henkistä sanastoa ja termistöä esimerkiksi sillä lailla, että hyvä yhteys kyllä tuoda esiin. Niin, valtion nimi on Panem, eli leipä. Elämme leipävaltiossa ja sitten siellä järjestetään sirkushuveja, jotta kansa pysyy kurissa. Toisaalta sitten, kun on kyse japanilaisesta genrekäsittelystä, niin kauhean useinhan siinä sitten on se ystävyys- ja yhteistyötematiikka tosi vahvasti mukana. sillä, että Tämä järjestelmä haluaisi, että te tönitte toisenne alas näiltä teräspalkeilta tai heitätte kaverinne susille tai mitä tahansa ja sitten rikkaat vanhat miehet taputtavat käsiään ja juovat siellä viskiä ja nauravat, että ha, ha kylläpäs me olemme maailman kuninkaita ja katsokaa kuinka nuo köyhät tuolla tappavat toisiaan kuin, kuin rotat, mutta... Tai kauhean useinhan näissä tosiaan on sitten se, että siellä on se joku päähenkilö, joka sanoo, että meidän pitäisi tehdä yhteistyötä ja jos kukaan meistä ei tekisi mitään, niin sitten me kaikki voittaisimme, mutta koska siellä on joku aina joku niin kuin yhteismaan ongelmatyylinen yksi ahnetyyppi, joka osallistuu peliin, niistä kaikkien muidenkin on pakko osallistua, mutta sitten jotenkin, no sarjasta riippuen, se yhteistyö toisinaan sitten voittaa riippuen tosiaan sarjasta. Joo, useimmiten se saa kyllä hyviä lopputuloksia aikaan, niin kuin nimenomaan parempia, mitä ne saisi yksinään. Tämä nyt ei ole ihan klassisin vangin dilemma, koska siinä se lopputulos riippuu siitä, että vangin dilemma on tosiaan siis niille, jotka ei tiedä, niin käytännössä se mittaa sellaista yhteistyötä, että jos on kaksi vankia A ja B, ja poliisi ottaa ne kiinni epäiltynä rikoksesta ja sanoo kummallekin, että me annetaan sulle tarjous, että jos sä vasikoit ton sun kaveri, me päästetään sut vapaaksi. Ja jos et vasikoi, niin te joudutte molemmat vankilaan vähäksi aikaa. Ja sitten tuota kummallekin annetaan tämä sama tarjous ja pointti on, että jos ne kumpikaan ei vasikoi kaveriaan, ne kärsii vähän. Jos ne kumpikin vasikoi, muistaakseni ne kärsii todella paljon. Mutta jos toinen vasikoi ja toinen ei, niin vasikka pääsee niin kun veräästä, ja toinen kärsii kaikkein eniten niin tavallaan se optimaalisin lopputulos molemmille olisi tehdä yhteistyötä, mutta sitten nimenomaan siinä tulee se, että pettääkö toi nyt mut vai ei, niin tämä vangin tota dilemmatematiikka on, sen kanssa leikitään hyvin paljon näissä teoksissa. Joo, ja tosiaan myös tällä yhteismaan tragedialla, jonka tuossa äsken mainitsin, joka on siis tosiaan se, että meillä on tällainen yhteismaa, jolla kaikki saa laiduntaa omaa karjaansa, mutta Kaikkien intresseissä, omissa intresseissä on laiduntaa omaa karjaansa siellä mahdollisimman paljon, koska se on ilmasta. Ja kun kaikki tekee, niin, niin loppujen lopuksi yhteismaa tallautuu ja menee pilalle ja siellä ei kasva enää mitään, jolloin sitten kaikki häviää. Ja jos kaikki käyttäisi yhteismaata kohtuullisesti, niin sitten kaikilla olisi maksimaalinen hyöty, mutta koska jokaisella on omat insentiivit, käyttää sitä mahdollisimman paljon ja mahdollisimman vähän sitä omaa laidunmaataan, niin lopputulos on yhteismaan tragedia. Ja tässä on vähän ehkä se, että samantyylinen juttu, että niin kun yksilöllä on oma insentiivi ajaa omaa etuaan, ja jos kaikki tekisi yhteistyötä, niin kaikilla olisi paras, mutta koska siellä on kuitenkin joku, joka on ahneempi kuin muut ja ei osallistu tähän yhteistyöhön, niin sitten siitä seuraa, ikävyyksiä kaikille, ja se on suuri tragedia. Joo, ja nimenomaan toi monesti se setup on vähän sellainen, että sieltä tulee jotain näkymättömiä kuluja, jos joku niin pööböilee omiaan ja haluaa huijata kaikkia, tai tavallaan se, että mitä enemmän ne juodittelee, että se enemmän talo voittaa, että se sellainen yhteisvelka kasvaa, eli tavallaan monesti ne on niin sielua syöviä nämä pelit, että niiden tarkoitus on nimenomaan, että kaikki osanottajat vähän niin kuin, tai se kokonainen niiden kesken jaettu velkasumma vaan pahenee niin kuin pelien välillä, ja sitten sen välttäminen olisi olennaista. Ja nämä on siitä hauskoja pelejä kyllä, että täällä voi tulla ihan niin kuin sellaisia, että joku voi olla sun verivihollisessa, mutta jos sen kanssa on pakko liittoutua olosuhteiden pakosta, niin niitä tapahtuu yllättävän paljon. Ja tota, ne voi olla ihan oikeasti aivan karseit tyyppejä, joiden kanssa on pakko liittoa, mutta jos vaihtoehtoja ei ole, niin sillä mennään. Niin ja sit saa ihan hauskoja semmosia vähän niin kuin sekoitettua sitä pakkaa uudenlaisia hahmoasetelmia ja sillä lailla, että edellisen pelin vihamies onkin tämän pelin pelikumppani. Ja Joo. Mitäs tästä nyt selvitään? Ja sitten ne saattaa yhä siellä oma joukkojen sisällä juonitella sua vastaan, kun joskus näissä on vielä niin kuin useampi taso, että on joukkue, jos on joukkue, on joukkueen tavoite, mutta sitten on samaan aikaan oma tavoite. Toi, en tiedä mihin asti ehditte Liar Gamesa, mutta siellä on yksi peli, jossa tämä niin kuin... Joo, siellä oli niin. se salakuljetuspeli. Juuri se, juuri sitä tarkoitin jo. Nimenomaan ihan vaan tällaisen mielipelien ja juonitteluun. Tässä on niin paljon loputtomia potentiaalia. Niin se on totta, tuommoisia niin ajatuksia pystyy pyörittelemään niin paljon, jotka ehkä sitten jättää lukijallekin jotain semmoisia ajatuksia ihmisyydestä ja yhteiskunnasta. Niin, ja se ei aina tietenkään johda kuoleman että jos niinku haluaa pyöritellä tätä yhteiskunnallista eriarvoisuutta ja sitä, että jotkut voittaa ja jotkut häviää, niin siitähän saattaa saada vaikka Assassination Classroomin aikaan, jossa hyvinkin vahvana tematiikkana, eikös vain olekin Maaret, on se, että meillä on tämä luokka ja kaikki katsoo niitä alaspäin. Joo, joka on just, että koulu on järjestänyt sillä että täällä on tämä luokka, jota syrjitään ja kohdellaan huonosti, siellä sinne menee kaikki ne huonoimmin suorittavat, jotta tämä muu eliittikoulu olisi inspiroituneempi pyrkimään ylöspäin ja suorittamaan paremmin, etteivät he vaan joudu sille huonolle luokalle. Me tarvitaan syntipukki tässä yhteiskunnassa, koska kaikella on olemassa oma sosiaalinen järjestys, kyllä. Joo, tämä tavallaan, siellä se on varmaan niin jalostettu, mutta sama idea on ihan niinkin pöntössä sarjassa kuin Bakato, Testo, Sokanju, Idiots and Beast, Beasts, niin sielläkin on eriarvoiset luokat, joissa voi mennä ylöspäin tai alaspäin. Niin se, se vähän kans kuuluu ehkä tänne kuolemanpeliin niin kastiin ajatuksensa puolesta se tota Classroom of the Elite. Mm, Siinä on aika paljon sellaista peliasetelmaa ja myös tätä niin kuin sosiaalista kiipimistä ja juonittelua. Ja varmaan vissiin käsittääkseni myös tätä yhteismaan ongelmaa, että jos joku laiskottelee, niin siitä on pahaa kaikille ja kaikkea tällaista. Mä en koskaan sitä kattonut paitsi ensimmäisen jakson, mutta varsin korkealla se täällä tämänkin kauden suosiolistauksissa näyttää erinäisillä sivustoilla olevan. Mutta joo, siinäkin ihan selkeästi on tämä koulumaailmaan sidottu tai sanotaanko akateemiseen maailmaan sidottu yhteiskunnallinen eriarvoisuus, että niin kuin meillä on voittajat ja häviäjät ja yhden saama paikka on toiselta pois ja kaikkea tällaista. Kaikennäköistä jännää fantasia-adjacenttia, konseptia tästä saa kyllä irti. Ja toihan on ehkä semmoinen, mikä tuottaa samalla, sieltä sielt tulee näitä yhteiskunnallisia ideoita, mutta samalla se tuottaa sitä ikään kuin tunnetason koukuttavuutta, että kun näissä, näis sarjoissa, missä voi tulla niitä pieniä voittoja pieniä tappioita tosi tiheälläkin tahdilla, niin mennään tosi sillä ääripäästä ääripäähän, Et Eka on tosi helppo myötä elää sitä, että oh, nyt se hahmo on ihan ahdistunut ja saava saava, kun Kaiji on siellä ihan häviön partaalla, onko tästä enää mitään reittiä takaisin ylös. Ja sitten kun se pystyykin kääntämään asetelman niin, että se onkin taas voitolla, niin sitten on helppo jakaa se valtava voiton riemu ja huojennus. Että siitä tulee semmoinen tietty, mikä liittyy vähän tähän moraalisen harmauden lähtökohtaan, sitten taas, että kun hengenlähtö tai käytännössä kaikkien sun assettien menettäminen ja vapauden menettys ja kaikki tämmöiset on siellä ihan niin ajatus siitä, että ihan kunnollinenkin tyyppi voi muuttua tappajaksi tai kyynärpää joka ihan surutta syöksee sitten muut tappioon. Ja sitten toisaalta se ikään kuin vasta puoli sieltä, että sitten se yhteistyö ja luottamus ystäviin onkin lopulta usein se paras avain voittoon. Ja sitten tulee taas se karmea murska, kun sun kumppanit pettääkin luottamuksen ja sitten ollaan taas siellä ahdistuksen alhossa mutta se pyörittää tätä ikään kuin toiveikkuuden ja epätoivon pyöröovea, tämmöinen konsepti tosi näppärästi, Et sitten tulee näitä tilanteita, että ollaan voitolla ja ollaan tappiolla niin usein ja ne voi johtua niin monesta eri syystä siitä, että vastustaja puijaa tai saasut ansaan tai sitten siitä, että kaveri saakin ansaan tai tai sitten siitä, että tuleekin apu yllättävältä taholta, kun olisi vähintään sitä voinut odottaa, ja siitä tuleekin sitten uusi nousu tai tällainen. Sitten on niin miljoona tapaa tavallaan luoda sitä epätoivon ja toivon sykermää ylemmäs ja alemmas koko ajan. Kai se aika hyvin ihan sillä, että siellä oli se kuolaava vanha ukko hihittämässä joka kerta, kun meni huonosti, niin se oli niin kamala, että halusin sen pois ja jo siitä syystä. <shrimmmen> <shrimmmen> Joo, ja Nobuyuki Fukumoto mangakana ylipäätään on hyvin sellainen jännittävän introspektinen, että että siellä on aina ne hahmojen tunteet kauhean isosti framilla ja lyhyissäkin sarjoissa sä ehdit tutustua näihin päähenkilöihin ja nähdä niiden maailmaan ja siellä on semmoista niin kuin hyvin selkeää tunnekuvausta tosiaan. Ja kuten tuolla alussa sanoin, niin en yhtään ihmettele, että nimenomaan Fukumoto on se kaikkein suosituin mangaka ehkä nimenomaan täällä uhkapeli kautta peli homman ympärillä. No tietysti on sitten niitä nuoremmille suunnattuja sarjoja myös, mitkä on totta kai suositumpia kuin tällaiset sarjat, koska nuoremmille suunnatut sarjat on aina suositumpia kuin vanhemmille lukijoille suunnatut sarjat, mutta kuitenkin. Ja sitten tietysti yksi iso pointti on se, että näissä on just tähän, mitä puhuttiin, niin liittyen hirveän isot panokset. Että se auttaa pitämään koukussa ja mielenkiinnon yllä ja sitä, että hikoiluttaa itseäkin siinä päähenkilön kanssa, koska se on vaan niin automaattisen iso juttu, että tässä on pelissä niin paljon näillä hahmoilla. Niin, että häviöt tarkoittaa käytännössä sitä, että menetät koko elämäsi tulevaisuuden prospektit. Ja toisaalta sitten samaan aikaan musta tuntuu, että Pidän tässä mielessä enemmän näistä velkahelvetti-peleistä kuin kirjaimellisista kuoleman peleistä, koska kuoleman kanssa on yleensä se kuitenkin, että jos se tulee, niin sitten meillä ei ole enää päähahmoa ja kaikki on ohi, mutta tällaisissa tapauksissa, että sulta viedään kaikki niin kuin tulevaisuuden ja muut niin on kuitenkin yhä hengissä, jolloin ja saattaa tulla jotain jatkopelejä, joista ei osattu arvata, että sellaisia on tulossa, niin näissä on kuitenkin se olemassa oleva mahdollisuus, että päähenkilöt häviää tai juttu jollain tavalla, että on enemmän syytä sitten oikeasti jännittää sitä lopputulosta siinä mielessä, että tietää, että tarinan narratiivi ei mene niin täysin sekasin, jos se häviääkin jossain. Se on ihan totta. Sitten toisaalta, toisella puolella ehkä on se, että, että semmoiset Loppumiskuoleman pelit on aika semmoinen hedelmällinen alusta semmoisille tarinoille, jotka voidaan kirjoittaa sillä tavalla, että kukaan ei ole turvassa ja kellään ei ole sitä juonihaarniskaa, vaan se sun suosikkihahmokin saattaa sieltä kuolla ja ihan todennäköisesti kuoleekin. Et kyllähän tämä niinku jossain Dangan rompassa ja Magical Girl Racing Projectissa ja tämmöisissä hyvinkin semmoisia hahmoja, joita itse haluaisi kannustaa, niin ne saattaa olla niitä, jotka kuolee. Ja sitten siellä kuolee myös niitä karsimuksia, jotka haluskeet että kuolee. Paitsi, että sitten niillekin näytetään joku semmoinen traaginen backstory, joka näyttää, että ei ne ollutkaan niin karsimuksia kuin miten ne vaikutti. Ja sitten tulee niidenkin puolesta vähän paha mieli. Tai siitä ei tule. Me voidaan tuomita yhä maaretsu. Se on totta. Mutta et se, on mun mielestä aika kutkuttava semmoinen ajatus, että me voidaan rakentaa tarina, jossa kuka tahansa voi kuolla, paitsi ehkä päähenkilö, jos siellä on semmoinen selkeä keskushahmo, niin ehkä pärjää. Mutta esimerkiksi Junitaisen oli semmoinen sarja, missä hyvinkin ainoa, mistä ties, että kuka voittaa, on, on se, että missä järjestyksessä kiinalainen horoskooppi menee, mutta muuten tavallaan sillä oli hyvinkin semmoinen neutraali suhtautuminen niihin hahmoihin, että sitten vaan niin käydään niiden hahmojen tarinat läpi yksi kerrallaan, kun ne kuolee. Niin, jokainen saa käytännössä oman episodin, mikä on niin paljon tasavertaisempaa kohtelua, mitä monissa sarjoissa hahmot saa. Ja mulle tuli itselle mieleen myös yksi sarja, joka ei ole tullut yhtään mieleen kuoleman pelejä mutta nyt kun mä mietin sen asetelmaa, niin se oikeastaan on aika kirjaimella sellainen, eli Bokurano, niin tuosta tota, kun sanoit äsken, että justiinsa ei välttämättä ole selkeitä päähenkilöä, eikä tiedä kuka siellä selviää, niin Bokuranohan kuitenkin vähän alkaa sillä tavalla, että siellä on se tyyppi, joka vähän niin kuin ottaa ohjat ja on se sellainen paikallinen shonen protagonisti, joka puhuu siitä, että miten yhdessä yhteistyövoimalla me voitetaan tämä juttu, ja se on niin kuin sellainen keskiössä, se on ensimmäinen, joka tapetaan sieltä, että siellä ei todellakaan kukaan ei ollut turvassa. Mm. Niin, että niissä voi vähän niin kuin pelata sillä, että se Highlight-hahmo saattaakin tulla jostain vähän yllättävältä taholta ja sitten siellä on päähenkilö, joka saattaa olla tosi päähenkilömäinen, mutta sitten se ei olekaan oikeastaan semmoinen, josta se tarina kertoo. Tai sitten se saattaa olla se, että se keskushahmo on siellä koko ajan, mutta että ne yksittäiset tarinat kuitenkin usein keskittyy niihin muihin hahmoihin tai sillä lailla. Että on ehkä sillä lailla kanssa hyvä tapa rakentaa tuollaisia niin kun pienten tragedioiden sarjoja. Nimenomaan ehkä sitten tämmöiset kuolemanpelit, jotka päättyy usein siihen, että se hahmo, josta on kerrottu, kuolee. Niin, esimerkiksi tuossa Magical Girl Racing projektissahan oli kauhean isossa roolissa se, että miten sulle tuli paha mieli aina, kun sulle näytettiin, että minkä näköiset olosuhteet sulla oli tällä ja tällä taikatytöllä ja sitten se kuolee. Niin, nyh, top speed, paras tyty. Hei, niin olikin. Eikös? Erittäin totta. Sitten toki ihan se, mikä näissä varmasti vetää tosi paljon, on se järkyttävyys. Ja etenkin näissä isoissa kolmessa, mitkä mainitsin siellä ihan alussa, Battle Royale, Nälköpeli ja Squid Game, niissä kaikissa korostuu ihan erityisesti se elementti, että ne asetelmat on niin järkyttäviä, että ne laitetaan jotain lapsia tai muuten heikko-osasia tappamaan toisiaan jonkun toisen viihdykkeeksi. Hyvin kauheata, miten inhottava konsepti, mutta voi joku, en vaan voi katsoa pois, kun tässähän aukeaa nämä ihmiskunnan pimeimmät puolet edessäni kuin junaturma. Että siinä tulee se, se, se järkyttävyys niin kuin pelaa siihen sen sarjan pussiin niin tosi isosti. En, en voi katsoa pois, koska kylläpäs oli munaa tällä sarjalla yhtäkkiä tehdä näin. Squid hän se on se kohta, kun pelataan sitä ensimmäistä peliä ekassa jaksossa, missä on tämä liikennevalojuttu, että kun konetyttö katsoo poispäin, niin saa mennä eteenpäin ja kun se kääntyy katsomaan pelaajia, niin sitten pitää pysyä paikallaan tai muuten sinut eliminoidaan, niin siinä kun heti ensimmäisellä kerralla, kun se katsoo niihin osallistujiin, jotka on lähtenyt etenemään ja ampuu siellä niin kuin suuren osan niistä heti kättelystä, koska kukaan ei ollut tajunnut, että ne kuolee oikeasti. Ja sit kaikki panikoi ja rupeaa juoksemaan. Ja niin sitten siihen tulee vain valtava määrä ruumiita heti alkumetreillä. Ja tavallaan niin kuin laitetaan ne panokset pöytään, ja sitten tulee semmoinen fiilis, että huh, miten voi olla näin kauhea konsepti? Toi ei tietenkään sitten päde ehkä niin paljon tämmöisiin juonittelu- hommiin, kaijeihin ja vastaaviin, että niissä on sitten taas vähemmän korostuu se järkyttävyys ja enemmän korostuu sitten se ehkä yhteiskunnallinen velka helvettiin joutumisen uhka ja semmoinen niin jotenkin painostavampi fiilis. On se ehkä musta tavallaan se tota, se, mikä tuli mieleen tuossa, kun puhuit Magical Girl Racing Projectista, että nimenomaan sellainen pienten tragedioiden summa siinä, että esitellään kaikkia näitä hahmoja ja niiden kohtaloita ja sitä, mitä ne haluaa, ja sitten nämä järjestäjät vaan näytetään tempasemassa ja kaikki pois ja tallamassa niin saappaansa alle maahan, mm. niin se on myös sellainen voimakas insentiivi, niin kuin, että mä haluan nämä tyypit vastuuseen niiden teoista. Et mun mielestä myös siellä juonittelupeleissä on, koska ne oikein niinku saalistaa tyyppejä, joilla on kaikkein heikommat olosuhteet elämässä. Se on totta, joo. Et se, se on totta, ja toi koko sosiaalisen epäoikeuden konsepti on semmoinen, joka tuo siihen semmoisen koko ajan läsnä olevan järkytyksen, että miten meidän maailmassa voisi olla tämmöisiä juttuja, mutta nyt kun itse asiassa mietin, niin noihin ei ole välttämättä ihan niin kaukana todellisuudesta kuin mikä tuntuisi hyvältä. Ja, ja siitä tulee sitten kuitenkin aina semmoinen järkyttävyyden elementti, vaikkakaan se ei sitten olisi välttämättä semmoinen salamakirkkaalta taivaalta tyyppinen, vaan semmoinen, joka laskeutuu vähän hitaammin, että ei hitsi, mitä täällä nyt on meneillään. Joo, kun kuitenkin niinku näiden katsojakunnasta ylivoimainen enemmistö ei ole todellakaan niin rikkaita, että ne samastuisi enemmän niihin järjestäjiin kuin niihin tyyppeihin, jotka on siellä uhreina. Niin monet meistäkin tietää, että mitä on, kun on taloudellisesti kova paikka, ja pitää murehtia toimeentulosta. siellä on paljon helposti samaistuttavia elementtejä osumaan tarpeeksi lähelle kotia. Ja toivottavasti myös semmoisia, mitä paremmassa osassa oli, ja että vähän huomaa, että minkä kautta voi ehkä sitten hahmottaa yhteiskuntaa vähän eri tavalla, jos ei itse esimerkiksi niin kuin varmasti jossain Japanissa, Etelä-Koreassa on paljon semmoisia tosi hyväosaisia ihmisiä, jotka ei vaan tule ajatelleeksi yhteiskunnan eri koska niiden ei tarvi ajatella sitä. Ja sitten tämän tyyppiset konseptit saattaa ehkä vähän niin kuin kuitenkin luikerella aivoihin, että hei, onko tässä maailmassa nyt jotain, mitä en ole ihan hahmottanut on kaunis ajatus, mutta jotenkin mä epäilen syvästi sitä, että onko nämä sellaisia ihmisiä, jotka katsoo kuolemanpeli, sarjoja ja Se on ihan totta. Ainakaan ne ei ole ihan kohderyhmään, koska ei kenenkään ole tarkoitus samaistua niihin järjestäjiin. joilla on anonyymit maskit tai mustat aurinkolasit tai, tai mitä nyt ikinä onkaan tavallaan mun mielestä ehkä semmoinen, mitä tuossa alussa sanoin, että mulle kuoleman pelisarjat ei ole semmoinen henkilökohtaisesti semmoinen erityisen kiinnostava genre, ja että sieltä harvoin nousee mitään suosikkeja, niin se liittyy ehkä siihen sitten, että musta tuntuu, että se, vaikka niissä on tavallaan semmoinen hyvinkin psykologinen hahmofokus, ja just mietitään tämmöisiä niin psykologisia ongelmia, niin Ehkä ha aika harvoin kuitenkin sillä tavalla, että yksittäiset hahmot olisi mielenkiintoisia hahmoja seurata ja välittää sillai itsestään ikään kuin ilman sitä pelikehystäkin, että ne olisi tosi vetäviä. Jotain kaikkea aina välillä on, mutta et jotenkin usein se tuntuu siltä, että yleensä ne hahmot enemmän edustaa yhteiskunnan niitä niin kuin pimeitä tai valoisia puolia, mutta se hahmo itsessään on ehkä aika ohut ja vaihdettavissa oleva osanen. Että musta tuntuu, että aika usein nämä kuolemanpelit kuitenkin menee siihen, että siellä on aika vähän semmoisia hahmoja, jotka itsessään on vetäviä ja moniulotteisia ja mielenkiintoisia. Että sitten ehkä niissä semmoisissa junitaisen tyyppisissä sitten, missä kerrotaan aina jokaisen hahmon tarina ennen kuin ne kuolee, niin niissä on sitten sellaista niin kun henkilökohtaisempaakin fokusta, mutta se on tietysti sit tosi hankala konsepti siinä, että se on helppo ehkä tehdä siitä semmoinen pieni tragedia, joka iskee pikkasen sydämeen, mutta vaikea ehkä sillä siinä mielessä, että koska se on pieni ja lyhyt tarina, niin siinä on vähän aikaa tutustua siihen hahmoon ja se on vaikea saada kiintymystä syntymään siihen hahmoon niin pienessä ajassa, niin, niin se on tavallaan se heikkous, että niin tarvitsee olla hyvin tiiviisti ja tehokkaasti kirjoitettuja, jos ne aikoo olla semmoisia, että sen tarinan muistaa tulevaisuudessakin. Mä muistan Top Speedin tarinan, mutta esimerkiksi Juni Tysonissa en mä muista enää kenenkään niiden, että mikä niiden yksittäinen tarina oli ja mikä se hahmojen vetävä juttu oli. Joo, kyllä sellaiset tosi vetävät hahmotarinat on vähän hankala saada täällä aikaan, että jos hahmot ei kuole, niin sitten todennäköisesti ne, ensinnäkin niiden pitää olla sen verran tavallaan yksinkertaisia, että päähenkilö pystyy voittamaan ne älyjen mittelössä, ja se vaihtuvuus on just aika suurta, että yhdet vastustajat on voitettu, niin seuraavat tulee. Että niin kuin monesti on aika vähän aikaa keskittyä kehenkään. Että musta tuntuu, että useimmiten nämä ratsasta aika paljon päähenkilöiden vetovoimalla justiinsa. Mm. Et siinä on semmoinen tietty ehkä kompastuskivi sitten, että se on hyvin tietyn näköistä se hahmotyöskentely ja sieltä on, on sen takia, vähän niin kuin se, jos se konsepti itsessään ei kiehdo niin paljon, niin ne hahmot ei välttämättä onnistu sitten saamaan sitä huomiota. Jo, joitain poikkeuksia on toki, Danganronpa on hyvä esimerkki. Ja sitten yksi sellainen hauska tapaus on toi, sen englantin nimi on muistaakseni The Genome Within, jossa on joukko pelistriimaajia, jotka paha niin kuin lastenohjelman maskottiin päinen tyyppi on kaapannut ja pakottaa tekemään kaikenlaisia kuolemanpelejä. Mutta se on hauska sarja siitä, että se sävy on sellainen aika komedinen ja kukaan niistä ei kuole. Kyllä ne periaatteessa on koko ajan vaarassa, mutta se vähän niin kuin sarjan sävy tekee koko ajan selväksi, että kyllä tästä tulee selviämään, mikä tavallaan vähän niin kuin sahaa maata sen pointin jalkojen alta, mutta samaan aikaan se tekee sen, että ne hahmot on niin kuin hauskempia ja muistettavampia, koska niihin on ihan vaan aikaa syventyä, koska ne ei ole kuolemassa pois. Hmm, tosta tulikin mieleen sitten, että siitä aspektista me ei ollakaan tässä vielä... Puhuttu, että toisinaan nämä pystyy sitten kommentoimaan tosiaan myös tätä niin kuin internet- ja someaikakauden maailmaa, jossa jahdataan seuraajia ja suosioita ja katselumääriä ja tämmöisiä. Real Account nyt varmaan nimekkäimpänä sarjana, jossa pointtina on siis, oliko se nyt sillä että joukko tämän yhden sosiaalisen median käyttäjiä päätyy mystisesti sinne sosiaalisen median sisään ja sitten siellä pitää... Jahdata seuraajia ja jos seuraajia määllä putoaa nollaan, niin sitten kuolet. Tämä menee tosiaan sitten enemmän sinne taika-hommaan, koska miksi ihmeessä näin kävisi. Mutta sitten siellä ihmiset tekee kaiken näköisiä asioita saadakseen seuraajia ja sitten siellä tehdään kaiken näköistä kuolemanpelitempurataa ja mitä nyt ikinä tehdäänkään. Mutta niin, tämä puoli tässä tosiaan, että sosiaalisen median huomioekonomia ja tällaista myöskin saattaa olla kuolemanpeleissä sitten kommentoimisen aiheena. Joo, ja sitten se yhdistyy monesti just tähän ihmisen sellainen tirkistelyhaluun just niihin niinku kasvottomiin seuraajiin internetissä ja siihen, että miten helppoa siinä yhteydessä on dehumanisoida toisten kärsimystä. Mm, niin, että kun siellä on tyyppejä, jotka niinku hakkaa toisiaan tai tyyppejä, jotka ottaa paidan pois ja näyttää tissit, niin, ja tällä sitten yritetään kerätä seuraajia, niin se on sitten vain viihdettä joka ei ikään kuin koske sinua siellä ruudun toisella puolella. Joo, ja musta tuntuu, että ehdin Real Accountista lukea vain alun, mutta se oli just tällainen, että se alku oli aika selkeä sen suhteen, että halusi sanoa, että niinku, mitkä ovat oikeita ihmissuhteita sieltä. Jäbällä oli muistaakseni noin 1800 seuraajaa, ja sitten kun sanotaan, että no niin seuraajat muuten te, teki kuolette samalla, jos tota niin tämä tyyppi kuolee täällä pelin sisällä, niin joka ikinen niin kuin lähtee. Mm, joo. Se oli ehkä vähän heavy-handed sen kanssa, mutta mä voin arvostaa, että se, sillä sarjalla oli niin kuin jotain sanottavaa, mm. että minkälaiset ihmissuhteet on, niin kuin NS-aitoja ihmissuhteita, mikä sitten, se on vähän eri aspekti taas tästä niin kuin ihmiskunnan tällaisesta rumemmasta puolesta, just tämä, miten monessa niistä on joku yleisö, jolle tämä kaikki on niin kuin spektaakkelia ja huvia. Mm, se on ihan totta, joo. Vähän ehkä semmoinen jollain tavalla arkisempi, kuin se, että meillä on velkahelvettejä ja tämmöistä näin. Mutta toisaalta, kuten tuli mainittua, niin Aasiassa ne velkahelvetit ja tämmöiset on enemmän arkea kuin täällä pohjoismaisessa hyvinvointiyhteiskunnassamme. Mutta kyllähän siinä on se ikään kuin sama puoli, että kukaan katsoja tai lukija ei halua olla tai niin kuin samaistua siihen tyyppiin, joka katsoo sitä menoa ja on sillä lailla, että hyvää viihdet vaan se tekee sen jotenkin niin osoittelevasti tommonen konsepti, että siinä tulee semmoinen fiilis, että hmm, pitäisiköhän itsekin vähän niin miettiä, että millaisia videoita jostain YouTubesta katsoja ja sillä lailla. Mutta toisaalta sitten siinä on se, että joka ikinen tämmöinen sarja kuitenkin on viihdettä ja niin. sä haluat lukea niitä ja katsoa niitä sen takia, että ne on viihdyttäviä ja koukuttavia ja käänteikkäitä ja cliffhangereita. Ja... En voi katsoa pois, koska junaturma on niin imminentti. Niin. Joo, näiden katsominen on siinä mielessä vähän kaksiteräinen miekka, että periaatteessa niitä kuluttamalla on just se, mitä se sarja niin kuin sanoo ihmiskunnan pahimpien puolta olevan. Toki sillä erotuksella, että tämä on ihan puhdas fiktiota ja kehenkään ei oikeasti satu, niin se nyt totta kai auttaa huomattavasti siinä linjan vedossa. Mm, se on vähän niin kuin kattos 2D-idoleita eikä oikeita 3D-idoleita, koska kun 2D-idolit on vain fiktiohahmoja, niin niistä viihdettä tehdessä ei ole satutettu oikeita ihmisiä. Ei ole rasvasia tuottajasetiä ahdistelemassa tai jotain ties mitä epämääräisiä niin kuin lainahessuja siellä taustalla. Joo, eikä ole oikeita 16-vuotiaita, jotka laitetaan päättämään tulevaisuudestaan ja elämästään ennen kuin niillä on täysi käsitys siitä, että mihin ovat sitoutumassa. Niin. No, vetona sitten, en. Musta tässä mitä enemmän ollaan puhuttu, niin tässä musta tuntuu, että tästä epämääräisyydestä huolimatta tässä on vähän niin kuin kaksi eri genreä, mistä me ollaan puhuttu, eikös vaan tavallaan. Joo, kyllä mun mielestä se nimenomaan, ei nyt sellainen ehdoton, mutta kuitenkin aika selkeästi kaksi vähän laajempaa sateenvarjokategoriaa, jotka on jonkun verran erilaisia toisistaan, vaikka samanlaista tematiikkaa onkin. Niin, että tavallaan palataan aina vähän tähän toiminnalliset tai niin tappamiskuoleman pelit ja äly- ja juonittelu- ja jallittamiskuoleman pelit kahtia jakoon, että niistä tulee kuitenkin hyvin sitten eri näköisiä lopputuloksia. Joo, että vaikea sanoa, että onko se edes hyvä idea puhua näistä täsmälleen samalla termillä, mutta niinku. Meillä ei oikein ole parempaakaan termiä. Niin. Ehkä, jos katsoo jotain Listaussivustoa, niin kyllähän siellä saatetaan käyttää vaikka jotain termiä, juonittelusarja tai jotain tällaista, mutta High Stakes Game on nähnyt ainakin. Hmm. Ja usein ne kuitenkin erityyppiset vähän niin kuin sitten myös jakaa niitä sen toisen linjan piirteitä, että kyllähän niissä tappamispeleissä usein juonitellaan toisia vastaan ja ryhmittäydytään erilaisiksi faktioiksi. Ja... Joo, ja sitten nimenomaan keksitään joku strategia siellä niin, niin kuin lennossa, jolla outsmartataan vastusta. Ja... Jep, ja sitten toisaalta siellä kaijissa saattaa olla se peli, missä kävellään kerrostalojen välillä lankkua pitkin, ja sitten ne saattaa oikeasti pyrkiä sabotoimaan toisiaan niin, että ne toiset tippuisi siitä edestä pois, jotta itse pääsisin paremmin maaliin asti ja sillä lailla, että kyllähän niissä on sitten, sekoittuu nämä piirteetkin. Joo, että ehkä sellainen yksi, mitä voisi sanoa, on, että kuolemanpeli on vähän käypä termi, mutta toiset on enemmän kuoleman ja toiset on enemmän peli. Ja toisen elementtejä voi olla, mutta niin kuin nimenomaan se sellainen ero, että... Mikä painottuu. Niin, nimenomaan. Hyvinkin. Erinomainen summaus. Ja tänään me tosiaan ollaan puhumassa ajankohtaisena aiheena vähän keskimääräistä enemmän animeen liittyvistä aiheista. Nimittäin siitä, että minkä luovia ja sisällöllisiä ja visuaalisia ja tämmöisiä eri vapauksia otetaan, kun mangaa sovitetaan animeksi ja miten kulttuuri ja käytännöt tällaisten suhteen on vuosien aikana muuttuneet myöskin. Ja ajankohtaisen tästä aiheesta tekee se, että tästä on tässä viime viikkojen aikana ollut jossain määrin julkista keskustelua. Ensinnäkin Sakuga-blogissa oli tällainen massiivinen ja raskas kirjoitus nimeltä The Layout Crisis, The Collapse of Anime's Traditional Immersion and the Attempts to Build it Anew postaus, jossa argumentoitiin, että ennen vanhaan anime sai näyttää visuaalisesti mielenkiintoisemmalta, koska nimenomaan layoutit ja storyboardaus oli mielenkiintoisempaa ja luovempaa. Ja nykyään taas, kun on entistä pahempia kiireitä tuotannoissa, kuten yleisesti tunnettua, niin yhä vähemmän tilaa ja mahdollisuuksia on palautteen antamiseen, ja ne animaattorin piirtämät kuvat menee yhä useammin jakso ja animaatiopäällikon korjaamina eteenpäin sen sijaan, että ne lähetettäisiin takaisin animaattorille ja käytäisiin läpi oppimisprosessia, että miksi niitä on korjattu ja minkä takia me haluttaisiin erilainen kuvakulma tähän ja tällainen näin. Jolloin osaaminen tällaisten mielenkiintoisten layouttien tekemisestä hiljalleen rapistuu, koska se ei siirry eteenpäin seuraavalle sukupolvelle. Ja koska nykyään arvostetaan yhä enemmän yksityiskohtien suurta määrää ja näyttävää animaatiota, niin se ihan ensimmäinen työvaihe, eli se mielenkiintoisten kamerakulmien päättäminen, jää sitten helposti lapsipuolen asemaan, argumentoidaan tässä postauksessa. Mikä sitten tekee animesta automaattisesti visuaalisesti vähemmän mielenkiintoisesti, on ihan perustavanlaatuisella tavalla jo ennen kuin aletaan edes piirtää yhtään mitään. Koska jos se perusluuranko siellä taustalla on tylsän näköinen, niin se rajoittaa sitä, miten siistiltä anime voi näyttää, vaikka olisi miten paljon niitä ufo-table-filttereitä ja efektejä ja hienoja liukuvärejä ja kameran pyörittelyä ja lensflareja siinä päällä sitten. Lisäksi myöskin keskustelua on herättänyt tämä animaattori Taiki Nishimuran twiitti. Ja Nishimura on tosiaan työskennellyt jakso ja unit-direktorina parinkymmenen vuoden ajan ja on aiemminkin ollut suorapuheinen animeteollisuuden työllisyysongelmista. Anime News Network oli vuosien varrella useampaankin otteeseen kirjoittanut, että hän oli puhunut näistä asioista. Ja tässä elokuussa hän viittasi, että yhä useammin tulee sit pyyntöjä, että animen layouttien pitäisi vaan näyttää siltä, miltä se alkuperäinen mangakin näyttää. Että se sama kuvakulma ja kuvakoko ja se sama hahmon kasvon ilme jäljennettynä mahdollisimman tarkkaan. Eli toivotaan, että keskitytään vaan mangan emuloimiseen, eikä niinkään siihen, että tehtäisiin jotain omaa, joka ottaisi niistä animaation mahdollisuuksista sitten jotain irti, ja se sitten automaattisesti vähentää sitä mahdollisuutta luovuuteen, mikä ohjaajilla on. Ja jotkut on tuolla Twitterissä myöskin esittäneet näkemyksiä esimerkiksi siitä, että tämä voisi osaltaan olla oire myöskin tästä animen globaalin suosion kasvusta ja siitä, miten anime on nykyään vaan tosi paljon isompaa bisnestä kuin 20 vuotta sitten vaikka, tai edes kymmenenkään vuotta sitten. Että nykyään kun jahdataan sitä pienintä yhteistä nimittäjää ja sarjan suosiota, niin sellaiset sarjat, jotka on aggressiivisen erikoisen näköisiä, erinäköisiä kuin niiden suositut lähdeteokset, niin tällaiset nähdään sitten siellä tuottajapuolella taloudellisena riskinä ja sanotaan, että älkääpäs nyt tehkö ihan, ihan hirvittävän shaftityylistä animea tästä, vaan tehkää enemmän semmoinen perussovitus. Ja Tähän on sillä surullista, että nykyään animessa on niin paljon enemmän luovia mahdollisuuksia kuin aikoinaan. Et meillä on kaikki tosiaan nämä Studio Shaftilta karanneet ohjaajat, jotka on diasporanneet ympäri animeteollisuutta, jotka tekee kaikki tosi jännän ja oman näköisiään manga-sovituksia. Niin kuin merkittävimpänä ja suosituimpana varmaan toi Kaguya-sama Love is War tuolla, joka uusin kausi juuri päättyi. Ja sitten tässä tällä olevalla kaudella varmaan toi Call of the Night, jossa on entinen Bakemonogatari-tyyppi ohjaamassa mutta että ne on entistä harvemmassa tällaiset todella visuaalisesti poikkeuksellisen näköiset sovitukset sitten, jotka nimenomaan tuo siihen alkuteoksensa myöskin visuaalisesti jotain lisää, vaikka ne näyttävät poikkeukset onkin sitten tosi näyttäviä ja merkityksellisiä, niin kuin Ranking of Kings esimerkiksi, joka melkeinpä voisi olla originaali anime, kun se näyttää niin erilaiselta kuin se alkuteosmangansa, ja sitten Spy Family tietystikin, mutta Tähän liittyen me sitten tosiaan voitaisiin tässä puhua siitä, että miten eri tavalla tätä mangan animeksi sovittamista sitten voidaan tehdä. Mitä olette mieltä? Joo, toi blogauskuluisen, sen mä ehkä sun sanomaan vielä, että yksi osa ongelmaa taisi olla se, että ennen vanhan ne layoutit, eli se vähän niin kuin sellainen karkea kuva, miltä se tulee edes niin näyttämään, ja sitten vissiin storyboardi siihen perään, niin oli saman ihmisen piirtämiä, mutta nyt vissiin ne lähetetään niinku yhdeltä henkilöltä toiselle, niin nyt siinä tulee vähän sellaista rikkinäisen puhelimen efektiä, että jos ensimmäisellä on ollut joku visio sitä piirtäessä, mutta se ei saa viedä sitä loppuun, ja sitten toinen saa sellaisen keskeneräisen jutun ja saattaa saada ihan eri idean, että mitä tässä halutaan tehdä, niin se tulee ihan sellaisia kommunikaatiokatkoksiakin siinä, missä ennen vanhaa yksi ihminen pystyy just tekemään sit kohtauksesta sen näköisen kuin se halusi. Hmm. Tämä on ehkä vähän osaltaan merkki siitä kanssa, että animes on liian kiire, ja sitten kun ongelma yritetään korjata, laittamaan lisää ihmisiä ongelmaa päin sen sijaan, että niin kun, laitettaisiin lisää aikaa niin, niille olemassa oleville ihmisille. Niin, nimenomaan, että niin kun, se on varsin surullista. Se, se olisi kyllä pakko myöntää, että nykypäivänä tehdään liikaa, niin me ei sitten mihinkään pääse. Siitähän on puhuttu viime vuosina paljon, että miten kertakaikkiaan talentit loppuu, kesken ja sitten siellä piirretään hikihatussa ja tuotannot kaatuu kesken kaiken ja ehkä joskus jopa ennen kuin ne ehtii alkaakaan ja sillä Mun mielestä tästä, että haluttaisiin, että animet näyttää mahdollisimman paljon manga alkuperäisteoksiltaan, niin oli ihan hauska, että Desukonissahan oli tänä kesänä kunniavieraana Tomomi Mimotsisuki. Ja mä en itse ollut kuuntelemassa hänen ohjelmaansa, mutta mä ymmärsin, mitä ollaan kaverien kesken puhuttu, että se puhui muun muassa siitä, että, että, mangaka on mukana siinä työssä, niin tekee siitä työstä vähän niin kuin vaikeampaa, koska sillä mangakalla on sitten niin paljon vaatimuksia siitä, että pitää vastata sen animen alkuteostaan. Ja tämähän on sitten semmoinen, koska mä luin vielä alkukesästä tuommoisen Kirju Sensei Warren aika Wakaranai Mangan, josta on tässä podcastissakin maininnut ja sehän kertoo tämmöisestä aseksuaalista ja aromattisesta mangaka neidistä, joka Yrittää vaan tehdä duuniaan niin ja sitten kaksi jäbää rupeaa piirittämään sitä ja sitten se mangaka on vähän siinä puristuksessa ää, samalla kun sen mangasta ollaan tekemässä animea ja sitten hänen ja ohjaajan visiot ei ihan kohtaa monessa kohtaa ja sitten se miettii siellä, että mä niinku pystyn aistimaan sen, että tämän animestaffin mielestä mä mangakana on vaan tiellä tässä produktiossa ja rasittavaa, kun mun toiveita on vaan pakko kuunnella. Niin se on ihan jännä, miten tätä viestiä tosissaan on tässä vähän niinku tullut eteen ja ei se varmaan se ajatus kyllä ihan tyhjästä sitten ole. Niin, mä uskon, että tämän Desukonin kunniavieraan valittelut syntyi hyvinkin tästä samasta valittelun lähteestä, mistä näitä postauksia ja twittejäkin on tehty, että tämmöistä nykyään on yhä enemmän. Ja ja, ja, ja mulle tuli tästä mieleen, että aikoina muinaisinahan eräs sketsi Sayonara setsubou oli se, että, että sen sanominen, että se on vain alkuteoksen mukaan mentiin, on kaiken sovituksia tekeville ohjaajille aina se kaikkein helpoin pakotie, koska kukaan ei voi sitten ainakaan syyttää sua siitä, että oot tehnyt jotain väärin, jos et ole oikeastaan tehnyt yhtään mitään. Mutta tota, se oli ehkä silloin ennen vanhaan sellainen asia, että sitä pidettiin niin kuin huonona, jos se oli vaan niin kuin suoraan, koska tosiaan jos niin kuin miettii jotain vanhoja sovituksia, niin Siellähän otettiin kaiken näköisiä juonellisia eri vapauksia, esimerkiksi että Sorcerous Stabber Orphanin vanhaa anime jos miettii, niin sehän oli hyvinkin jännittävä sovitus ottaen huomioon ne ranobe -sarjat. Ja sitten tämä uusi anime, mikä sitä tehtiin, niin meni ihan eri tavalla. Niin, Orfenissahan se anime, se 90-luvun anime, otti ensimmäisen Ranobe-kirjan ja teki siitä, laajen siitä sen ikään kuin koko 24 jakson tarinan. Ja sitten ehkä otti jotain elementtejä niistä myöhemmistä kirjoista, mutta et siinä koko hommassa pointti oli tämä ensimmäisen kirjan konflikti, jossa lapsuuden ystävä tyttö on omin kätösin vahingossa muuttunut itsensä lohikäärmeeksi ja nyt se pitäisi pelastaa ja näin edelleen. Ja sitten, sitten se on jännä, että siinä uudessa sovituksessa se oli tosiaan joku niin kuin kolme vai neljä ekaa jaksoa ja sitten siirrytään johonkin ihan muuhun. Niin, kun musta tuntuu, että nykyään se tosiaan on enemmän sillä että me voidaan jopa sanoa, että no niin, mutta tota, Yksi Ranobehan on noin neljä jaksoa animea, että varmaan noin jaksoon 12 mennessä ne pääsee tähän ja tähän juonikaaren, että kun on tullut sellainen ajattelutapa, että näin sitä sovitusta tehdään, ja että ikään kuin kuluttajatkin haluu sitä, että seurallaan niitä nuotteja juonellisesti, ja ei ainakaan niin kuin aleta järjestelee mitään juonikaaria uudelleen. Mä muistan, että aikoinaan joe arki kun Kyoani teki siitä anime-sovituksen, niin koska se on hyvin semmoinen yksittäisistä palasista koostuva manga, niin nehän oli keksineet sinne niin kuin hirveän määrän omaa ja järjestellyt kaiken näköisiä juonikaaria uusiksi. Ja ensimmäinen puolisko siitä animesta oli sitä, että tämä robottityttö ei vielä edes ollut siellä koulussa, vaan se keskeinen konflikti oli se, että se niin kuin olisi halunnut mennä sinne kouluun. Ja sitten vasta toisella puoliskolla se meni sinne kouluun ja ihmiset valitti siitä internetissä blogeissaan, että miksi robottityttö ei ole koulussa alusta alkaen, miksi te sooloilette ja keksitte tähän No siis sehän johtui ihan vaan siitä, että niiden piti saada sitä kaksi kouria animea, joten oli pakko venyttää joka ikistä kohtausta ja joka ikistä juonikaarta ja tällainen, että saatiin minimaalisesta matskusta tosi paljon animea irti. Mutta siinä vaiheessa alettiin ehkä niin kuin tosiaan tuleen tähän moderniin maailmaan, että ei saa muutella asioita liikaa. Ja etenkin isojen shounen-sarjojen kanssa usein musta tuntuu, että ei haluta koskea siihen juoneen liikaa, koska Kuluttajat ikään kuin saa sen saman teoksen kulutuskokemuksen riippumatta siitä, että onko ne lukeneet manga vai kattoneet animen. Ja siitä huolimatta, että onko ne lukeneet manga vai kattoneet animen, niin voi siellä koulun välitunnilla puhua näistä samoista juonen käänteistä. Että ei hitto, kun se oli siistiä, kun se luffi löi sitä tyyppiä turpaan. Ja ainoa mitä tehtiin aikoinaan oli se, että laitettiin siihen niitä fillerijuonikaariin väliin siinä, missä nykyään ollaan helpommin ehkä venyttämässä kohtauksia, lisäämässä jotain dialogia tai uusia kohtauksia sinne väliin, tai se vähän vaihtelee tosiaan, että halutaanko tehdä uskollisempaa vai halutaanko parannella. Kun esimerkiksi jossain Titanien sodassahan, niin siellä on ronskisti järjestelty kaiken näköisiä takaumajuonikaaria uusiin väleihin niin, että ne on selkeämpiä katsojille. Koska Mangasena on niin kuin ripoteltu vähän miten sillä lailla, että Ja nyt menemme aikaan 48 tuntia aikaisemmin ennen kuin tämä tapahtuu ja kaikkea tämmöistä. Mutta niin, se vähän vaihtelee mun mielestä. Joo, ja siis siinä mielessä markkinatkin tietysti on muuttunut noiden pidempien sarjojen kohdalla. Että hirveän vähän enää tulee. Nyt vaikka Hero Academy on hyvä esimerkki, että se on kuitenkin megahitti. Mutta niin sille ei ole sellaista, että sitä vaan tulee 128 jaksoa putkeen, vaan tulee joskus jopa 12 jakson mittainen kausi, sitten on tauko, sitten tulee lisää. Mm -hmm. Et tulee vähemmän sitä, että niin kun mitään riskiä ottaa se manga ylipäätään kiinni, mikä oli ennen vanhaan sit paljon enemmän tapetilla oleva asia, mutta nykyään mikään ei oikein ole sellainen, että se vaan pyörisi kaiken päivän, jos ne ei ole niin ikivanhoi jotka on tehnyt sitä 90-luvulta asti. Niin kuin ehkä nykyään ei sitten haluta alkaa soloilemaan niin paljon, että me laitettaisiin jotain fillerijuonikaaria tai keksittäisiin sinne jotain filleripahiksi, niin kuin 90-luvulla vielä tehtiin siihen aikaan, kun kaikki puhuu Naruton fillereistä ja Bleachin fillereistä ja One Piecen fillereistä. Voisiko se olla jopa jossain yhteydessä, että kun fillerit on, en tiedä miten japanissa, mutta ainakin englanninkielisessä maailmassa fillerit on ollut semmoinen niin universaalisti vihattu konsepti. Mä kuvittelisin, että ehkä Japanissakin, että ehkä se on voinut olla yksi osanen sitä, että miksi on siirrytty sit siihen, että me ei haluta näitä, ensinnäkin me ei haluta näitä niinku filleri juonikaaria meidän My Hero Academia setteihin, koska siitä tulee valitusta, mutta sitten toisekseen ehkä se voi olla semmoinen juttu, mikä on vienyt sitä ajatusmaailmaa siihen, että pitää olla lähempänä mangaa, koska ihmisten mielissä se kummittelee tavallaan se filleri ajatus, että sitten anime originaalikontentti on filleri, eli huonoa. Mahdollista. Siis tuota noin, niin... En tosiaan tiedä Japanin päästä, mutta niin kuin sanoit, niin täällä päin maailmaa kyllä jo sanalla filleri on aika negatiiviset konnotaatiot kyllä ollut aina, kun on sen kuullut. Joo, ja nykyään ihmiset jopa käyttää sitä väärin, että jokainen jakso, joka ei edistä isoa juonta, on filleriä, mikä on totta kai vähän semmoinen, sanoisinko, tavoiteorientoitunut tapa puhua fiktiosta ylipäätään, että Cowboy Bebopissa on kolme jaksoa juonta ja loput filleriä ilmeisesti sitten. <coughs> Ai, että anime-originaalitkaan ei ole turvassa. Yksi juttu, mikä mulle tuli hyvin mieleen, kun puhuitte tästä vielä, on, että onko teillä tietoa vaihteleeksi niin lähdette os lähdetteusmedian mukaan, että aika paljon me ollaan puhuttu mangasta ja ymmärrettävää manga-podcast, mutta niin tota esimerkiksi, että jos lähdette jos onkin Ranobe tai jos se on joskus ollut Visual Novel tai jossa on vaikka niin kuin Mobage, että onko niiden kanssa miten paljon ne tekijät, mulle tulee itselle mieleen vaan lempi Ranobe niin Water, water Girlish Number, jossa näytetään myös tuotantokomitean niin kuin juttuja, ja sitten siellä on se Ranobeka, joka niin kuin vikisee niin hiljaa, että ei saa mitään selvää, kaikki vaan kävelee se ylipäätöksenteossa, niin onko se enemmän sellainen persoonakysymys tekijän mukaan, vai onko teillä tietoa, että onko tässä tavallaan erilaista kohtelua myös sen mukaan, mikä se lähdeteoksen formaatti on? Mä uskon, että se, että alkuteos on pyhä ja alkuteoksen tekijä on pyhä, on enimmäkseen mangateollisuuden juttu. Ja sitten, no mobiilipeleissä ja, ja tottakai totta kai on myöskin ihan jo se, sekin, että, niin kun, että sä voi niin jotain sadan tunnin visual laittaa edes 24 jaksoon animea, joten kaikki tämmöiset visual novel mitä 90-luvulla tehtiin, niin nehän oli hirvittävän tiivistettyjä ja uudelleen järjesteltyjä ja kaiken näköisiä asioita jäteltiin pois. Ei kaikkein vähiten sen takia, että piti saada kaikkien tyttöjen reitit mukaan, jotka oli rinnakkaisia toisilleen ja sulki toisensa pois. Mutta musta tuntuu, että myöskin Ranobe-puolella ollaan ehkä vähän vapaampia sen suhteen, että sitä teosta saa muokata ja, ja että voidaan vähän käydä keskustelua, että miten asioita voisi tehdä. Ja sitten tietysti ihan jo siitäkin syystä, että kun ei ole olemassa niin kuin valmista semmoista visuaalista identiteettiä, jossa olisi niin kuin se, että tässä kohtauksessa pitää olla just tämmöinen ilme, joten mennään sen alkuperäisen mukaan. Se syy esimerkiksi, minkä takia PA Works ei ole tehnyt ennen mangasovituksia, ennen kuin ne teki ja Boy Kongmingin tuossa tänä vuonna, on se, että ne nimenomaan halusi tehdä oman visuaalisen identiteetin sarjalle, aina kun ne teki sellaista. Joten ne teki jopa pelkästään originaalisarjoja tai sitten ranobesovituksia. Erittäin hyvä pointti. Siinähän on esimerkiksi se, että jos miettii vaikka jotain, Haruhisusumia tai jotain sellaista, niin siellähän oli kaiken näköistä silmälinssikameraa ja jännittävää kuvakulmaa ja sitä, että yksi jakso oli kokonaan kotivideoita ja kaikkea tämmöistä jännää, mikä olisi varmaan ollut tosi vaikeaa saada tällaisia ideoita läpi, jos kyseessä olisi ollut mangansovitus. Ja sitten esimerkiksi, jos siellä ollaan sitä mieltä, että ei saa muuttaa näitä liikaa, koska esimerkiksi nämä tosi söpöt ilmeet on se juttu tässä meidän mangassa ja esimerkiksi jossain Tsugumomossahan, kun anime-sovitus tehtiin ja siellä sitten ei ollut niitä ilmeitä just samalla lailla kuin mangassa, niin siitähän sitten valitettiin ja sanottiin, että huono sovitus en kato, koska se näyttää liian erilaiselta ja tässä nyt lähinnä menetetään jotain eikä saada jotain. Toisaalta nämä Sakuka-blogin tyypit nosti täällä Twitterissä esiin myöskin sen, että aikoinaan vaikkapa Naruto sai näyttää visuaalisesti tosi luovalta sillä lailla, että Naruton ensimmäiset pokkarit on aika karvu jälkeen mangana, mutta sitten anime näytti varsin erilaiselta ja nimenomaan se, että anime näytti hyvältä niin kuin laukas sitten suosion täällä lännessäkin. Ja jos miettii vaikka Soul Eaterin animesovitusta, niin sehän tunnetaan nimenomaan siitä, miten siisiltä se animesovitus näyttää. Ja nykyään sitten taas tällaisia, kun sovitetaan animeksi, niin ollaan enemmän sillä kannalla, että No siis titaaneissakin totta kai liipataan niitä hahmoja paremman näköiseksi. Ja siinä Tehdään on... niin kuin elinkelpoisemmaksi sitä visuaalista antia ja hahmodesigneja niin, että niistä tulee semmoisia hahmoja, mitä voi fanittaa. Joo, mutta sitä tehdään totta kai, mutta myöskin... Ollaan sillä kannalla, että halutaan sliipattuja lähikuvia hahmojen kasvoista, jotka on tosi hyvin mallissaan pysyviä niin, että kukaan ei vahingossakaan voi postata Twitteriin mitään nolon näköisiä venyneitä välifreimejä ja sanoa, että lol, kylläpäs tässä Narutossa on huonoa animaatiota lol, koska täällä on tällainen kohtaus, jossa välifreimi venyy, kun tyyppi lyö nyrkillä. Koska niinhän ihmiset tekee. Ja ne sitten sanoo, että tässä sarjassa on huonoa animaatiota, onpas loppunut budjetti kun on jotain ruman näköisiä lähikuvia kasvoista. Niin kuin just tänä vuonna on ollut vissiin tämä meemi itkevästä borutosta, mitä jengi on naureskellut siellä netissä, että ha, ha huonoa animaatiota. Se, että sen ei ole ehkä tarkoituskaan näyttää tosi sliipatuulta vaan sen on tarkoituskin ehkä näyttää rumalta, kun siinä tyyppi itkee rumasti. Ja se, että kun on sosiaalinen media nykyään niin isossa roolissa sarjojen suosiossa, niin halutaan ehkä panostaa siihen, että Meillä on nämä hyvän näköiset screenshotit tai jotain. Tai siis jos miettii vaikka Case Study of Vanitasta, niin sehän oli ihan ok näköinen sarja. Siis se oli varsin komea produktio jopa, sanoisin. Nee, mutta sitten siinä niinku jotenkin näki sen, että ne halus nämä... Tietyt kuvat, tietyt ilmeet, jotka on ollut niin kuin isoja ja komeita kuvia siellä mangassa mukaan. Ja se ei sitten ihan animena toiminut niin kauhean hyvin. Toi on semmonen, minkä musta tuntuu että aika useasti animesovitukset tekee vähän niin kuin virheen. että Kun mangassa on niitä hienoja koko sivun isoja avainruutuja, missä on joku tosi dramaattinen hetki ja dramaattinen ilme. Ja sillai, niin sitten ne animesovitukset haluaa toisin taas sen ison ruudun mahdollisimman uskollisesti. Ja sitten siinä, koska anime toimii niin eri tavalla, muun muassa sillä lailla, että jokainen ruutu, eli kuva on saman kokonen, koska se telkkariruutu ei muuta kokoaan, niin se ei samalla tavalla pomppaa sieltä esiin kerronnallisesti. Ja sitten se johtaa usein siihen, että kun vaikka mä itse olen lukenut jonkun mangan ja mä tiedän, että oho, sieltä on tullut se hieno kohta, miten se on toteutettu. Ja sitten se on vaan kuva. Ja usein vielä semmoinen stilkuva, että siinä ei oikeastaan ole mitään animaatiota, vaan se vaan toisintaa sen saman kuvan. Vanitas niin teki tätä ihan helmasyntinä, että kaikki kohdat, mitkä mä muistan sieltä manga mangasta sillä lailla, että oo, toi oli mun lempiruutu, niin siellä on se sama kuva. Mutta koska se ei tee mitään semmoista, millä se animaatioformaatti voisi toteuttaa sen saman kohtauksen, sen saman tunteen ja emotion ja fiiliksen jotenkin semmoisella animaation omalla tavalla, vaan siinä on vain se kuva. Ja sitten se kuva ei ehkä edes liiku, paitsi ehkä tyyliin suu tai silmät kapenee vähän tai jotain sellaista, koska Hiukset siinä on... pikkusen. Niin, siinä on haluttu säilyttää se mangan ruudun essenssi ja sen takia sitä ei haluta liikuttaa liikaa eikä näyttää esimerkiksi eri kuvakulmasta tai tehdä mitään jänniä kamerajuttuja tai, tai, näyttää sitä liikkeessä sillä lailla kunnolla. Niin sitten siinä vähän kompastutaan siihen, että sitten se on vaan yksi freimi muiden joukossa ja sitten se on siinä joko liian vähän aikaa tai liian kauan aikaa tai just sopivasti, mutta ei millään tavalla pomppaa silmään samalla tavalla, mitä mangassa se iso ruutu pomppaisi silmään. Niin se vähän niin kuin, siinä on semmoinen väärin ymmärrys, että ajatellaan, että yleisö odottaa, että kohta pääsee näkemään sen hienon kuvan. Vaikka se, mitä me oikeastaan halutaan yleensä, on siis nähdä se, se kohtaus ja se siisti juttu ja se tunne, jonka voisi toteuttaa muutenkin kuin sillä tismalleen samalla kuvalla. Niin se usein johtaa siihen, että tämmöisissä liian uskollisissa mangan animesovituksissa – päädytään siihen, että ne mangan hienoimmat, vaikuttavimmat kohdat onkin vähän sillä whatever. Ihan se oli kohta muiden joukossa ja ne niin kuin latistuu. Ja tämmöistä näkee aika paljon. Vanitas oli karnevalin helmasynti, oli tämä sajuuki animet on usein tehnyt tätä ja sitten ne jättää semmoisen karvaan pettymyksen, jos on lukenut sen mangan. Tai sitten mahdollisesti ne ei jätä kauhean vaikuttunutta oloa, jos ei ole lukenut mangaa. Ja sitten se oli vaan se yksi stilli siinä animaation säästökeino muiden joukossa. Eikö kuitenkin monesti näissä ikonisimmissa mangasoteissa ole just se, että ne on piirretty niin yksityiskohtaisen rakassavasti, että joka jokaisen viivan suunnilleen erottaa, ja nykypäivän animen tekomaisemissa, niin kun, kun musta tuntuu, että tollasiakaan ei pystytä jäljentämään samalla tavalla enää. No jos se olisi stilli, niin kyllä voisi, mutta sitten se erottuisi liikaa siitä animen yleisestä tyylistä, koska se ei voi kuitenkaan olla niin liian paljon yksityiskohtaisempi kuin se kaikki muu animaatio, sanoisin. Joo. Siinä missä mangassa ehkä menee jotenkin paremmin alas, se, että välillä on chibi-hahmoja ja välillä sitten on tosi yksityiskohtaisempaa. Ja sitten kun on tosi kova lähikuva, niin sitten näkyy kaikki silmäripsetkin ja huuletkin on piirretty, vaikka niitä ei normaalisti ole piirretty ja tämmöistä. Mm, siitähän me puhuttiin, kun puhuttiin Blue Flagista, että et siinä oli tosi taidokas se, miten yksityiskohtaisuuden tasoa vähennettiin humoristisissa kohtauksissa ja ruudut oli pienempiä ja yksityiskohtien taso nousi ihan valtavan paljon sitten dramaattisissa kohtauksissa ja ruudut oli isompia. Et se, siinä osattiin käyttää sitä hirmu hyvin, mutta se on just se ruutu koko ja sen vaihtelu tekee mangasta niin erinäköisen median kuin anime, jossa on aina se saman kokonen ruutu. Joo, joskus sille tietysti laitetaan sellaisia miniruutui. Ja jos on tapauksessa ne niin jopa toimii mun mielestä ihan hyvin, siis Joo, no siis toki jossain... Scum Swish animessa oli semmoisia ja ne tuntui kyllä tosi semmoiselta jotenkin freesiltä tavalta, koska se oli sitten semmoinen, mihin taas animes yleensä ei ole tottunut, että sitä Joo. yhtä ruutua jaetaan useampaan. Just olin sanomassa samaa sarjaa nimittäin, niin tota, siinä on ehkä autokanset, niitä käytettiin kuitenkin just sillä tavalla, että oli monta asiaa menossa ruudulla samaan aikaan, että näytettiin joku toinen hahmo tai joku toinen juttu, mikä oli menossa sitten pienessä ruudussa nurkassa. Vähän niin kuin sellaisia, sellaisia välittömiä reaktioita. Mä pidin siitä. Mm. Se oli tosi jännän omanlaisensa ratkaisu, koska animehan ei tosiaan yleensä niin tee, eikä mangaakaan lukiessa tuu sellaista fiilistä, että tässä nyt on yksi kuva, jonka päällä on monia pieniä kuvia, vaan ne on enemmän sillai, niin sarjassa keskenään. Siinä, missä kun animessa tekee niin, niin se tuntuu niin kuin todella erilaiselta lukukokemukselta kuin se manga tai katsomiskokemukselta tässä tapauksessa. Ja hyvinkin, hyvinkin sellainen omanlaisensa anime sitten. Mielenkiintoinen kokeilu oli se. Tietysti sitten kun alkaa miettiä, että ennen vanhaan käsikirjoituksenkin suhteen oltiin hyvin paljon luovempia, että oltiin valmiita aloittamaan sarjasta animesovituksia, vaikka oli tullut mangaa kolme pokkaria. Bones-studiohan jossain vaiheessa oikein tunnettiin siitä, että niillä on ne Bones-originaalit lopetukset, joka esimerkiksi Fullmetal Alchemistin 2003 anime-version kohdalla oli niinku kaksi kolmasosaa koko sarjasta vai enemmänkin. Soul Eaterin viimeinen neljännes suunnilleen meni omille raiteille. Joo, Kurositissa oli originaalia sisältöä ja... Helsing on totta kai kaikkein tunnetuimpia historiallisia esimerkkejä varmaan siitä, että neljä jaksoa mangaa ja sitten sen jälkeen loppumanga kesken, joten keksittiin sinne jotain omi-juttuja ja omia pahiksi mm. niin, että Silloin oli ehkä ylipäänsä sellainen enemmän ajattelu, että mikä tässä sarjassa on siisti, on tämä konsepti ja sitten animessa voidaan tuottaa siitä ikään kuin jotenkin vaihtoehtoinen tarina sen sijaan, että se olisi vain suora suorasoitus. Musta tuntuu, että niin kun ehkä se liittyy kaikkein eniten siihen ajattelutapaan, että tämä on tuote ja sitten me tehdään siitä tuotteesta toinen versio, joka on sama tapa myydä tätä samaa tuotetta. Ja että se niin liittyy siihen, miten paljon animen globaali suosio on kasvanut ja että me halutaan niin markkinoida tätä mangaa tällä animella Ja ka kaikkea tämmöistä, niin että se on kauhean iso taloudellinen riski alkaa sooloilemaan ja tehdä semmoinen luovan näköinen vanhan ajan Shaft-animesovitus, joka näyttää ihan joltain eriltä ja jossa on opening, joka ei liity mitenkään mihinkään, niin kuin jossain Maria Holikissa tai mitä kaikkea näitä nyt olikaan. Saatikka, että tarinaa on vielä järjestetty uudestaan ja kirjoitettu oma loppu. Niin. ja jossain sillä että hahmot istuu kylvyssä ja sitten tämä kuva on vaan toteutettu sillä että näyttää, kuin kylpyammeen pohjassa olisi vihreä lamppu, joka valasee nämä hahmot alhaalta päin, ja huone on muuten hämärä, niin kuin oli yksi kohtaus tuossa Soredemo Machiwama joka myöskin oli Shaftin sarja, että kaikkea tämmöistä jännää, mitä ei siellä mangassa vaan ollut, ja siihen suhtauduttiin siihen anime-sovitukseen sillä lailla, että tämä on tämmöinen leikkikenttä, jolla me voidaan tehdä kaiken näköisiä jänniä visuaalisia toteutuksia, ja musta tuntuu, että se on nykyään vaan niin iso taloudellinen riski, että se on Harvinaistu ikävästi. Ja sen takia Call of the Night on niin tosi jännä katto. Tehän äänikästi se kiinnititte siihen kanssa huomiota, miten upealta se yöllinen kaupunki näyttää. Joo, nimenomaan. se on meidän molempien niin kiistaton suosikkia anime tältä kaudelta. Ja se oli osaltaan just valojen ja värien takia. Ja just se kaikki se tunnelman luonti, missä Mangaka Kotojama on hyvä itsessään jo. Mutta niinku se, että sen anime on molemmissa onnistuttu tosi hyvin tällaisessa atmosfäärin niinku luomisessa kokonaisvaltaisesti siihen teokseen. Mm, niin, että Dagashi oli se helteinen kesäpikkukaupungissa, jossa ei ole ketään paikalla ja kaskaat sirittää ja aurinko Joo, ja... ja niin mones päivä kesälomaa, että enää edes muista, monesko se on, kun kesälomapäivät vaan menee yksi toisensa jälkeen samanlaisina ja aina tapaa samoja tyyppejä tavallaan. Sellainen tosi pienessä koossa se sen sarjan maailma, mutta tässä tapauksessa se toimii ihan täysin sen niin kuin eduksi. Mm, ja se... Animessa, jos puhutaan siitä, että mitä anime voi tuoda lisää mangaan, niin sehän voi tuoda esimerkiksi värejä, ja nehän siinä Call of the Nightissa on tosi, että kaikki on violettia ja pinkkiä ja näyttää niin kuin just sellaisissa viraalivalokuvissa, missä joku on ottanut Tokion kadusta kuvan ja vääntänyt sen violetiksi ja pinkiksi, koska siltä ihmiset haluaa, että Tokio näyttäisi. Ja siellä on paljon semmoista tuulen huminaa ja niin kuin tunnelmallista hiljaisuutta, jossa ei ole mitään taustamusiikkia ja kamera pyörii jännittävillä tavoilla ja et se tekee niinku selkeästi erinäköistä, kun se manga tekee animaation ehdoilla. Ja just sen takia tällaiset sarjat ja Spy Family nyt esimerkiksi niin on niin puhuttuja ja ihmiset sanoo, että kylläpäs tämä on hyvä anime. Mutta kukaan ei puhu siitä, että kylläpäs tässä oli tämmöinen kuva, joka näytti eriltä kuin siinä mangassa oli. Olkoonkin, että siellä pitää totta kai ottaa ne niinku tietyt ilmeet, jotka on niitä miemi-ilmeitä mukaan ihan vaan sen takia, että sitä ihmiset haluaa. Joo, ja ehkä surullisinta tässä on kuitenkin se, kun mietin asiaa, niin tuleeko teille mieleen sellaisia tapauksia, missä jonkun mangan niin kuin vaikka myynti ei ole kasvanut sillä, että se on saanut animen, jolla on tosi oman näköinen ilme? Ei se yleensä taida tuota alaspäin mennä, että ei se vaan ole fyysisesti mahdollista. Ei, että. Ei, joo, siis, siis sitä en tarkoittanut, mutta tavallaan se, että nimenomaan ne, mitä ihmiset muistaa jälkikäteen, on yleensä ne sarjat, jotka on tehnyt jotain omaa. Ja sitten taas, jos siellä on taustat, jotka mä oon nähnyt miljoonassa muussa sarjassa, niin ei siis sarjassa jälkikäteen oikein muista mitään. Niin, eikä sitten, jos siitä ei jää semmoinen fiilis, että olipas mielenkiintoinen kokonaisuus, niin ei sitten välttämättä tee mieli niin käydä sen mangankaan pariin tai tavallaan jatkaa sitä tarinaa siellä mangassa. Niin. Et tietysti niinku, aina välillä mä katson jotain animea ja sitten mulle sit tulee vaan tosi vahva semmoinen fiilis, että musta vaan tuntuu, että tämä olisi varmaan paljon hienompi mangana. Niin joku To Your Eternity tai Shadows House on vähän semmoisia, että tämä on ihan semmoinen semipätevä tämä anime, mutta jotenkin musta tuntuu, että tämä ei nyt tuo kaikkea potentiaalia tähän tarinaan. Summa summa tyypit, joilla on kravatit kaulassa, ovat yleensä väärässä ja sen suhteen, että miten animea pitäisi tehdä. Niin, sanotaan, että kun niillä ehkä on nimenomaan siitä sen animen tekemisestä usein niin paljon huonompi käsitys. niin kuin 80-luvun ova teollisuus on ihan hyvä osoitus siitä, että sekään ei välttämättä ole hyvä, antaa animaattorille täysin vapaat kädet tehdä mitä tahansa. Joo, siellä ei juonet aina olleet ihan kauhean hyvässä kondiksessa, se on ikävä kyllä totta. Joo, mutta sillä nimenomaan, että niin kun se on vähän harmi, että jos ihmiset, jotka ei tavallaan tiedä, miten animessa saadaan asiat näyttämään siltä, miltä ne näyttää, että miltä sen pitää näyttää, niin se on harmi. Mm, ja ehkä sen takia originaaliprojektit pystyy näyttämään nykyisin, yleensähän originaali projektit lähtökohtaisesti näyttää aika jännältä. Kyllä, niissä on aina tosi hyvin tehdyt hahmodisainit, ja näkee, että ne on tehty niin kuin sillä että joku on suunnitellut semmoiset tosi myyvät hahmodisainit, että juman kautta tästä tulee cosplay-pukua kauppaan ennen kuin ensimmäinen DVD-boksikaan on kaupassa, jos jotain lykoris rekoili tai no se nyt esimerkiksi on aika varsin kivan näköinen ja tosi hyvin animoitussarja tältä kaudelta, originaalisarja siis. Originaalisarja, jos vaan on sitten se, että Niistä ei ihan tiedä, että onko kukaan käsikirjoittanut niitä. Et kun jos on manga-sovitus, niin ainakin tietää, että joku on käsikirjoittanut tämän homman. Se on niissä aina se riski. Sillä on todennäköisesti myös editori, ja joku on ollut sitä mieltä, että hän uskaltaa päästää ihmisten levitykseen. Joo. Siellä manga-lehdessä niin tota, anime-originaalin kanssa voi tulla vähän mitä, vaan mikä on kyllä iso sääli, koska niin kuin, sit jos ne hajoaa käsiin, niin se on vähän niin kuin, vähän niin kuin kaikki se hyvä puoli sinne menisi hukkaan näinpä. No, ihan vielä uteliaisuudesta kysyn teidän näkemystä ihan vaan, mutta näyttääkö että jos tavallaan manga on se pahin tässä, niin näyttääkö tavallaan, että tällä voisi, olisi mitään tekemistä sen kanssa, miten niin noita alkuperäisteoksen tekijöitä tavallaan arvostetaan tai miten ne nähdään, että niin kuin kuitenkin vähän, että ne hukkuu massaan, niin se on ihan hirveästi sellaisia isoja nimiä. Visual on usein aika pienten firmojen tekemiä, niillä on juuret tuolla kuitenkin niin komiketissä komiketissa ja sellaisessa. Ja Mobaget on sitten taas niin ison konglomeraatin juttu, että niillä ei ole sellaisia isoja ehkä yksittäisiä nimiä, joita niin kuin siihen projektiin on liitetty. Niin tota, onks mangakat sellainen yhdistelmä, että niillä on jonkunlaista yhteiskunnallista arvostusta ja sitä, että ne on tavallaan se henki löytyy niihin se alkuperäisteos. Musta tuntuu, että ehkä manga kustannuspuolella, kun manga kustannusalan rakenteet on niin vanhoja, niin ne on ehkä sen takia jotenkin jäykempiä, kun nämä kaikki ranopehommat ja niistä tehtävät sovitukset on tullut sit paljon myöhemmin ja visual novelit toki kanssa. Joo, ehdottomasti. Ja kyllä se on, se totta kai niin kuin sen kanssa, että mangaka on hienoja ja arvostettu ammatti kun ihmisille sanoo mangaka, niin sille tulee mieleen osa, mutta ei suka baskeri päässä ja ja se niin kuulostaa tosi semmoiselta suuri sensei, ja se on niin semmoinen japanilaisessa yhteiskunnassa jotenkin arvostettu homma siinä, missä niin kirjailijat totta kai on arvostettuja ja totta kai niin vielä enemmän arvostettuja, mutta siihen ei niin liity sellaista samanlaista ajatusmaailmaa, että se Teos on itsessään pyhä, vaan kirjailijat on enemmän sellaisia niin kuin performanssitaiteilijoita, jotka kirjoittaa yhden kirjan ja sitten ne kirjoittaa seuraavan kirjan ja sitten niistä tehdään kaiken näköisiä elokuvasovituksia ja ne ei ole niin kuin sellais, samalla lailla Jumalan sanaa se. Ja sitten vielä siihen päälle se, että Ranobe-kirjailijat ei tietenkään ole ihmisten mielestä oikeita kirjailijoita, vaan ne on, ne on jotain web kirjojen kirjat tai niin, ja, ja, eri... ja, jos sulla on, ja jos sulla sun kirjan kannessa, niin ei se on niin kuin kirjallisuutta niin kuin aikuisten silmissä muutenkaan. Ja et si Nämä kaikki asiat varmaan niin kuin yhdessä vaikuttaa tähän, veikkaisin. Joo, kiinnostaa teidän näkemys, kun te olette asiaa kuitenkin enemmän tutkinut kuin minä. Toisena aiheena tähän sovittamisaiheeseen liittyen tangentiaalisesti. Me voitaisiin puhua siitä, että miten asioita on tapana muuttaa animesovituksiin silloin, kun tehdään uutta animesovitusta jostain vanhemmasta sarjasta, todennäköisesti sellaisesta, josta on jo aikoinaankin aiempaa animea tehty. Ja tästä retrosovitusbuumistahan me ollaan puhuttu aiemminkin ja syistä sen taustalla, eli vanhat ip -t on mahdollisesti varmempi sijoitus kuin kokonaan uudet. Ja tämän takia nykyään sitten tehdään kaikkea uutta Shaman Kingiä ja uutta Tokio ja näin edespäin. Ja myöskin animesovituksia sellaisille mangoille, joista ei koskaan silloin aikoinaan animea tehtykään, kun sarjat olivat uusia. Mutta jos tällä kertaa tosiaan puhuttaisiin siitä, että miten ja miksi niissä sitten tehdään muutoksia. Esimerkiksi liittyen siihen, että tarinankerronnalliset standardit on muuttuneet, tai, tai visuaaliset standardit on muuttuneet hahmodesainien suhteen, tai tällaisia. Tai ihan vaan se, että maailma on muuttunut sen jälkeen, ja sitten sarja joko sijoittuu 90-luvulle, tai sitten se sijoittuu nykyaikaan, ja tämä pitää ottaa huomioon sitten sovitusta tehdessä. Nythän tosiaan toi Tokio Miu Miu New oli aika uusi tämmöinen, uusi anime-sovitus vanhemmalle mangalle. Se on 40-luvun alkupuolelta se manga ja silloin siitä on tehty myös pitkä ja menestynyt anime ja nyt sitten juhlavuoden kunniaksi on tullut tämä uusi anime-sovitus, joka sovittaa sitten sen alkuperäisteoksen. Ja siinä mun mielestä on aika hauska se, että visuaalisesti se tuo sillä tosi elävästi mun mielestä 40-luvun alun mieleen. Mutta mut semmoisella tavalla, joka ei näytä rumalta. Et se on tosi miellyttävä, Tuomas täällä heristää mulle sormea. Mutta, mm. <laughs> mutta siis, siis luvun alussa oli jotenkin aika semmoista hapuroivaa aikaa, että miltä anime näyttää muun muassa niinku digitaaliseen työtapaan siirtymisen ja semmoisten takia. Mutta myöskin hahmodisainit oli vähän semmoisessa murroksissa, että miltä tämän anime nyt pitäisi näyttää. Joo, no Fruits Basket nyt esimerkiksi totta kai oli niin kuin kaikkein kuuluisin esimerkki siitä, että siinä harjoiteltiin vähän tätä digitaalista värittämistä ja sen takia kaikki oli tosi räikeen ja aika semmoisen ankeen näköistä. Ja sehän sitten tietysti pastelli sävytettiin, kun tehtiin siitä se uusi anime pois ja myöskin hahmodisainit päivitettiin enemmän nykyaikaan sopiviksi. Mm, mutta toki on minun minun niissä, Mun mielestä, se on aina hauska sanoa. Siinä on vaan mun mielestä hauska se, miten siinä on löydetty joku semmoinen jännä hyvä harmonia sen 00-lukutyylin ja sitten semmoisen modernimman visuaalisen tyylin välillä. Se selkeästi näkee, että ne on tarkoitus näyttää sarjalta, joka sovittaa 40-luvun teoksen. Et siinä on lähdetty ihan toiseen suuntaan kuin vaikka jossain parasaitessa, jossa oli ihan täys uudelleen designaaminen, missä ne hahmot tuodaan sieltä Ysärin alusta 2010-luvulle. Tokyo Mew Mew New toi mulle jännällä tavalla vähän mieleen ton Fena Pirate Princessin, koska sekin oli semmoinen originaalisarja tosiaan, mutta sellainen, että se niin kuin selkeästi yritti matkii sellaista Nadia of the Blue Water, vanhan aikasta seikkailu, anime ja hyvinkin semmoista 90-luvun tyylistä visuaalista huumoria siellä oli mukana ja semmoista niin kuin hassuilmeilyä ja kaatumista naamapäin lattiaa ja otsasuonet tykyttää ja semmoinen niin kuin Tietyn vanhanaikainen näkemys siitä, että millaista tämä vanha anime oli siihen vanhaan hyvään aikaan. Mutta sitten kun se oli tehty niin kuin 16 kautta 9 formaatissa ja oli hyvin animoitu ja käytetty värejä hyvin samaan tapaan, kuten nykyään tehdään, niin se tuntui sillain semmoiselta jännältä, ei aikakapselilta, vaan semmoiselta jotenkin anakronistiselta, että miten voi olla näin hyvän näköinen ja hyvin animoitu sarja, vaikka se käyttää näitä vanhanaikaisia visuaalisia tropeita siltä ajalta, kun TV-sarjat ei aina olleet kauhean hyvin animoituja, vaan saattoivat olla aika tönkköjäkin. Voi sanoa, Petteri, tähän väliin, että toi oli paras myyntipuhe Feenalle, jonka mä oon kuullut keneltäkään. Te täytyy varmaan lisätä katsottavien listalle. Sun ei ikävä kuulla kannata katsoa sitä, koska kuten kaikki originaalisarjat, siinä oli paska käsikirjoitus. Oh no. ei kaikilta osin. Siinä oli paljon potentiaalia, mutta sitten vähän semmoinen, että jossain vaiheessa kaikki, mikä haiskahtaa Ysärille, niin on pakko mennä niin kuin Human Instrumentality Project loppua kohden, niin sitten se oli vähän hassu. Joo, siinä oli hyvin Ysäri juoni myös, kyllä. Semmoisia mm. animekäänteitä, Ysäri animekäänteitä. Hyvä ja pahassa. Kuulostaa kyllä melkoiselta. Kyllä siinä voi olla potentiaalia. Kannattaa ehkä vilkastaa, jos kyllä, kyllä mä ainakin, ainakin mulla on ollut niin ikävä siitä, että hahmo kaatuu ja sitten jää vaan jalkasätkimäiseltä ruudun alareunasta, niin jos sellaista on luvassa, niin tämä oli kyllä hyvä myyntipuhe. Oli siellä ainakin alussa, koska siihen alkuun oli selkeästi laitettu ne kaikki humoristiset elementit ja tämmöiset. Ja... yes. Mutta siirrytäänpä sitten näihin, että mitä kaikkea tässä nyt on tehty, että Sailor Moon Crystal tietystikin ja siinähän on tosi kauniit muodonmuutoskohtaukset ilmeisestikin, koska Toei on tehnyt näitä CG-muodonmuutoskohtauksia tosi paljon siellä taikatyttöpuolellaan. Mä oon ymmärtänyt, että mikään muu siinä ei sitten näytäkään kivalta. Niin, vaan se on aika semmoinen kelmeä ja terävä ja kummallisen. Si siinä venyliä. on tosi rumat hahmodisainit kanssa, jotenkin niillä on kauhean isot otsat. Niin, päivitetty epäonnistuneesti nykyaikaan. Toisin kuin sitten Fruits Basketissa, joka mun mielestä oli päivitetty erittäin onnistuneesti nykyaikaan. Niin, toisaalta siinä oli pystytty ottaa siitä mangaka Natsuki Takajan modernimmasta tyylistä apuja, koska Fruits Basket mangaha alkaa sillä ihan sairaanruman näköisenä siellä, kun avaa sen ykköspokkarin ja on vaan sillä lailla, että ah, nämä kaikki nämä terävät leuat vaan lävistää mun silmät ja aivoon sattuu. Silmät oli tosi isoja ja hiukset oli tosi teräviä. Niin, mutta sitten kun ottaa loppupäästä pokkari ja katsoo, oh, nämä on tosi miellyttävän näköisiä nämä hahmot, tämmöisiä aika pyöreitä ja niissä on niinku semmoista mukavaa massaa, että et siinä on muuttunut se tyyli niin paljon, että sen takia on ollut ehkä helppo löytää semmoinen yhtymäkohta, joka toimii modernissa näkökulmassa eikä näytä liian ysäriltä. Mutta se Miu New, New, New oli tosiaan, se oli semmoinen mun mielestä tosi onnistunut kompromissi, että et siinä otettiin se 90-luvun alku ja ihan reteesti nostalgisoitiin sillä, että sarja on 90-luvun alulta eikä sitä yritetty mitenkään piilotella ja modernisoida tosi paljon. Sanotaan nimenomaan, että mä näen ehkä tässä paljon mahdollisuuksia, et... Siis kaikki se, mitä te olette sanoneet, on luvun alusta, ei haittaa mua yhtään, koska silloin mä olin nuori ja aloitin animeharrastusta ja kaikki näytti tosi hyvältä, mutta musta tuntuu, että se on just, että jos mä katsoisin ne sarjat uudestaan, ne saattaisi järkyttää, mutta tää on siitä kiva kompromissi, että siellä saattaa just olla näitä sen ajan visuaalisia elementtejä ja tyylikeinoja, mutta nykyaikana, jolloin kuitenkin keskimäärin on piirretty asiat paremmin, että se saattaa tietyllä tavalla olla sitä, miltä mä muistelen, että se alkuperäinen näytti. Niin kauan kuin ne nyt tarkistanut asiaa? Mm, joo, uskon, että monet tällaiset asiat toimii just sillä lailla, että sen sijaan, että pelaat niitä vanhoja 8-bittisen Nintendon pelejä, niin sä voit pelata niitä uusia pelejä, jotka ottaa inspiraatiota niistä vanhoista 8-bittisistä peleistä, koska niissä on paljon quality of life päivityksiä. Joo, ja ehkä vielä suorempi vertaus tähän olisi se remake sitten. Kenties joo. Uudemmalle alustalla. Tokyo Mew Mew on siitä hauska kanssa, että siinähän oli selkeästi myöskin modernisoitu tosiaan sitä käsikirjoituspuolta. Joo, se on mun mielestä hauska, kun tehdään te puhuitte siitä, miten kivalta se tuntuu, kun tämä päähenkilö Ichigon ihastuspoika kysyy, että ei vitsi kun siistiä, kun kutsuit mut sun kanssa tänne uhanalaisten eläinten näyttelyyn, että miten sä oot innostunut tästä aiheesta. Ja sit Itsiko vaan kertoo sille totuuden, että no en mä oikeastaan ole ajatellut näitä asioita kauheasti. Mä vaan sain nämä liput ja ajattelin, että voisi olla kiva mennä, mutta en tiennyt kauheasti etukäteen. Ja, ja, sitten Itsikohan on siellä näyttelyssä ihan järkyttynyt, että tämähän nyt en ole ymmärtänytkään, että näin monet eläinlajit ovat ahdingossa. Ja siis täytyyhän tälle pystyä tekemään jotain. että täytyy olla joku keino, millä me voidaan pysäyttää tämä lajikato ja auttaa näitä eläimiä. Mutta sitten siellä mangassahan se itsiko on tosi paljon vähemmän sympaattinen, koska se on tosi nimenomaisesti vaan tylsistynyt siellä uhanalaisten eläinten näyttelyssä ja miettii, että ainoa syy, miksi mä oon täällä? täällä, on, että toi poika on vaan niin ihku, että mä pystyn kestämään tämän tylsyyden sen takia, että mä saan olla sen kanssa. Niin, semmoinen hyvin vanhanaikainen, sanoisinko, seksistinen näkemys, että ohoh, ei kiinnosta nämä tyhmät poikien hommat, mutta kaipa, kaipa niitä pitää sietää, koska olen tyhmä päähenkilötyttö. Ja muuta semmoista niin kuin negatiivista feminiinisyyden kuvausta, mitä 90 luvun alussa nyt oli ja 90-luvulla vielä enemmän. Joo, ja vanhoina aikoina se olisi kans... saattanut ihan hyvin olla plot pointti, että täytyy pitää tosi salassa jäbältä, että mua ei oikeasti kiinnosta näitä jutut, ja siitä tulee hassuja väärinkäsityksiä ja salailua ja kaikkea, niin se avoin kommunikaatio oli tosi piristävä. Suorastaan reivakauden Kyllä. juonta. Mm. digi Ja charat reivaa seuraavaksi odotellessa, että sekin on mestariteos. Mutta on myös mahdollisuus, minkä mä näen kyllä näissä. Taisi olla tutkaparini Valtteri Tehe Castis, joka sano myös näin, että näissä voi olla sellaisiakin tilaisuuksia just, että kun niinku alkuperäisteoksen tekijätkin kuitenkin kehittyy ihmisinä, Esimerkiksi vaikka Sword Art Online, jonka aikanaan katoin ja en arvostanut sitä korkealle silloin, mutta mä oon kuullut tavallaan, että sit mitä enemmän vuosi on mennyt, sitä enemmän se kirjoittajakin on miettinyt, että ei eka ekat ollut kauhean hyviä, mitä mä yritän parantaa tästä. Mm, niin, naisten kuvaus ja kaikkea tällaista, mitä Joo. Nyt on ollut. Että samalla tavalla voi esimerkiksi olla, että Reiko Yoshida on tässä vuosien varrella miettinyt, että, olisiko voinut jossain parantaa tuosta alkuperäisestä ja sitten niin jos hän konsultoidaan edelleen tässä uudessa, niin pystyy tämän päivän tietotaidolla sitten vähän niin kuin kertomaan uudelleen, mitä niin miten olisi ehkä saattanut haluta alun perin kertoa sen. Et siinä mä näen paljon potentiaalia nimenomaan, että voin vähän niin kuin mennä takaisin sen sarjan pariin ja miettiä, että niin kuin, olisiko mä voinut tehdä tämän paremmin. Nyt olisi tilaisuus. Tuosta tuli hyvä aasinsilta tämän hetken toiseen paljon traagisempaan tämmöiseen vähän vanhemman mangan uuteen animeen, eli Lucifer and the Biscuit mistä me puhuttiin just tuossa muutama jakso sitten, ja oltiin pöyristyneitä siitä, miten se tuotanto on vaan niin masentavan kauhea. Mutta siinähän on se mangaka Satoshi misukami itse mukana siellä käsikirjoituspuolella, ja ilmeisesti hän on niinku itse tuonut sinne ekoissa jaksoissa, oli ihan useita semmoisia pieniä muutoksia, jotka vähän niin kuin muutti jotain kohtauksen, kohtausten sävyjä ja sillä. Mun mielestä vähän paradoksaalisesti ehkä ei usein parempaan suuntaan, mutta toisaalta vaikea sanoa vain yhden tai kahden jakson perusteella, mutta, mutta et, et siellä oli just tämä, että mangaka on itse tosi tiiviisti mukana sitten tässä anime-projektissa ja se nyt tietysti varmaan kaatuu omaan nilkkaan siinä mielessä, että se on varmaan siellä aivan kauhuissaan ja onnettomana, että miten tässä nyt näin kävi, että tästä tuli näin karsee tästä anime-sovituksesta, kun vihdoin sen sain, mutta, mutta, mutta toi just ehkä on sitten väh vähän sitä, mitä puhuttiin äsken siitä mangakoiden mukanaolosta ja että pitää, pitää animen olla mahdollisimman tarkkaan mangan mukainen ja mangakoilla vaatimuksia ja, ja sitten toi, mitä sanoit, että tässä on toisaalta semmoinen potentiaali, että se mangaka voi ehkä itsekin katsoa sitten vähän uudestaan sitä teostaan ja että pystyisikö tässä hiomaan jotain kulmia vähän paremmiksi tai muuttamaan jotain juttuja semmoisiksi, että toimis paremmin tai että jotenkin kohottaisi sitä alkuteosta vielä enemmän ja että pystyisikö tässä parantamaan jotain. Et siinä on se jotenkin semmoinen loputon potentiaali ja se olisi tosi hauska ja ehkä, jos useammat mangakatkin sitten löytäisi sen, että että sieltä mangakoiltakaan ei tulisi sitä toivetta niin paljon, että animesovituksen pitäisi olla just sama, vaan että sitten voitaisiin löytää semmoisia tapoja tehdä siitä animesta jollain tavalla vähän niin kuin jopa päivitetympi versio, mutta tämä on tietysti vähän semmoista ihanne maailmaa. yksi asia, mikä mulle tuli oikeastaan mieleen tässä, kun puhuit, on, että onko teillä mitään tietämistä, tämä tuli vaan mulle mieleen, niin ei varsinaisesti tietoa, mutta että Kattooko mangakat minkä verran animea? Mä olen sanonut, että mangan kanssa ne on hyvin tuttuja, mutta tavallaan se, että niin kun, onks niille anime media muotona miten tuttu? Varmasti paljon vaihtelut. onko teillä mitään tietoa arvauksia? Mä veikkaan, että kaikki mangakat varmaan haluaa katsoa siitä omasta teoksestaan tehdyn sovituksen, mutta muuten varmaan vaihtelee ihan hirveästi. Mä veikkaan, että se vaihtelee. Mä veikkaan, että suurimmalle osalle se on kauhean siisti, että, oo, oh, hahmoni liikkuvat ja puhuvat, mutta mä uskon, että toisaalta siellä on sitten kans hirveästi semmosia, jotka ei ihan niin hirveästi, tai siis ne on niinku ehkä tosi otettuja siitä, että anime on tehty, mutta ne ei millään tavalla edes haluakaan välttämättä olla osallisena sen teossa, niin kuin esimerkiksi Velhon morsiamen tekijä. Kore Yamasaki, jota haastattelin aikoinaan, joka kovasti oli sitä mieltä, että en minä näistä animeista mitään tiedä ja minä vaan täällä tätä mangaa teen ja hyvinkin semmoinen häpeilevä ja nöyrä asenne siihen, siihen animeen ja voin kuvitella, että se on sellainen tekijä, jolta ei varmasti ole tullut kauheasti yhtään mitään vaatimuksia tai välttämättä edes toiveita sen animen suhteen. Ja sehän ehkä niin kuin oli hyvinkin semmoinen valju ja näkemyksetön siitä huolimatta, että mangaka ei ole siellä ollut päälle pääsmeröimässä ja sanomassa, että tehkää just niin kuin mangassa oli. Joo, oikeastaan no te käsittelitte sitä, miten mangat kohtelee omia sarjojaan, mikä on tässä hyvää relevanttia tieto. Ajattelin ihan myös siltä kantilta, että katsooko ne muuten animea tavallaan, että muodostuisi sellainen näkemys, minkälaisia animen keinoilla olevia Asioita ne tykkäisi nähdä omissa teoksissaan. Että onko tavallaan teillä arvioita, että harrastaako monikin mangaka tätä, että et niillä olisi sellainen kokonaisvaltaisempi kuva. Varmaan jotkut, mutta kyllä se on varmaan paljon harvinaisempaa kuin se, että ollaan manga ja halutaan lukea mangaa ja perehtyä siihen, että miten muut mangakat tekee. Että Totta kai mitä nuoremmista tekijöistä on puhe, niin sitä enemmän todennäköisesti tekijät on myöskin animefaneja ja, ja tykkää jostain nimenomaisista sarjoista. ja Kyllähän monen tekijän näkee piirtävän fanarttia ihan, ihan muista sarjoista Twitterissäkin ja sillä lailla, mutta ehkä toisaalta... Se, että on, tuleeko ne animen vai mangan kautta esimerkiksi, niin, niin. kuka tietää... Monet varmasti katsoo muutakin animea, mutta musta tuntuu, että mangakan ammatti on semmonen aika aikaa vievä, että siinä ei ihan hirveästi ehdi kausi anime kattella, paitsi jos ne on jonkun sun kaverin sarjoista. Tai... Mutta se varmasti vaihtelee ihan hirveästi, että minkä profiilin tekijä on, että onko komiketista saanut alkunsa vai, enemmänkin jostain Shonen Jumpista. Käy järkeen. Joo, vaikea sanoa, että onko mitään ikään kuin johdonmukaista kuviota. Joo. Kyllä mä uskon, että mitä noita mangojen jälkipuheita lukee, niin kyllä siellä aina välillä puhutaan jotain, että tämmöinen ja tämmöinen sarja, tai, Mut kauhean usein musta tuntuu, että niistä enemmän puhutaan jostain, että pelasin tätä peliä tai mobiilipeli tai, tai jotain puhutaan aika paljon niissä mangojen jälkipuheissa. Veikkaan, mm, että se on enemmän sellaista niin kuin helpommin aikatauluun sovitettavaa hommaa kuin animefanius varsinaisesti. Kieltämättä, että tavallaan tuli vaan mieleen, että Ehkä osa ongelmista tulee myös siitä, että mangaka on myös yksi niistä ihmisistä, joka ei ymmärrä animen tekemisen realiteeteista. Sillä on kuitenkin niinku tosi iso sananvalta, niin se voi vaikuttaa tietysti sovitusten laatuun. Joo, no siis toki ne voi saattaa ymmärtää niistä realiteeteista vähän vääräänkin suuntaan. Ja varmasti on olemassa semmoisia tekijöitä myös, jotka tulee ja sanoo, että mä halun, että mun sarjassa on vaihtuva opening, joka päivittyy joka jaksossa ja mä haluan ton ja ton ääninäyttelijän ja ton ja ton ääninäyttelijän ja sitten ne katsoista sitä on sillä että mepä mm, katsotaan mitä me voidaan tehdä. Että semmosiakin liikaa mikromanageroivia ja liian massiivista jumalallista animesovitusta hamuavia varmaan niitäkin sitten tosiaan on, jotka haluaa vähän ehkä liikaakin. Mutta, mutta. Niin, juo, juonta saatetaan päivittää, jos vanhaa sarjaa sijoitetaan nykyaikaan, mutta toisaalta sitten saatetaan tehdä myös sillä lailla, että juoneen ei kosketa yhtään millään tavalla, mutta heitetään se vanha visuaalinen tyyli roskiin, niin kuin Parasyte esimerkiksi, josta tuossa mainittiinkin, joka oli sillä jännä sovitus, että mun mielestä siinä on käsikirjoituksellisestikin siinä sarjassa vähän semmoisia tyhjäkäyntejä ja, ja loppua olisi ehkä voinut vähän tehdä jollain tavalla ja tällaiset jutut olisi ehkä ollut niin kuin. Erinomainen hetki korjata näitä joitain asioita, mitä siellä olisi ollut, mutta näin ei sitten tehty. Toisaalta sitten semmoisiakin pitkiä mangoja on, joissa sitten päätetään, että me jätetään nämä tylsät juonikaaret täältä pois, jotka näin parikymmentä vuotta jälkikäteen ajatellen ei ollut kauhean relevantteja, niin kuin toi Karakuri-siirakus esimerkiksi jossa ihan aktiivisesti sanottiin, että me tehdään tästä tämän pituinen aimesovitus ja me jätetään ne tylsät kohdat pois. Ja uskon, että tähän oli mangakalta saatu kyllä hyväksynnän hyljä ja kumileimasin ja sillä lailla ja näin. Yksi iso juttu on kyllä ylipäänsä toi, että jos mangan tapahtuma-aika on, on ollut jossain menneillä vuosikymmenillä ja se siirretään sitten ikään kuin nykyaikaan, niin sen voi tehdä hyvin tai huonosti ja usein tuntuu siltä, että se tehdään huonosti. Banana Fishistä musta tuntuu, että mä oon useampankin kertaan tainnut tässä podcastissa ulista, mutta että et tässähän oli tämä valtava kuilu, mikä tulee siltä, että kasarilta tuodaan nykyaikaan tarina sillä lailla, että tämmöiset pinnalliset jutut on mietitty siellä alkuajatuksessa, että päähenkilön isoveli ei ollutkaan Vietnamin sodassa, vaan Irakin sodassa ja sillä ja aluksi päähenkilöillä on, näytetään, että niillä on kännykät käsissä, mutta sitten ekan jakson lopussa ne heitetään auton ikkunasta ja sitten sen, sen kummemmin heitä ei kännyken kanssa näy. Ja sitten sieltä tulee semmoisia tosi ongelmallisia kohtauksia, niin kuin se, että uhataan, että nyt tälle tyypille käy huonosti, jos ette tuhoa näitä teidän supersalaisista tiedoista ottamia printtejä, tässä silmiemme edessä ja se on niin kuin maailman isoin juttu, että on oh no, nyt meidän täytyy luopua näistä. Ja sitten mä oon vaan sillä että hei me ollaan nykyajassa, teillä on se useammassa eri pilvipalvelussa, kaikkien sähköposteissa sekä lähetetyissä että vastaanotetuissa ja, ja viidellä eri uspitikulla ja ties missä, että miksi nämä printit on ongelma. No sen takia, että sitä ei jaksettu mitenkään kirjoittaa ympäri. Joo, ja Banana Fishissa kanssa kauhean moni juonielementti pohjaa siihen, että joku on jossain ja siihen ei saada mitään yhteyttä. Ja sitten jos joku on hukassa, niin ainoa tapa löytää se on mennä New Yorkin kaduille juoksentelemaan ja huutaan Ash, äh, AG, missä oot? Ja kun tämä sarja on alun perin käsikirjoitettu tällaisten realiteettien ympärille, niin siihen nämä kännykät sitten sopii tosi tosi huonosti. Ja tietysti sitten siellä on tämäkin elementti, että kun se alkuperäisteos otti settingikseen ne New Yorkin jengisota, Hommat, mitä niihin aikoihin vielä oli. New York ei ollut vielä siivottu siihen, siinä vaiheessa näistä jengihommista ja sitten sitten kun katsoo tätä nykyaikaan, tuotua Banana-fissiä, ja täällä on edelleen nämä jengihommat, ja on sillä lailla, että musta tuntuu kyllä, että tämä ei ole ihan todenmukainen kuvaus nykypäivän New Yorkista. Mm. Joo, toi kuulostaa aika ikävältä niin kuin tutkimuksen puutteellisuudelta. Ja mitä mä muistelen teidän kanssa puhulle, onkaan se jos Petteri, joka on kommunikoinut, että ikävän usein se nykyaikaistus on sitä, että lisätään kännykät käteen ja siinä se. Niin, no siis joissain se toimii, että. Tässä uudessa fruitspasketissa oli se yksi kohtaus, missä koulutytöt piirittää jukia ja ottaa siitä kännykkäkuvia, kun sille on laitettu tyttöjen mekko. Ja se on ihanaa, koska Juki on niin hieno prinssipoika. Ja sitten siellä on niinku litteet telkkarit, mutta siitä huolimatta kellään päähenkilöistä ei ole kännykkää, vaan kaikki puhelut otetaan siellä aulan lankapuhelimella. Mikä on juonellisesti tärkeää, koska kun sä soitat kotipuhelimeen, niin joku toinen saattaa vastata, kun se tyyppi, jota tavoitellaan, ja kun se joudut käymään sen puhelinkeskustelun siinä eteisessä, niin joku saattaa kuulla sen, ja todennäköisesti kuuleekin sieltä nurkan takaa. Että se vaikuttaa käsikirjoituksellisiin asioihin tällä aika paljon. Ja se ei ole varsinaisesti juonnellisesti tärkeää, mutta enemmänkin sillä että jos olisit jaksanut ja halunnut, niin sen asian ympäri oltaisiin voitu kirjoittaa aika pienin muutoksin, se vähän modernimmaksi kännyköiden käytöksi. Juu. Mutta kun sitä ei haluttu tai viititty muuttaa, niin siitä tulee vähän semmoinen hassu. Fruitspasketissa se ei muottu kauheasti häirinnyt, koska hyvin harvoin siinä kuitenkaan oli semmoista, että me ei nyt saada tätä yhtä tyyppiä kiinni, koska me ei voida soittaa sille. Se on totta. Joo, mutta sitten se yksi vaihtoehto on sitten tietysti se, että sarja rehellisesti tosiaan sidottuu edelleen sinne 90-luvulle, niin kuin tuossa Singester Yesterday for Meissä esimerkiksi, jossa... Hyvin iso pointti on se, että jos sä meet käymään jonkun luona ja se ei ole kotona, niin sitten sä seisot siellä lumisateessa sen oven edessä ottamassa, että se tulee kotiin. Ja ainoa tapa saada joku kiinni on mennä metroasemalle ja laittaa kolikoita niihin vihreisiin kolikkopuhelimiin ja soittaa niillä esimerkiksi näin. Ja sitten viesti menee vastaajaan. Niin, että näitä voidaan lähestyä näitä modernisointeja hyvin eri tavalla. Joko sillä tavalla, että Ollaan muka nykyajassa tai sitten, että ollaan siellä vanhassa ajassa ja niissä molemmissa on puolensa ja puolensa. Kyllä, mä usein tykkäisin siitä, että nyt ollaan siellä niin kuin kasarilla tai, tai ysärillä tai missä ollaankaan. Sitäkin pitäisi sitten ehkä nykyaikana jotenkin korostaa, että nyt ollaan niin. jossain muussa ajassa kuin nykyhetkessä se pitäisi jotenkin mehustella sitä settingiä. Higurashissahan niin tehdään, että joka ikinen jakso alkaa, juonikaari alkaa sillä, että siellä niin kuin lukee se kalenteri seinällä. Mikä kuvaa sitä, että nyt me ollaan kasarilla, kellään ei ole kännyköitä, kellään ei ole internettiä ja nämä vaikuttaa juoneen sillä lailla, miten niiden puuttuminen vaikuttaa, että kommunikaatio on aika paljon rajallisempaa. Ja siinä on vielä se kätevä puoli, että koska niin kun ajan jatkuvuus ja rakenne on tärkeitä juttuja siellä, niin se myös on ihan juonellisesti hyödyllistä näyttää aina, että mikä se aika nyt on menossa. Mm, no visual novellissa se nyt ylipäätään on sillä että kauhean usein sulla on se kalenteri siellä ylänurkassa, joten sitten kun animeakin tehdään, niin totta kai se pitää niin kuin näyttää etenkin aina, kun jokainen aika silmukka alkaa alusta ja sillä niin. Kyllä mä sanoisin omassa puolessani kanssa tykkään enemmän, että jos se on tehty yhtenä tiettynä aikana, niin nimenomaan siinä tulee vähän niin kuin unconsciously myöskin niin kuin sen ajan kaikenlaisia pieniä juttuja mukaan, että se vaatii niin ison uudistuksen se modernisointi kuitenkin sit monessa tapauksessa, että useimmat ei ole valmiita tekemään sitä kunnolla tai ne on saattanut unohtaa, minkälaisia ne alun perin oli. Niin, ja se on sitten eri asia, jos oikeasti mennään sen retro että oh, tyttöjen liikuntasortsit olivat showakaudella tämän näköiset ja tämmöistä, niin sitten se menee siihen toiseen päähän. Mutta sitten jos se on sellaista, että tämä pitäisi olla niin kuin lähestyttävää sellaisille nuorille katsojille, jotka ei ole koskaan eläneet siinä ajassa ja jotka on tottuneet toisen näköiseen käsikirjoitukselliseen juttuun, niin kuin esimerkiksi vaikka siihen, miten kauhean monessa sarjassa nykyään ihmiset pystyy käymään keskusteluja keskenään, vaikka ne kävelee kaupungilla, koska ne vaan niin kuin laittelee niitä tekstiviestiä siellä toisilleen ja blink blink ne tulee siihen ruudun nurkkaan. Ja Kohtauksia voidaan käydä ja edistää ja keskusteluja voidaan käydä ja ihmiset saastaa saada niin kuin, uutta informaatiota samalla kun ne kävelee siellä kadulla ja ovat matkalla jonnekin tai menossa jonnekin. Tai jossain jurukämpissä laidback-kämpissä mm. voidaan jakaa sinne kaveriporukan yhteiseen WhatsApp- tai LINE-ryhmään kuvia, että hei, olen nyt täällä ja minulla on tämmöinen näkymä Fuji-vuorelle. Niin, että ne on kaikki siinä sosiaalisesti siinä samassa tilassa, vaikka ne on oikeasti fyysisesti tosi kaukana toisistaan. Ja se pointtikin siinä sarjassa on se, että päähenkilö tykkää sooloretkeilystä nimenomaisesti, mutta silti voi laittaa sitten viestiä sinne kavereille. Näin. Et tällaiset asiat jotka on moderneja käsikirjoituksellisia asioita ja siten, että miten sä rakennat sen sarjan. Et esimerkiksi se pointti, että sulla on solo retkeilystä kertova sarja, on nykyään kauhean erinäköinen kuin jos sä olisit tehnyt se silloin 80-luvulla, jolloin se olisi oikeasti ollut sitä, että se menee sinne ja sitten ei vaan ole dialogi koko luvussa, koska se on siellä oikeasti konkreettisesti yksin. Niin tällaiset realiteetit, kun nykykuluttajat haluaa niitä, niin se sitten vaatii vähän sitä, että jos sarja sijoittuu sinne jonnekin 80-luvulle, niin se sitten automaattisesti ikään kuin muuttuu semmoiseksi nostalgia piehtaroinniksi, jossa pitää niin kun käydä läpi näitä kaikkia kasettisoittimia ja levysoittimia ja vanhoja popbiisejä ja siitä, että ennen vanhaan oli tämmöistä ja ennen vanhaan seurustelu oli tämmöistä ja tapaa minut liikuntasalin takana koulun jälkeen ja kaikkea tämmöistä niin tosi retroa, joka sitten nykyään on on Edelleenkin kyllä sillai... tavataan liikuntasalin takana koulun jälkeen. Joo, mutta sillai, usein sillai niin kuin ironisesti, että mm, päädyin nyt tällaiseen vanhanaikaiseen ratkaisuun kuin rakkauskirje kenkälaatikkoon sen takia, että, että sinne sitä niin kuin pitää osoitella ja kommentoida, että tämä oli nyt vanhanaikainen juttu. Mutta niin se vaan, se mitä mä tässä yritän ehkä niin kuin tavoittaa on se, että että se vaatii sitten semmoista tietynnäköistä aggressiivista retro-lähestymistapaa, eikä se voi olla semmoinen tämä on 80-luvulle. Niin, että pitää olla selkeä yleisölle, että missä ja milloin me ollaan, jotta yleisö voi hahmottaa sen miljöön. Ja silleen se on ehkä helpompi, just Sing Yesterday for Me on kuitenkin seinen sarja, niin oletusarvoisesti sen katsojat on sitten ehkä vähän vanhempia kuin sitten vaikka Fruits Basketin Uuden sovituksen katsojat, ehkä sillä lailla kohderyhmäajattelullisesti, niin sitten voi niin kuin lähtökohtaisesti tekijätkin ajatella, että he ehkä muistaa ne vihreät puhelinkopit ja sillä Ehkä siinä on joku semmoinen juttu kanssa, että vanhemmalle yleisölle suunnattu sarja sitten voi helpommin sijoittua vähän kasuaalimmin sinne vähän aikaisempaan aikaan. Aivan varmasti joo. Mutta se on, se on niinku totta, että sit toisaalta näitä pasketteja ja bananafissejäkään ei niitä alun perin tehty sellaisessa nostalgia ajankuvamielessä mielessä, että kyllä sekin muuttaa vähän sitä teosta, jos ne sitten myöhemmässä versiossa kuvataan semmoisena ajankuva nostalgia linssin läpi. Niin, että musta tuntuu, että Banana Fishin animesovituksen tekijät on nimenomaan miettineet tätä, että ei me haluta, että tämä on tämmöinen retrojuttu, vaan me halutaan, että tämä on tämmöinen moderneille Ihmiselle, nuorelle samaistuttava tarina. Niin, mikä ei sitten ehkä kauhean hyvin toiminut mun mielestä, koska etenkin ne juonen käänteet ja se niin kuin joku seksuaalisen suuntautumisen kuvaus siinä oli sitten semmoista niin kuin tosi vanhan aikasta oman aikansa tuotosta, joka ei ehkä nykyiselle katsojakunnalle niin kauhean hyvin uppo. Nimenomaan, mä sanoisin, että se on aikansa tuotos hyvässä ja huonossa ja siinä mielessä, mun mielestä se on ikävää irrottaa niitä siitä kontekstista, että en, en ole ehkä ihan samaa mieltä sun kanssa siitä, että tarvis olla aggressiivisesti retro. Että... Mutta jotenkin se pitäisi saada kommunikoitua nuorelle yleisölle, joka ei ole elänyt ja muista sitä aikaa. Niin, sillä, lailla, että jos sarja sijoittuu 1800-luvulle ja ihmiset kävelee siellä niin kuin miekat lanteilla, niin ei kukaan ihmettele, että miksei näillä on kännyköitä. Mutta jos sarja sijoittuu 80-luvulle tai 90-luvulle ja sinne voisi vähän niin kuin tietämättään olettaa, että se sijoittuu nykyaikaan, tarkemmin määrittelemättömän nykyaikaan. Ja sitten siellä pitää olla niin oikeasti jotain Walkmania korvilla tai jotain sellaista, että sä adressaat sen, että by the way se syy, minkä takia me ei koskaan viestitellä toisillemme ja näin, ettei muodostu tämmöisiä niin kuin Katsoja ärsyttäviä juoniaukkoja, niin se pitää jotenkin viestittää katsojalle. Joko sillä, että näytetään jotain massiivista kalenteria seinällä tai, tai jotenkin. Jaa, okei, okei. Siis voi olla, että meillä on ihan vaan sellainen määritelmä, että tavallaan, että pitäisi niitä riittävänä, vaikka ihan sitäkin, että palot näyttää pikkusen vanhemmilta, vähemmän ne on kaikkialla. Ihan sellaista yleistä, että maisemat näyttää vähän erilaisilta, pukeutuminen on erilaista. tavallaan niin, toisaalta, jutut, jotka ei hyppää välttämättä silmille. Niin, toisaalta sitten moni varmaan kysyisi, että minkä takia tämä niin kuin sijoittuu tälle aikakaudelle, jos se ei aio ottaa tästä niin kuin mitään erityistä irti sitten. Niin kuin joku Jakusa Zero tai tällainen, joka on sillä että joo, me ollaan 80-luvulla, olkatoppaukset on tämmöisiä, kengänkärit on tämmöisiä, kampaukset on tämmöisiä ja musiikki on tämmöistä. Että niin kuin mehustellaan sitä Kasariin esimerkiksi. Joo, ei siis. Yakuza Zero oli aivan erinomainen, sellainen Zeitgeistin kuva just sieltä nousukauden Japanista, kun kaikilla oli rahaa kuin roskaa. Se oli mun mielestä erittäin hyvä, mutta ehkä mun mielestä Sollenainen ero kuitenkin, että se on selvästi myöhemmin tehty teos, joka sijoitetaan tonne. Mm. Ja sitten niin se alkuperäinen teos kuitenkin on niin kun tehty just siihen aikaan, ja se vaan kuvastaa omaa aikaansa niin sanotusti neutraalisti. No, toki siitä voi kysyä, että jos tekee uuden sovituksen, että pitäisikö se nimenomaan olla uusi sovitus myös siinä, miten se suhtautuu siihen, että ei tehdä uudelleen 1986 sarjaa, vaan tehdään 2022 sarja, joka emuloi 1986 sarjaa. Toi on ehkä vähän se ero sitten, että kun esimerkiksi Devilman Crybaby oli semmoinen niin hyvin täysillä modernisoitu kaikki jutut ja alkuteoshan on 70-luvulta Devilman, mutta tässä Crybabyssä sinne on kirjoitettu kaikki ne somevilliintymiset ja sen tyyppiset nykyajan jutut ihan tosi olennaiseen rooliin. Mutta ehkä se ero on se, että Devilman Crybaby ylipäänsä sovitus tavaltaan on se, että se ei ole sovitus, joka kertoo olennaisesti saman tarinan kuin alkuperäinen sillä samalla tavalla kuin My Hero Academia kertoo olennaisesti saman tarinan, jossa tuskin mikään on muuttunut. Joo, ja tämä oli mun mielestä hauska pointti just, kun sä man mainitsemaan Devilman Crybabyn, että kun nimen nimenomaan kun Go Nagaist on kyse, joka on ollut oman aikansa kapinallinen ja tehnyt materiaali, jossa Shonen Jump saa valituksia ja joutunut vanhempain yhdistysten kanssa kahnaukseen 70-luvulla, niin juuri tämän miehen teokseen pohjaava crybaby. Mun mielestä tässä on aika hyvä kunnianosoitus, että siinä on vedetty kaikki uusiksi ja annettu kaikenlaista sellaista shokkiarvoa. Että nimenomaan se on sellainen räiskyvä teos, koska mun mielestä se, se itse asiassa kunnioittaa alkuperäisen henkeä taas tosi hyvin. Että tavallaan vähän vaihtelee tekijän mukaan mun mielestä myös. Varmaan joo, ja alkuperäinen hän oli kanssa semmoinen, että siinä oli niitä ja just paljon, niin kuin sanoit ja se on tosissaan ehkä sit vähän eri, että kun on niinku vaikka tästä nyrkkeilyklassikko Ashitano Joesta tehtiin juhla vuoden kunniaksi Megalobox, joka sitten taas on myös samalla tavalla kuin Devilman Crybaby, niin se on inspiroitunut siitä alkuperäisestä ja tekee siitä enemmän ehkä mukaelman, mutta ei, ei just ole perinteisessä anime mielessä sovitus. Niin, ja hyvin vanhoille ja hyvin klassisille, kyllähän näitä nyt tehdään, että on Osomatsu-san esimerkiksi Fujio Akatsukan mm, hyvin, hyvin vanhaan huumorisarjaan pohjaava uusi sarja, joka kuitenkin loppujen lopuksi vaan ottaa ne hahmot sieltä ja tekee ihan semmoisen uuden animen niillä, joka vähän leikittelee sellaisella showa estetiikalla, mutta on kuitenkin hyvin selkeästi moderni sarja. Ja kyllähän Tesukaltakin on tehty kaiken näköistä pastissia, että on, on kaiken näköistä vaihtoehtoista versiota Astroboin synnystä ja on Urasava on tehnyt oman versionsa ja on, on nuorta Blackjackia omassa spin-off-sarjassaan ja on the Beginning ja kaikkea tämmöistä. Ja osittain se toki johtuu siitä, että Tesukan perintöfirma on hyvinkin semmoinen liberaali kaiken sen suhteen, että mitä Tesukan perinnöllä saa tehdä. Mutta kyllä tätä ylipäätään näkee tätä, että otetaan näitä tosi tosi vanhoja klassikkoja ja sitten tehdään niillä jotain ihan mitä sattuu uutta. Joo, ja ehkä tämä on sellainen niin konteksti, jossa mä tykkään modernisoinneista kaikkein eniten, että tehdään siitä rehellisesti vähän eri teos, joka on tunnistettavissa tavallaan, että se on samaa sitä kulttuurista perintöä, mutta sitten se tekee aika paljon omaa, Et Astano Joe, jonka Maaret tuossa mainitsi, niin se on mun mielestä hyvä siinä, että kun se alkuperäinen nojasi kuitenkin siihen, että Joe oli siellä niin kuin sodan jälkeisessä Japanissa, jossa Taisi olla niin konsten, että se uudelleenrakennus oli vielä ihan käynnissä ja niinku oli aika näköalattomat tunnelmat siellä. Ja tota noin niin sitten se niinku oli se ilmapiiri, josta Joe ponnisti, niin se oli mun mielestä taas modernisoitu hyvin Megaloboxissa sitten taas sellaiseen tulevaisuusdystoppiseen. että joo, täällä on edelleen nähviä, että sillä välin kun rikkaat on tuolla niin kuin lasipalatseissa ja norsulutornissaan. Ja nimenomaan se tunnelma oli sama. Että sekin oli niin kuin vähäosainen loser, jolla ei ollut kauheasti mitään. Mutta sitten se oli tuossa niin uuteen aikakauteen, jossa se oli sitten taas ehkä helpompi ymmärtää, koska se oli skifiä, eikä sellainen niin kuin ajankohta, joka vaatii sodan jälkeisen Japanin sosioekonomisen niin tilanteen ymmärtämistä. Joo, nämä vaan menee kauhean kauas sitten, että voiko niitä enää niin sanoa sovituksiksi No just niin kuin, sanoin, kuin että enemmänkin mukaelma kuin inspiroinut. Sovitus. Niin. niin. Mutta mä oon kyllä ihan samaa mieltä, että ne on usein sit niitä vähän niin kuin inspiroivampia teoksia kattoa ja ne on sitten sillä ei huolella sovitettu siihen aikaan ja paikkaan, johon ne on laitettu sijoittumaan. Ja äh, sitten minä Gangutsuo oli tämmöinen skifi mukaelma Monte Criston kreivistä ja se oli kans aika vänkä. Et se ehkä, siinä on jotenkin niin paljon enemmän sitten katsottavaa ja ei jää niitä ärsyttäviä semmoisia, että miksi tässä maailmassa on olemassa kännyköitä, jos kellään päähenkilölle ei ole kännykkää. Niin mm. Tästä tulee kummallinen fiilis, koska jos on kännyköitä, niin sitten kaikilla on ne sanoo järkeni. Ja sitten tulee kognitiivinen dissonanssi ja kaikki on outoa. Joo, kyllä tuollaiset pastissimaiset, tosi vanhojen, ne on usein paljon mielenkiintoisempia kuin monet näistä u uudelleen uusinta lämmittelyistä. Niin kuin kyllä mä ennemmin katon kuin vaikka jotain Ushioen toraa esimerkiksi. Se on aivan pakko myöntää, kyllä. Ja toki sekin on ehkä sitten vähän eri, että, että jos sarja ei sitten sijoitu nykytodellisuuteen alun perinkään, niin kuin vaikka Stuart de Terra, Skifi-klassikko, josta tehtiin 90-luvulla sitten anime-sovitus, jonka ei tarttenut ikään kuin miettiä sitä, että mitä tehdä tämän settingin kanssa, koska se on Skifi-tarina. Ja jos skifi ei ole kännyköitä, niin sitten se on vain osa sitä maailmanrakennusta, että kellään ei ole kännyköitä, koska... Mm, näinhän tuo. Jep, että et sinällään semmoiset sarjat saattaa olla vähän helpompi modernisoitava, koska niitä ei varsinaisesti tarvi modernisoida. Paitsi sitten, jos siellä on jotain vanhanaikaisia näkemyksiä sukupuolirooleista esimerkiksi. No se on toki sitten. Tarinankerronnallinen modernisointi on sellainen taas, mistä mun mielestä kyllä erittäin paljon voi hyötyä, koska Joo. tässä on menty eteenpäin, on tullut uutta materiaalia, mihin voi pohjata tarinankerronnallisesti. On samaa mieltä, että esimerkiksi fantasia on helppo genre modernisoida siinä mielessä, että siellä se maailma ei tarvi muuttua. Ehkä Skifin kohdalla mä näen sellaisen jännän potentiaalisen jutun, että no esimerkiksi jos ajatellaan just se vaikka 70-luvulla tehtyjä sarjoja kuvittelemassa tulevaisuutta, niin se on aika sellaista hassua meidän näkökulmasta ja sitten on tullut uutta teknologiaa, niin sen nojalla Skifisarjojen modernisointi saattaisi tavallaan hyötyä, koska nyt tiedetään ehkä vähän paremmin, että minkälaisiin juttuihin tulevaisuuden asiat voisi pohjata. Niin, se on ehkä vähän semmoinen, että Star Wars on edelleen 70-luvun näkemys Skifi-tulevaisuudesta. Kaikki näytöt on sen näköisiä, millaisia näytöt oli 70-luvulla ja, ja kaikki juonen käänteet on aina sitä, että joku yrittää viedä palasen fyysistä mediaa niin kuin jonnekin, koska internettiä ei vaan ole olemassa ja mutta toisaalta sitten on myös sellaista vanhaa skifiä, että sä voit ottaa sen niin kuin annettuna sen asetelman, niin kuin vaikka joku dyyni, klassikko, kirjasarja, jonka maailman rakennukseen vaan kuuluu se, että meillä ei ole robotteja eikä tietokoneita. Me kiellettiin ne, koska kaikkihan tietää, että ne tuhoaa koko ihmiskunnan ja valtaa näin. Joten ainoa tapa matkustaa avaruudessa on se, että joku tyyppi vetää huumeita ja laskee tähtien radat ja avaruusaluksen lentoradan ja ja se on keskeinen maailmanrakennuksellinen pointti siinä, joka tuntuu edelleen ihan uskottavalta, koska kun on päätetty, että no, me ollaan kielletty kaikki tietokoneet tässä maailmassa, niin sitten se vaan on niin kuin osa sitä premissiä. Joo, ja, ja vanhassa Skifissä voi ehdottomasti olla sellainen oma charminsa, joka jos antaa sille sellaisen oman yleisilmeen, jonka suojeleminen voi olla myös tärkeää. Ehkä aika monessa näistä pointeista, kiteytyy siihen, että mietitään, että halutaanko, että se on sellainen nykyään katsojalle ymmärrettävä kuva siitä sarjasta, vai halutaanko, että se on sellainen niin kuin tarkka mukaelma omasta ajastaan ja kulttuuripiiristään. Näinhän tuo. En tiedä, onko tähän mitään oikeaa vastausta. Ei siihen varmaan ole. Toisaalta se on mun mielestä kiva trendi, että vanhemmatkin teokset saa uusia animesovituksia, sovituksia et En haluaisi olla niinku sanomassa, että no, ei niitä saa tehdä, sitten, jos siellä näytetään kännykkä, mutta ei ole millään tavalla modernisoitu sitä käsikirjoitusta niin, että päähenkilöillä olisi ne kännykät ja ne käyttäisi niitä niin kuin nykypäivänä käytetään. Että kyllä se varmaan on vaan sillä että joka teoksen kohdalla pitää miettiä erikseen, että mitä tämän tehdään. Ja sitten kun se valinta on tehty, niin sitten se vähän niin kuin sen kaa pitää vaan elää se koko sarjan tuotanto. Ja sitten se ei välttämättä ollut aina oikea valinta ja sitten tulee niitä hassuja juoniaukkoja. Ja sitten ehkä katsojana pitää vaan vähän niin hyväksyä se, että haluanko mä nyt yrittää nauttia tästä varsinaisesti, mihin tämä tarina keskittyy ja pystynkö siihen, että onko nämä juoniaukot, mitä tässä jää sen takia, tai tietyt niin kuin maailmanrakennukselliset uskottavuusaukot, niin kuin se ja semmoisten käyttö, niin on, onko ne niin kuin liian iso sitten, että se oikeasti häiritsee sitä katsomiskokemusta. Useinhan se ei ole se varsinainen tarinan pointti kuitenkaan, vaan sitten sitä vähän niin kuin miljoon rakennusta tai semmoisia sivupointteja, joilla mahdollistetaan se, että päästään sitten seuraavaan vaiheeseen tarinassa. Lukujonossa meillä on tällä kertaa perinteen mukaisesti meidän vieraan valitsema sarja, joka liittyy jakson pääaihe teemaan, eli jallittamiskategoriaan kuuluva kuolemanpelisarja Liar Game joka on 19 pokkarin pituinen sarja, ilmestyi vuodesta 2005 vuoteen 2015 tuolla Shueisha kustantajan seinen lehti Weekly Young Jumpissa. Ja siitä on vuosien varrella tehty useita live action sovituksia, tv-sarjaa, elokuvaa, korealaista tv-sarjaa, ei animea tosin. Ja sarjan tekijä on Shinobu Kaitani, joka tämän sarjalle tunnetaan parhaiten varmaan sen vanhemmasta baseball-sarjasta One Outs, josta tehtiin anime vuonna 2008. Ja Liar gamehän on hyvinkin tällainen tyylipuhdas juonittelu pelityyppinen sarja, jossa kerätään kasaan joukko ihmisiä, joilla ei mene enemmässä kauhean vahvasti ja sitten laitetaan ne pelaamaan keskenään erilaisia pelejä, joskus toisiaan vastaan ja joskus yhdessä toistensa kanssa. Ja voittajat voi teoriassa saada valtavia rahallisia voittoja, mutta paljon todennäköisempää on se, että häviät ja saata niskaasi valtaisat velat, koska näin kapitalismi toimii. Ja tätä sarjan nimessä mainittuu valehtelupeliä pyörittää tällainen mystinen salaorganisaatio, jolla tuntuu olevan kaikki rahat maailmassa, jonka edustajat käyttää kaikki anonyymeja valkoisia naamareita. Ja tämä organisaatio on totta kai hyvin lyhyt sananen ja epämääräinen siitä, että miksi tätä koko rulianssia pidetään. Ja tämän sarjan päähenkilöt on ensinnäkin nuorinainen nimeltä Nao-yliopiston hiljattain aloittanut, joka on tyhmyyteen asti rehellinen ja suoraselkäinen ja suoraan sanottuna ihan hyväuskoinen. Eli just semmoinen tyyppi, joka on kaikkein eniten alakynnessä tällaisessa huijaus ja koijauspeleissä. Ja Naon Aisa-parina sitten toimii nerokas nuori mies nimeltä Akiama, joka on hiljattain vapautunut vankilasta, jonne hän joutui, koska oli huijannut kaikki rahat ja ajanut konkurssiin erään verkostomarkkinointifirman, joka aikoinaan oli syössyt hänen yksinhuoltaja konkurssiin ja itsemurhaan. Traaginen backstory. Ja Akiama sitten taas tietää kaiken mahdollisen psykologiasta ja huijaamisesta ja niin edespäin. Eli hän on juuri semmoinen tyyppi, joka on eniten vahvoilla tällaisissa huijauspeleissä. Ja Nao ja Akiama sitten tekee yhteistyötä ja etenee tässä huijauspelissä pelistä toiseen. Ja hiljalleen muiden pelaajien joukosta alkaa nousta myös erinäisiä pysyviä sivuhahmoja, jotka opitaan tuntemaan. Ja miljoina näille huijauspeleille toimii sitten kaiken näköiset hotellikartanot ja hylätyt keilahallit ja Käytöstä poistetut lentokentän tullitarkastamot ja, ja yleensä nämä pelit liittyy nimeltään tai teemaltaan jollain tavalla näihin yhteiskunnallisiin epäreiluuksiin, mistä tässä on kovasti ollut puhe, niin kuin vaikka enemmistön tyranniaan tai YT-neuvotteluihin ja niin edespäin. Tai ainakin tällainen fiilis mulle tästä sarjasta tuli näin kolmen pokkarin lukemisen perusteella. Te olette molemmat lukeneet mua enemmän, joten haluatteko kertoa, että mitä mieltä olitte tästä? Mua kiinnostaisi ihan ekana ehkä, jos Tuomassa voisit kertoa, että miksi sä valitsit just tämän sarjan meille luettavaksi? Selvä, just mä olin ihan valmis kuolemaan sun näkemyksestä, mutta kyllä se näinkin päin käy. Niin tota, joo, se on ehkä niin kuin se asia, mikä mulle ihan ensimmäisenä tulee tällaisesta kuoleman peli, tai tässä tapauksessa velkahelvetti peli niin kuin mieleen, on, että 5-10 henkeä herää jostain hylätystä tehtaasta, joka on naulattu niinku teräslevyillä umpeen. Ja sitten pahan sisunen maskotti, jolla on kokonaisena nähden hyvin iso pää jostain niinku maskottieläimestä. Lastenpiirrytys, joka on kielletty aikanaan, kertoo niille sitä tervetuloa helvettiin. Mutta heti toisena Liar Game olisi niinku sen jälkeen mulle sellainen tyylipuhtain tämän lajin edustaja. Eli se yhdistää mulle nimenomaan tota. Ihmispsykologian tuntemusta on koko ajan jännää ja uh, hahmojen reaktiot on mun kirjoissani uskottavia siinä tilanteessa. Totta kai joudutaan menemään myös siihen, että siellä on henkilöitä, joita pitää päästä höynäyttämään, koska Akiama on erittäin pätevä erokas, mutta sillain, että monesti ne motivaatiot siinä takana kaikessa, mitä tapahtuu, on ymmärrettäviä. Ja samalla mä nautin nimenomaan tuosta Nao Akiama-tiimistä ihan siinä, että Toinen on niin sanotusti sydän ja toinen on aivot, mutta ne vaikuttaa toisensa sarjan edetessä, että nao alkaa löytää itsestään niitä juonittelevia puolia ilman, että sen tarvii vaarantaa moraalista ydintään, vaan se oppii käyttämään sitä vähän niin kuin aseena, että se on kiva ihminen ja rehellinen. Ja jos se antaa sanansa jollekulle, niin ne vastustajatkin tietää, että itse asiassa ei petä mua ja mä tarvin apua tähän mun omaan kuvioon, joten mä teen yhteistyötä. Ja Akiama taas alkaa aika kostolle obsessoituneena nuorena miehenä, mutta sitten on vähän niin kuin pehmentää sitä siihen suuntaan, että ehkä muita ihmisiä ei tarvi vaan hylätä niin tämän pelin armoille, ihan vaan, että minä saan kostoni. Että siinä on kauhean kivaa hahmokehitystä, ja noiden pelien seuraaminen on vaan mega mielenkiintoista mulle. Joo, toi on... Mitä sanoit, että tämä on jotenkin semmoinen tosi klassisen oloinen, niin, niin tämä on monesti tuossa pääkeskustelussakin jotenkin tuli rinnastettua tämä ja Kaiji tai puhuttua niistä vähän niinku yhdessä, niin selkeästi tämä oli tai mullekin tuli semmoinen fiilis, että tämä on nyt tämmöinen klassinen höynäytyskuoleman peli, jossa jossa pelataan ja yritetään väistää sitä velkahelvettiä ja tämä niinku tuli hyvin sama fiilis kuin Kaijista. Mä luin tätä kuusi ekaa pokkaria, että siellä ehti olla neljä ensimmäistä peliä, että ensin oli se one-to-one -one varastamispeli, jossa kahdesta pelaajasta se, joka onnistuu varastamaan toiselta rahaa määräpäivään mennessä, niin voittaa. Ja sitten toisena tuli se vähemmistövaltapeli, että kaikki vastaa kysymyksiin kyllä tai ei, ja sitten vähemmistössä olleet voittaa. Ja enemmistössä olleet putoo pois ja vähemmistössä olleet jatkaa seuraavalle rundille, kunnes se on enää maksimissaan kaksi henkilöä voittajina. Ja sitten oli se kolmantena irtisanomispeli, jossa kaikki äänestää ketä ei halua irtisanottavan ja se, joka jää vähimmille äänille häviää ja irtisanotaan eli putoaa pois. Ja sitten vielä neljäntänä se salakuljetuspeli, missä ollaan lentokentällä ja kaksi tiimiä yrittää salakuljettaa toistensa territorioilta rahaa ja eniten salakuljettanut pelin päättyessä voittaa tiimi ja sitten siellä oli niitä Henkilö, henkilökohtaisia varoja, että kenen tilille rahat olisit mennyt ja sillä niin, niin tuli kyllä semmoinen fiilis, että mä niin tunnistan tämän tämmöiseksi oikein klassiseksi hommaksi. Mun mielestä oli tosi hyvä, että kun sä ehdotit tätä, niin sä varotit jo etukäteen, että tämä päähenkilön nao on tässä vähän turhauttava ehkä tässä alkuun, koska se oli mulle aivan hirveän turhauttava. Mä olin niin sillä että Nämä kaikki toistelee sitä, että tämä hahmo on tosi rehellinen niin kuin vikaan asti, mutta mun mielestä tämä on vaan tyhmä, kun saapasi. Mä en kestä tätä. Se on, niin, niin on hirveän yksioikonen siinä sarjan alussa. Sillä että jos joku sanoo silleen, että joo, mä otan nämä sun rahat tänne turvaan niin, että ei käy mitään pahaa, niin sitten se vaan uskoo. Niin, mutta se oli hyvä, että sä olit, Tuomas, varattanut tästä etukäteen ja sanonut, että se tulee kasvamaan tämän sarjan aikana, koska se ehkä... Anto sitten innostusta lukea just vähän pitemmälle, koska siinä lentokenttäpelissä oikeasti tuli paljon semmoisia kohtia, missä oli siisti, että Nao pääsi tekemään vaikuttavia juttuja, se sai niitä tähtihetkiä ja siinä, siinä näkyy jo se hyvä kehitys ja ehkä se isoin juttu, mikä mun mielestä sai tämän sitten vaikuttamaan mielenkiintoisemmalta oli siellä irtisanomispelin lopussa, kun Nao selittää siellä, että musta tuntuu, että mä olen nyt ymmärtänyt, että mistä tässä pelissä on oikeasti kyse, että ehkä tässä ei haetakaan sitä suurinta valehtelijaa, vaan testataan, että kuka pystyy pitämään kiinni rehellisyydestä tämmöisten pelien keskelläkin, ja että tässä pelissähän voi voittaa kaikki sillä tavalla, tai niin kuin silleen, että kukaan ei syöksy sinne epätoivon velka-alhoon, jos kaikki pelaa yhteen ja tekee yhteistyötä keskenään, koska silloin voidaan varmistaa, että ne pelin vetäjät ei saa mistään mitään ylimääräistä ja kenenkään velat ei pahene, mutta että et just se riittää se ajatus, että yksikin pelaaja tavoittelee omaa etuaan siellä et, muiden kustannuksella, että kaikki menee pieleen ja se, että sitten se tapa voittaa layer game on itse asiassa pelata yhteen hiileen. Niin se oli mun mielestä semmoinen hyvä käänne kohta siellä, joka ensinnäkin se niinku teki selkeäksi, että naolla jotain sen aivoissa tapahtuu, mikä ei ollut yhtään selkeä siinä parin ekan pokkarin aikana. Mua ärsytti ihan sairaasti, kun joka ikinen kerta, kun tulee stressaava tilanne, niin se vaan rupeaa itkemään ja on sillä en tiedä mitä teen. Ja sitten Akiaman pitää syöksyä pelastamaan se, Valko-Ritarina ja se oli mun mielestä rasittavaa, että sitten tämä tyhmänäinen ja älykäs mies, onpas kiva kombo, ei oikein iske. Mutta joo, toi mitä sä sanoit, että se niinku kehittyy siihen suuntaan, että sitten ne ottaa vaikutteita toiseltaan ja sitten siellä salakuljetuspelin lopussa oli tosi siistiä, miten kun se sen pelin isoin antagonisti laittaa Akijamalle jauhot suuhun, niin kun Akijama ihan jäätyy, niin Nao onkin se, joka sanoo viimeisen sanan ja saa sen vastustajatyypin. Muistaakseni joukkoon ja todella huono poika. Todella huono poika, jo. Ja, ja ne hiiretkin sillä lailla, että sä voi pitää hiiriä taskussa. Älö. Se oli semmoinen kauhea poika, jolla on koko aika pari hiirtä käsissä sillä ei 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 toimi noin. Mutta joo, se oli siisti, miten se siinä kohtaa otti sen tilanteen haltuun ja, ja pystyi toimimaan sellaisessa tilanteessa, missä Akijama ei pystynyt toimimaan. Joo, tämä oli kyllä suorastaan ilo kuunnella kaikkea tätä sun niin kuin, puhetta tästä, ja sanotaan näin, että ominaisen minä sen verran oppinut sen vuosien varrella tuntemaan, että nimenomaan ajattelin, että ennakkovaroitus voi olla paikallaan, koska se alkuasetelma näyttää kyllä just siltä, että tässä on tämä tyhmän aine, joka niin älykkään miehen pitää tulla pelastamaan joka käänteessä, ja mm -hmm. ajattelin, että tämä ei ehkä ole se, mitä mä suosittelin Maaretille niin kuin noin alkuasetelmana muuten, mutta... Joo, ja sen takia me otettiin vain yksi yksi lukujana sarja tähän, että ehtis lukea ehkä pikkasen enemmän, että, että sitten pää, pääsis vähän pitemmälle siihen tarinaan ja tähän hahmon kehitykseen. Joo, se, mä en nyt tässä rehellisesti sanoin muistanut, missä välissä sitä alkaa tulla, niin se on kyllä helpotus tehdä siihen vaiheeseen, että tulee, että ei ole sellainen, että mä oon, jää sellainen olo, että mä oon vaan valehdellut sulle. <lain> no <lain> kyllä ja. mä olisin uskonut, että se tapahtuu myöhemminkin, mutta olisin ollut ehkä siitä vähän jyrkempi, että näin pitkään on näytetty sitä vaan tyhmänä kuin saapas ja milloin se muka kehitys tapahtuu. Jos se tapahtuu, niin se on jo liian myöhäistä minun silmissä. Et silloin palaute olisi voinut olla semmoista, mutta nyt se oli sellainen, että ne ekat pari pokkaria oli mulle tosi rasittavia, mutta tää, se, se, onnistui kääntämään sen semmoisella hahmouskollisella tavalla, että se kuitenkin vaikuttaa omalta itseltään koko ajan siinäkin, kun se alkaa saada niitä Tähtihetkiään. Tää on hyvä kuulla, koska annan kuitenkin paljon arvoa sun näkemyksille, niin se vaan on sellainen helpottavaa justiinsa, että en ole niin sanotusti petkuttanut sua. Ollut oman elämäni valehtelupeli. Oh oh. Mites, Petteri, mihin asti sä luit? No mulla jäi se salakuljetuspeli kesken. En jaksanut lukea sitä enää loppuun asti, kun sarja kävi vähän tyyliseksi. Okei, okay. Su suhun ei... Se ei niinku temmannut sua mukaansa. No siis kyllä mä olisin voinut jatkaa lukemista, mutta tota, tämä nyt on vähän tämmöinen. Kuten sanoin, niin mulla on aina vähän semmoinen, että no niin, nyt sitten jännittäviä käänteitä. Ja kuten aina tällaisissa sarjoissa, niin kaikki on aina uskomattoman hyviä päässä laskussa ja ne tietää täsmälleen, että miten paljon miljoonia dollareita kullakin on jäljellä ja, ja sitten kun sitä, tällaiset sarjat on kauhean usein käsikirjoituspainotteisia, totta kai, koska ne on vain ihmisiä, jotka seisoskelee huoneessa ja puhuu rahasta ja pisteistä, niin kuin sitä jatkuu sivutolkulla, niin tota, sitten jossain vaiheessa mun huomio herpaantuu ja sitten mulle tulee semmoinen fiilis, että joo, kyllä kyl mä uskon mangaka, että mitä sä mulle sanot. Ja noin laskelmat, mitä nämä hahmot tekee, on varmaan ihan oikeita ja sitten kun ne dramaattisesti paljastaa, että oikeasti olikin näin paljon eikä noin paljon, niin mulle tulee semmoinen fiilis, että no en kyllä jaksa tarkistaa tai miettiä tätä itse, mutta uskon, että tämä on varmaan totta näin. Ja sitten siinä vaiheessa mulle niin kuin usein tulee vähän sellainen jaksamisen puute tällaisissa sarjoissa, että musta tuntuu, että mä niin kuin seuraan sitä, mutta mä en oikeastaan niin kuin seuraa sitä. Niin siinä vaiheessa voi olla ehkä ihan oikea päätös jo dropata. Joo, ja konseptina toki kauhean mielenkiintoinen, että kaikki peliin päätyneet on sössineet elämänsä jollain tavalla, että on vararikkoja ja pyramidihuijauksia ja näin tässä alkupuolella ei vielä annettu mitään vinkkiä tosiaan siitä, että minkä takia tämä järjestö tekee näin, vaan siellä vaan halutaan jonkun näköinen human instrumentality layer project tai jotain niin se automaattisesti veti mua vähemmän mukaansa kuin vaikka Kaiji, jossa on sellainen uskottava pointti, että me halutaan konsolidoida näitä veloissa olevien looserityyppien velkoja jollekin yhdelle tyypille, jotta se olisi niin isoissa veloissa, että me voidaan vaan dumpata se tuonne rakennustyömaalle velkaorjuuteen ikuisiksi ajoiksi. Mutta tässä taas ei, joten sitten se menee vähän niin kuin semmoisen käsikirjoitetun tunto sen, että tämmöinen systeemi nyt on olemassa ja sitten seurataan tätä systeemiä. Ja... Niin se tekee ehkä sen vaikeaksi, että siinä on joku jossain haluu jotain. Mm. Ehkä tämä niinku organisaatio, joka järjestää tätä hommaa, on vähän semmoinen kysymysmerkki. Ja Tuomas, varmaan kun sä oot lukenut koko sarjan, niin sä ehkä tiedät, mihin tämä on, on menossa. Niin niin johonkin semmoiseen että selviikö nämä jutut jollain järkevällä tavalla vai onko se vaan sellaista, niinku, että sitten lopussakin heilutellaan käsiä, että no kuka tietää, mitä ne halus? Joo, rehellisyyden nimissä täytyy sanoa se, että tämä sarja loppu traagisesti ihan ennen aikojaan. Niinku, musta tuntuu, että tuli jossain välissä vaan sellainen, että niinku, paketoittaa jossain seuraavassa kymmenessä chapterissa, että niinku, se loppuu, siihen saadaan jonkunlainen niinku, loppu loppukaneetti, mutta niin kuin se ei selvästikään loppunut siinä paikassa, mikä oli alkuperäinen suunnitelma. Onpa traagista. Se on jotenkin, siihen on tottunut, että tuollainen tapahtuu paljon myöhemmin, että sitä oli just mitä 19 kirjaa, niin se tuntuu oudolta, että se tulee siellä. Niin, no on. Mm. mä en muista, mikä se tarkalleen oli se loppukaneetti aiheesta, mutta ei sellainen, että se olisi ollut mega tyydyttävä. Aivan. No niin, loistavaa, että tota, pystyin aistimaan tämän jo ennalta, <coughs> että tätä sarjaa ei ihan... Oli tämä ihan mielenkiintoinen. Joo, kyllä, kyllä mä, jos ei olisi parempaa lukemista, niin kyllä mä varmasti lukisin tätä, että... Sitä huolimatta, että tämä on visuaalisesti tosi jäykkä ja tosi paljon valokuvataustoja ja nao etenkin on tosi kelmeen näköinen ilmeiltään ja siellä on aina tuntuu olevan se niin kuin yksi vähän säikähtänyt ilme ja Akiama näyttää koko ajan vaan joltain jugio hahmalta kun sillä on ne sen hiukset. Ja pahiksilla on jopa semmoisia torjamamaisia kuminaama-ilmeitä, kun ne huutaa, että he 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 minä huijasin sinua. Ja, aina niin kuin kunkin kierroksen nämä pahikset on kyllä kukin vuorolla aivan absoluuttisiin munapäitein. <laughs> se, kyllä... mm. se, se oli ehkä semmoinen piirre, mistä mä en niin tykännyt, että tilannepanoksia nostetaan sillä, että näistä hahmoista tehdään tosi mustavalkoisia, että siellä on aina ne pari tomppelihahmoa, sitten siellä on se vastustaja, joka on vaan niin kuin 100 pros karsimus ainakin siinä pelissä. Ehkä sen kanssa päästään myöhemmin tekemään yhteistyötä. Mutta jotenkin siinä se tuntuu ehkä vähän semmoiselta kelmeältä keinolta nostaa panoksia, että sitten sit ne ikävät tyypit siellä virnistelee, kun ne... Kuvittelee olevansa niskan päällä ja sitten sit tulee vähän semmoinen, että hmm, toisaalta tässä voisi olla vähän niin kuin inhimillisempääkin näkökulmaa näihin kaikkien hahmoihin ehkä. Niin, ja lisäksi sitten tämä trans-okava kysymys Mikä onkaan, oli. voin olla mies tai nainen, ihan miten huvittaa. Kyllä, rinnat. Siilitukka ja isot tissit. <laughs> niin, ja meikkii naamassa ja joo, mutta niin kuin... Se oli vähän hassu, minä... se oli selkeästi semmoinen vähän niin kuin... Vanhan aikainen hahmo, josta tekijä itsekään, ei ihan tiennyt, että millä termeillä tällaista kuuluisi, vaan se on vaan semmoinen niin kuin mielenkiintoinen visuaalinen elementti. Että koska koko sarja kuitenkin on vaan sitä, että hahmot seisoskelee erinäköisissä huoneissa, niin siellä pitää olla niin kuin vähän jotain jonkunnäköisiä hahmoja, jotka on helposti erotettavissa toisistaan ja sen takia sillä yhdellä tyypillä on hiiriä taskuissa, mutta tulee dangarrompavipat suorastaan. Mutta äh, niin. mut, mut se oli silloin siinä vaiheessa, kun tämä tyyppi päätyi niinku samaan tiimiin ja sen kanssa piti tehdä yhde yhteistyötä, niin se oli mun mielestä itse asiassa ihan mielenkiintoinen tapa kehittää sitä hahmoa, joka oli tähän mennessä vaikuttanut vaan aivan täysin yksi nuottiselta hahmolta, jolla ei ole mitään muuta annettavaa kuin se, että se on vaan karsimus. Aika ikävä tyyppi, joka on tullut tänne huijaamaan muita. Mm. Joo. Ja sitten oli se ilkeä pahisjuristi. Tuliko se ilkeä pahisjuristi koskaan takaisin vai oliko se vaan semmonen parin pokkarin? Täytyy muistella, kuka oli ilkeä pahis Se oli siellä ihan alussa semmonen tyyppi, jonka puheelle naumenee sillä tavalla, että minut on huijattu tämmöiseen peliin Aa. ilman suostumustani. Ja sitten se sanoi, että älä tee mitään. Ja sitten se sanoi, että no, me ei tälle juuri vankilasta vapautumassa olevalle huijarille puhumaan. Ja ja sitten se neuvoo tätä menemään tapaamaan Akiamaa ja sitten myöhemmin paljastui, että hö, hö olenkin huijari, olenkin ollut osa Liar Game Corporation ja koko ajan jostain syystä. Mä tulin tosi tyytyväiseksi siitä, että se olikin huijari, koska mä koin niin kuin henkilökohtaisesti oloni loukatuksi sillä, että tämä tyyppi esitettiin juristina siinä alkuun koska se on sillä että sinulta ei ole vielä kävelletty mitään rahaa, niin ethän sinä vielä mitään juridista neuvonantoa tarvitse, että minä otan vasta sitten, jos jotain ikävää oikeasti sattuu. Ja sitten mä olin vaan sillä lailla raivona, että ei se toimi noin. Sun pitää muistaa tässä tämä japanilainen maailmankuva, että kaikki asianajajat on pahiksia, ja paitsi jos ne on yleisiä syyttäjiä, jotka on hyviksiä ja oikeuden puolustajia. Mutta se oli lopulta huijari, joten se oli ihan, ihan ok, niin minä juristina voin antaa tämän anteeksi. Hmm. Sinällään mä oon samaa mieltä, Petteri, kun sä sanoit, että, että, niitä on vähän vaikea seurata niitä pelejä, niin näitä, nämä pelit on ihan hirveän monimutkaisia. Että... Niin, tämä on tämmöistä sääntövänkkäystä semmoisella huonolla tavalla, sillä niin että käsikirjoittaja on siellä niin ruutupaperin kanssa suunnitellut, hu hu kylläpä se on monimutkaiset säännöt minulla ja päässä lasku on hyvän kaikilla ja kaikki joutuu taskulaskimella seuraamaan tätä sarjaa ja tekemään muistiinpanoja lukiessaan, että kuka on voitolla ja kuka ei siinä missä Kaiji on hyvä sarja just sen takia, että ne pelit on tosi yksinkertaisia ja simppeleitä. Ja siellä on usein niin kuin hyvin selkeää visuaalista kuvausta siitä, että kuinka monta korttia tai pistettä tai mitäkin kenellä on. Ja se pointti on jossain ihan muualla kuin siinä sääntövänkkäyksessä. Se on pointti on siinä, että Kaiji itkee ja huutaa kujashi. Ja tässä taas ei ole sitä, vaan tässä on nimenomaan se, että tekijä on ihastunut tähän näihin pelisääntöihinsä, mitä se keksii aina joka juonikaare. Ja se ei ollut kauhean puolensa vetävä myöskään. Tavallaan mun mielestä se oli silleen tietyllä tavalla aika viettävää miettiä, että joku on niinku oikeasti suunnitellut tämän, niinku se salakuljetuspeli. Oli aivan sairaan monimutkainen ja se, miten siinä oli eri käänteitä, kun siinä mentiin niinku 50 kertaa kaksi salakuljetusvuoroa ja kaikkea ehti tapahtua ja mä olin niin kuin aivan pihalla monesti siitä, että hetkinen ulkopankki, sisäpankki, kuka pankki, mikä pankki. Joo ja vaikka siinä oli se niin kuin rakennuksen pohjapiirros, niin silti oli sillä että hetkinen, ollaanko mennyt yläkerrassa vai alakerrassa ja toi käytävä menee alakerta, ei kun yläkerta, hetkinen, noi pystyy näkemään täältä niin kuin odotushuoneesta tuonne kuulusteluhuoneeseen, jossa on, joka on ääni eristetty, mutta me nähdään kuitenkin lasien läpi, koska pointtihan siis tosiaan on se, että Toiselta puolelta toiselle puolelle kuljetaan metallisalkun kanssa ja sä voit nostaa rahaa ennen kuin menet tullitarkastushuoneeseen tai olla nostamatta rahaa. Ja sitten tullitarkastushuoneessa, joka on siinä näiden molempien puolien välissä, on toisen puolen tyyppi, joka yrittää arvata, että onko salkus salkusrahaa vai ei. Ja se ei saa tehdä mitään muuta kuin jutella sun kanssa ja katsoa, eikä saa koskea salkkuun millään tavalla. Ja sitten jos sä onnistut huijaamaan sitä, että sulla on salkussa enemmän rahaa, vaikka se arvaa, että sulla ei ole salkussa rahaa, niin sitten sä pääset niin kanssa tästä läpi. Ja jos taas ei, niin sitten se tuli tarkasta ja saa ne rahat. Mä selitin tämän huonosti, mutta tämä on tosi monimutkainen ja hankala. <hysy> Ylipäätään tämmöinen systeemi. No siis, jos on pelannut sitä korttipeliä, jossa tota, heitetään kortteisilla niin kuin toi kuvapuoli puoli alaspäin ja väitetään, että tässä on vaikka neljä seiska, ja joku voi päättää, että tota, et eikä oikeasti, jos sä huijaat, jos se voi katsoa. Ja jos ne niin kun oikeasti on neljä niin sitten niin kun se joutuu ottamaan koko sen pinon. Ja jos sä oot huijannut, niin sä joudut ottamaan sen koko pinon. Se on vähän samanlainen periaate. Joo, se, se, oli mun mielestä se kohta, mikä oli helppo seurata, että mitä siellä tarkastuksessa tapahtui. Se on ehkä enemmän sellainen niin kuin ne kaikkien tilisaldot siellä mm. ulkopankissa ja sisäpankissa ja sillä mitkä oli haastavampia. Mutta mut niin joka tapauksessa mun mielestä se on tavallaan tosi siistiä, että joku, joku on niin kuin aivoissaan kehittänyt tämmöisen pelin, mikä on ihan sillä että miten mangakan elämän tahdilla pystyy kehittämään mitään näin monimutkaista ja sitten sillä ei kuitenkin suunnilleen loogisesti seuraamaan sitä säännöstöä, että sillä ei ihan vaikuttava suoritus. Niin kauhean useinhan tällaiset kuolemanpeli tai juonitteluperi tai muu pelisarjat on sellainen, että niillä on käsikirjoittaja ja piirtäjä erikseen tässä sarjassa. Ei nimenomaisesti ole vaan, tämä vaan yhden mangakan tekemä. Joo, mutta kyllä yleensä on semmoinen ajatus, että mangaa kuitenkin tehdään sillä lailla, että kyllä sitä suunnitellaan eteenpäin, mutta sitä pakko tehdä vähän niin kuin lennossa niin tämmöisiä ei oikein pysty tekemään, vaan nämä pitää suunnitella hyvinkin tarkkaan etukäteen aika pitkällekin, koska ne pelit on usein aika pitkiä, niin kuin useampia pokkareita hyvinkin. Mutta joo, en, mä en kyllä jaksanut pysyä myöskään yksityiskohdissa aina kiinni, mutta kyllä ne aika hyvin sit selittää, että kuka on voitolla ja kenellä menee asiat pieleen, niin kyllä sitä pystyy niin seuraamaan. Ja kyllä, niin kuin mä sanoin siellä alussa, että vaikka mä en niin innokkaasti tartu näihin teoksiin, niin kyllä sitten kun mä rupean lukemaan, niin mä oon sillä että kyllä tietää, että kuka voittaa. Niin miten tässä käy? Silleen mun mielestä tämä oli tosi vetävä, mutta nämä pelit oli usein liian monimutkaisia. Tuomas, mitä tässä sarjassa tapahtuu myöhemmin? Jatkuuko pelit vaan tämmöisinään? Ja... Aika että siellä tulee uusia pelejä ja sit sitä jatketaan niin kauan kunnes sarja loppuu. Puu, että en ainakaan muista, että siinä tulisi mitään niin kuin sen isompia koko sarjan rakennetta muuttavia käänteitä. Se viimeinen peli ennen kuin sarja loppuu myös vähän kärsii, mutta mun mielestä ne kaikki ennen sitä olevat on aivan timanttia. Mitenkä sivuhahmoja? Tuleeko niitä paljon lisää ja tuleeko niistä tärkeitä hahmoja? Ja, ja... tärkein kysymys, että luhtuako ne sitten sillä hiiriävällä lattioita niin kuin kuuluu? Vai lyödäänkö sitä turpaan ja siitä tulee kaveri? <lain> Enemmän ehkä tuota, mitä maarat sanoi, okay, että väh. se taitaa olla niin mätä kaveri, että siitä ei oikein niin kunnon kaveria saa, mutta niin. Ja tosiaan jotkut pelit on tota, vähän yksinkertaisempia kuin noin. Mä myönnän, että mullakin oli sen salakuljetuspelin. Mulla oli jännää sen kanssa, mulla oli kiva sen kanssa, mutta oli, oli vaikea pysyä niin kuin kaikessa sen inner workings selville, minkä mä olin kyllä valmis hyväksymään siltä kantilta, että se on todennäköisesti se, mitä suurin osa ihmisistä oikeasti reagoi siihen ja se tavallaan selittää, että miksi esimerkiksi siellä vastapuolella kaikki muut kuuntelee hiiriämää, koska se on suunnilleen ainoa, joka ymmärtää, miten tämä peli toimii. Niin, se onkin totta, että se, siellä tapahtui monia juttuja semmoisia, että niitä pystyttiin huijaamaan, siirtämään rahaa sillä lailla, mikä ei ollut niin edun mukaista, koska kukaan ei ollut vaan älynnyt. Edes Akijama ei ollut aina edes ihan älynnyt, että tämä on semmoinen pommi, mikä tähän peliin on piilotettu sikäli ehkä ne muut hahmot olisi tuntunut ihan super tyhmiltä, jos ne olisi sitten mennyt niihin vinkuroihin, jos se olisi ollut yksinkertaisempi hahmottaa. Sanoista että nimenomaan puolensa kaikessa, ja tämä on yksi aspekti, minkä takia niin kun olen vain sen kanssa, että pelit on vähän vaikeita seurata välillä. Joo, ja toi, toi, on mun mielestä ihan hyvä näkökulma. Sitten toisaalta se, että Petteri niin kuin meinaa tippua sitten, jos, jos on tosi monimutkainen peli ja se tuntuu semmoiselta niin kuin pelin keksimisrunkkaukselta siinä, missä ehkä Tuomakselle se on semmoinen mielenkiintoinen elementti, että, se tässä on rakennettu tämmöisiä jänniä monimutkaisia pelejä. Joo, ja eniten kaikki sen niin kuin psykologinen aspekti siellä, mutta sillain, että on se hienoa, että Nimenomaan niin kuin sä sanoit, on nähty vaivaa ton verran monimutkaisen rakenteen, joka pysyy kasassa niin kuin, luomiseen. Muistaakseni tämä oli kuukausittain ilmestyvä, että silloin sen täällä on ollut vähän aikaa niin kuin, työstää, mutta tosiaan yksinään tehtynä on se melkoinen operaatio. Oli vissiin ihan weekly young jumpissa. Ihan totta. Ai, no melkoista. Sitten se on kyllä vielä niin kuin, melkoisempi operaatio. Se on totta joo. Mutta tosiaan kaikki ne pelit, mitkä ehditään saada niin kuin, valmiiksi siinä aikataulussa, että selvästi nämä on ollut tarkoituskin, niin niissä on vain joitain sellaisia parhaita juonittelu, mind game outsmarttausjuttuja, mitä mä oon mangas lukenut. Ja nimenomaan se, että ne pohjautuu olemassa oleviin psykologisiin ihmisen psykologian kuuluviin ilmiöihin. Se on ihan hauska. Niin, ja se, että sä yrität bluffata ja jallittaa ja huijata toisen uskomaan, että sulla on joku etu, jota sulla ei välttämättä oo, Mutta just se, että se luulee, että sulla on etu, onkin sitten se etu. Se bluffauselementti on tässä se kauhean mielenkiintoinen pointti. Joo. Näen tämän sarjan vahvuudet, kyllä, myöskin. Ehkä tämä on vähän silloin, kun puhuttiin Daitsin kanssa isekai-sarjoista, niin musta tuntuu, että mä olin silloin siellä semmoinen, että minä en kyllä tykännyt tästä yhtään. Ja Petteri oli sillä että niin, tässä oli paljon mielenkiintoisia piirteitä. Nyt, me ollaan toisinpäin. Petteri on vähän sillä että Ja mä oon sillä että Mm, niin. Mä oon ehkä sillä että mä tyylsistyn, jos mun huomio herpaantuu ja musta tuntuu, että sarja yrittää olla fiksumpi kuin mä. Ja se saattaa ollakin, mutta sitten tosiaan mä tyylsistyn ja mun huomio herpaantuu ja sitten mulle tulee semmoinen fiilis, että mä voisin lukea, lukea jotain muutakin. Joo, ja toi on mun mielestä täysin validi näkökulma kuitenkin, että se, että sarja pystyy pitämään lukijan huomion, on oma elementti siellä. Että mua nämä jutut ei haitannut, mutta jos ne sua haittaa, niin en mä voi sanoa, että tää on niin väärin luettu. Mm, selkeys on ehkä se, mitä mä aina arvostan mangassa kaikkein eniten. Joo, se on kyllä hyvin ymmärrettävää muutenkin sun henkilöhistorialla ja sitä, mitä sä oot tehnyt. Et se on varmasti asia, mihin kiinnittää paljon huomiota silloin. Mm, ihan mielenkiintoinen sarjahan tää on. Mutta tota, semmoinen kuriositeetti ehkä kuitenkin mun kirjoissa, eikä niinkään sellainen, mikä menisi varsinaisesti suosittelupinoon tai mitään. Mut kyllä tämä mun mielestä oli Ihan hauska luettava ja kyllä, mä viihdyin, kun luin. Katsotaan, jatkanko tämän parissa. Se on vähän tylsä, että jos ei ole tulossa varsinaista lopetusta. Se on harmi. Semmoinen olisi kyllä mukava tämmöiseen saada, että se meneekin sitten johonkin. Mutta katsotaan, kyllä, mä ihan viihdyin. Minäkin viihdyin. Ja tämmöinen jakso sitten tällä kertaa. Tuomas, hei, kiitos kovasti, kun sä tulit meidän vieraaksi juttelemaan peleistä ja animesovituksista ja muista. Oli hauskaa tosiaan saada sun näkökulmaa ja kerrotko vielä, mistä sut löytää? Kiitoksia, että supi tulla käymään. No teidän kanssa ylipäätään on aina on kauhean hauska jutella näistä ja nyt sen pystyisi tekemään tällä vähän virallisemmassa ympäristössä, niin olen erittäin tyytyväinen, että tänne pääsi. Twitterissä tosiaan meidän podcast on at Se on hyvin helppo löytää. Ja mä itse on at Haideshiar siellä. Kauheasti en Twitteriin nyt käytä uuden kontentin luomiseen, että enemmän seuraa mitä ystävät puhuu. Ja sitten kaikki niin kuin mun tilitykset piiritystä ja mangasta menee todennäköisemmin Discordissa parhaan ystäväni Walterin priva-viesteihin, mutta niin käytän Twitteriä, kyllä ja ehkä ne tulee sieltä sitten taas seuraavaan teheänikästä jaksoon. Ne minä retuittaan aina uskollisesti. Seuraavaa jaksoa odottaessa. Hmm. Tehkää hän sitten seuraava taas. Ei liian pitkän ajan päästä, vaan sillä ei sopivasti. Joo, no eiköhän viimeistään syyskausi sitten tuossa lokakuussa ja katsotaan. On meillä ollut puhetta tosiaan yhdestä episodista, joka ei olisi kausikasta vaihteeksi, niin tota jos me saadaan aikaa. Nyt se voi olla vähän vaikeaa, kun me pelataan molemmat Final Fantasy 14 kaikki päivät, mutta sekään ei kestä ikuisesti. No niin. Me jäädään odottelemaan seuraavaa Teheani kästiä ja sillä välin tämän jakson show löytyy tuttuun tapaan meidän nettisivuilta osoitteesta mangakartta.net kautta 72. Ja nettisivujen kautta meille voi myös jättää kuulia palautetta ja kommentteja osoitteessa mangakartta.net kautta kommentoi. Ja lisäksi voi kommentoida halutessaan meidän sometilien kautta. Me löydetään Twitteristä ja Instagramista nimimerkillä mangakartta. Ja ilahdutaan kaikista kommenteista ja mielellään vastataan niihin täällä podcastin puolellakin. Ja jos tiedät jonkun, joka voisi manga-aiheisesta podcastista innostua, niin kiva jos kuulijat vinkkaatte mangakarttaa sitten semmoiseen suuntaan. Sometilien lisäksi meitä voi seurata myös kaikissa avoimissa podcast-palveluissa, niin kuin Googlen ja Applen omat podcast-sovellukset. Ja nettisivujen osiosta kuuntele, voi katsoa vinkkejä vaikka hyvin sovelluksiin. Mä oon tosissaan Marit Stepanov ja Twitterissä nimellä Arana Rain. Ja mä olen Petteri Uusitalo ja Twitterissä nimimerkillä PTJ Tsubasa. Ja ei muuta kuin ensi kertaan ja kuulemiin. Moi moi. Moi moi.